Erinomaista itsenäisyyspäivän aattoa tiistai-iltaa ja tervetuloa niin Ruutu-urheilun kuin Nelosen katsojat näihin upeisiin maisemiin Helsingin Kaisaniemeen. Edessä on valtaisan komea spektaakkeli jääkiekon SM-liigakamppailu, jossa iskevät yhteen Helsingin Kaisaniemessä kaksi perinteikästä ja menestynyttä liigaseuraa, suomalaista kiekkoseuraa, Helsingin IFK, ja IFK vieraana on Oulun Kärpät, eli niin sanotusti myöskin etelä vastaan pohjoinen kohtaavat tässä kamppailussa. Ja tänään teemana on huomenna 100-vuotista juhlapäivää viettävä itsenäinen Suomi sekä Helsingin IFK:n 120-vuotisjuhla myös. Näitä molempia juhlitaan tässä IFK Kärpät Helsinki Ice Challenge -tapahtumassa ulkoilmaottelussa. Asiantuntija vieraamme tässä lähetyksessä kaksi maailmanmestaria, Petteri Nokelainen ja Ari Wallin, sieltä vähän nuoremmista maailmanmestaruus löytyy myöskin. Tervetuloa mukaan, ja Petteri, sinä olet pelannut ulkoilmaottelussa IFK Jokerit Helsingin Olympiastadionilla. Kerro hieman, minkälaisia fiiliksi tähän iltaan lähdet, nämä juhlateemat ja ulkoilmaottelu? No onhan se on erityinen tilanne pelaajalle, varsinkin kun pitkä kausi alla, ja jos mietitään lähtökohtia tällaiseen, niin se on tavallaan se on niinku semmoinen herkku siellä välissä, mihin on hieno keskittyä ja päästä pelaamaan tällaista matsia. Olette nimennyt parhaaksi muistoksesi Suomi kiekosta 95 MM-kullan. Minkälainen juttu se oli ja minkälainen ponnahdus omalle urallesi myös? No kyllähän se oli, jos miettii 9-vuotiaista pikkupoikaa, niin se muistaa kuin eilisen päivä. Ja eikä vähiten se VHS, mitä on katsottu varmaan 1000 kertaa sen jälkeen. Että kyllähän se on ollut niinku, kyllä se on vaan jäänyt niin voimakkaasti mieleen se 95 mestaruus ja jutit ja Veikko Niemiset, ja niin kyllähän se on niinku sen parempaa markkinointia voi nuorelle pojalle olla. Ari Wallin, sinun paras Suomi-muistosi on 92 Prahan MM-hopea, mutta olette pelanneet itse asiassa vastakkain ulkoilmaottelussa IFK Jokerit. Minkälainen peli se oli ja miten pelaaja lähestyy nyt vielä tämä Suomi 100 -juhla tähän päälle? No, se oli hieno peli silloin IFK Jokeritten välillä, että saatiin aika tykki alku siihen IFK:n kanssa silloin, että tarvittiin mennä 1-0 johtoon jo 16 sekunnin kohdalla, tai Mikke tehdä Granlundin ensimmäisen maalin, ja oliko toinen vaihto, napahti toinen, ja päästiin pikku karkumatkalla. Siitä Jokerit tuli kyllä lähelle, mutta tarvittiin voittaa 4-3 se peli. Se oli hieno tapahtuma, ja se 35 000 henkeä, mitä siellä oli, niin kyllä sen yleisön tunsi siinä, vaikka aika kaukana olikin, mutta se oli jotain erikoista. Kuten todettua, SM-liiga on kunnioittanut huomenna 100-vuotisjuhlansa viettävää itsenäistä Suomea. Liigan juhlaottelut käynnistyivät keskiviikkona, ja näitä on jokaisella liigaseuralla ollut järjestettävänä yksi juhlaottelu, ja IFK:lle se on luonnollisesti niin kuin todettua tämä, mutta käydään hieman tässä kohtaa tunnelmoimassa jääkiekon osalta Suomi-kiekon huippuhetkiä. Hienoja muistoja, hienoja hetkiä, ja näitä on paljon kokenut myöskin Heikki Riihiranta, joka on peräti 5 Suomen mestaruutta IFK:n 7 juhlinut sen historiassa. Ja seuraavaksi Minna Korkka ja Heksi Riihiranta päästetään vähän tunnelmoimaan. Siis
Siinä oli hienoa, hienoa kotimaista kiekkohistoriaa, jossa Heksi Riihiranta, sinulla on ollut myös merkittävä ja arvokas osa. Olet ollut voittamassa kaikkiaan 5 IFK:n 7 mestaruudesta, niin minkälaisten asioiden varaan tuo kivijalka ja se dynastia on rakentunut vuosien 69-83 mestaruuksien aikana? No tietysti pelaajamateriaali oli pysy aika paljon samana, että me oli todella hyvä perusjoukkue ja sitten meidän yhteyshenki varmasti kasvoi Carl Buren kautta. Ymmärrettiin harjoitella kovaa, itse asiassa harjoiteltiin kovempaa kuin pelattiin. Ja sitten se yhteishenki ja asenne peliin, se oli kaikki tärkein. Mitä mieltä olet? Näkyykö tuolla Carl Brewerin perintö edelleen IFK:ssa? No ajoittain näki enemmän. Voisi olla vielä taklauksia ja asennetta, mutta kyllä pikkuhiljaa IFK on nousemassa. Ajat tietysti muuttuvat, mutta tuo dynastian käsite, se ei ole palannut Nordenskiöldin kadulle. Niin minkä takia, mitä luulet, että siellä on taustalla? No sanotaan, että joukkueet vaihtuu aika paljon, että aika paljon on pienestä asioista kysymys. On paljon loukkaantumisia joukkueilla ja kärkipelaajat, jos joukkuu niin, ja loukkaantuu, niin se on, voi olla isokin menetys joukkueilla, mutta tämä on erittäin kova kilpailutilanne tänä päivänä, että aika paljon pelaajia menee ja tulee, niin se on vaikea saada sitä yhteishenkeä ja muuta. Sinä olet tehnyt myös suomalaista urheiluhistoriaa siinä mielessä, että olet ollut ensimmäinen pelaaja Pohjois-Amerikassa, niin mitä luulet, arvostetaanko suomalaisia edelleen samanlaisista ominaisuuksista ja arvoista? No jaa, mä luulen vähän, että me oltiin aika nimettömiä Vellun kanssa silloin, kun oltiin siellä ja muuta, että ehkä Winnipegissä joku meidän tunsi, mutta kyllähän nämä on tämmöisiä maailman urheiluita, nämä meidän nykypäivä ja media on ihan eri ja julkisuus ja kaikki muu ja niin on niin erilaista, mutta kyllähän meidät joku siellä Winnipegissä tunsikin. Ja varmasti muistetaan edelleen, ainakin tietyissä piireissä. No varmasti muistetaan, kyllä. Hienoa. Tänään on käsillä upea juhlailta. Kiitos haastattelusta, Heksi, oikein paljon. Kiitoksia ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Tänään pelataan paitsi pisteistä, mutta sen lisäksi tuolla kaukalossa on läsnä valtava määrä suomalaista kiekkohisteriaa ja perinteitä. Helsinki Ice Challenge-tapahtuma alkaa täydessä vauhdissa. Olla haloo Helsinki täällä soittaa ja upea tällainen pieni lumisade. Aika lailla nollakelissä ollaan aivan täydelliset, voisi sanoa, pihapeliolosuhteet. Ja tässä todella haloo Helsinki. Ari Wallin, olet voittanut Suomen mestaruuden niin IFK:ssa kuin Kärpissäkin. Tämä etelä vastaan pohjoinen asetelma, niin tuohan se hieno ylimääräisen mausteen iltaa. Molemmat kumminkin toimii isolla budjeteilla ja niin sanottuja isoja tässä liigassa, että kyllä se aina on, noi haukkuu etelässä, haukkuu aina ollaan siellä porokuskeja ja mitä kaikkea. Kyllä se tietty asetelma on tehty siihen niinku tahallaan ja kyllä se näissä peleissä näkyy. En tiedä, ei näkynyt tuolla ihan poropaita.
parkkia kuitenkaan oululaisille tuolla tapahtuma-alueella, mutta Petteri Nokelainen, kun sarjataulukkoa katsotaan, niin sehän kertoo, että molemmat joukkueet ovat tulikuumia, loistavan syyskauden vetäneet. Kärpät sijalla 1, IFK noussut jo sijalle 4. Minkälainen merkitys tällä ottelulla on sillä tavalla, että voisi kuvitella etenkin IFK, se on isäntä, haluaa näyttää Stadin kingi, koko Suomen kingi olevansa, ei taatusti halua tätä ottelua hävitä. Sä muistaa, että IFK startti ei ollut helpoin mahdollinen kuitenkaan. Viime aikoina on pelannut tosi hyvää lätkää. Kärpät on pelannut loistavasti melkein koko kauden. Ja jopa hieman yllättäen, IFK:lta odotettiin ehkä enemmän kuin Kärpiltä täksi kausi, mutta Kärpät on pelannut myöskin loistavaa lätkää. Veikkauksen pitkäveto kertoimme tässä ja ruudussa myöskin illan 6 muuta liigakamppailua. Eli tänään täysi kattaus, 7 ottelua, 14 joukkuetta tulessa. Ja Suomi 100 hengessä mennään jokaisella paikkakunnalla. Muistakaa myöskin avausmaali veikkaus Ruutu-urheilun Instagramissa ja Facebookissa. Voitte veikata, kuka tekee tämän ottelun avausmaalin. Ja laittakaa sinne myöskin avausmaalin syntymisaika, niin sitten jos on useampi oikein veikannut, niin menee palkinto oikeaan suuntaan. Ja voittajalle 2 lippua valitsemaasi otteluun, liigaotteluun paikan päälle joulukuussa. Tämä tapahtuma on ennen kaikkea pelaajien juhlaa tietenkin. Täysin spesiaali juttu keskellä, ei ole perustiistaija keskellä tätä syyskuuta. Mennään hieman kuuntelemaan, millä lailla molempien joukkueiden pelaajat lähestyvät tapahtumaa. Oli hieno peli Tampereella. Nyt päästään vielä kotona pelaa se matsi, niin kyllä se tulee olemaan hienoa. Kyllä se varmaan semmoinen eläimellisiä fiiliksiä tulee. Mä uskon, että tulee mahtava ikimuistunut ilta, että saadaan kunnioittaa Suomi 100 vuotta. Päästään pelaan Kaisaniemeen ja kunnioitusta Suomen veteraaneille. Ja varmasti tulee tunteellinen ilta ja mahtavaa, että tämmöinen on järjestetty. Ja tietenkin ollaan etuoikeutettu, että saa olla siinä osallisena. Nautitaan siitä täysin rinnan. Hyvä semmoinen pieni piristysruiske tähän runkosarjan keskelle. Ensimmäistä kertaa varmaan 3-vuotiaan ollut jäällä. Ja siitä sitten aina mukavaa on ja on sieltä pysynyt tosi niin kuin matkassa mukana. Että hyviä muistoja. Koulun kentältä on itse lähtenyt aikoinaan liikkeelle ja nyt on hieno päästä sitten taas ulkojäälle ja tietenkin, että saa vetää kärppäpaita päällä, niin on erikoisoikeus. Sosiaalisessa mediassa vastaa vain kuvia siitä, että minkä näköinen sinne on rakennettu tuo stadion, niin aika hienolta näyttää, niin kyllä sitä odottaa aika innolla, että eka kertaa pääsee ulos pelaamaan ja toivottavasti saa siellä ottaa kanssa se stadioni täyteen, niin varmasti hieno tapahtuma tulee. On se semmoinen tietyllä tapaa palo juurelle, kun pääsee näin myöhemminkin uralla, niin ihan pelaamaan pelejä ulos. Tulee hyvät fiilikset, hyvät muistot. Iso IFK, aina kova paikka Helsingissä, hieno haaste mennä. Myöskin täällä selostamossa ensimmäistä kertaa tänään. Tämä on liigahistorian 7. ulkoilmaottelu, jota pelataan. IFK on mukana 5. kertaa ja Kärpille puolestaan ulkoilmakamppailu ja sen tunnelma on ensimmäinen seura historiassa.
IFK ei ole Helsingissä ulkoilmaottelua vielä hävinnyt. Se on kaatanut historiassa 3 kertaa Jokerit. Viime vuonna Sorsa-puistossa Ilves kaatoi kuitenkin IFK:n jatkoajalla Jerry Di Amigo maalilla. Ja komea on tunnelma tänään Kaisaniemessä. Täällä juhlitaan sekä itsenäisen Suomen 100-vuotista historiaa ja tänään huomenna siis sitten itsenäisyyspäivä. Ja myöskin Helsingin IFK:n 120-vuotisjuhlat. Me katsomme Halo Helsingin soittaessa taustalla vielä tämän illan kokoonpanot nopeasti läpi ja sen jälkeen mennään vielä studioon lähetyksessä eteenpäin. Kärppien maalilla torjuu tänään Veini Vehviläinen. Jussi Rynnäs on siis maalivahtiosastolta loukkaantuneena ja se tietää kuormaa Vehviläiselle. Ykköskentästä löytyy Pistepörssin kärkinimiä. Laidassa on koko liiga Pistepörssin ykkönen Julius Junttila, Mikael Ruohomaa, Charles Beltran täydentävät tämän kentän. Kakkoskenttä Niklas Lasu johdolla on toimittanut viime aikoina erinomaisesti. Kolmoskentästä puolestaan Kärpillä yksi pieni muutos, eli pitkään loukkaantuneena ollut Otto Karvinen saa jälleen pelituntumaa tässä kamppailussa. Ja Juha Koivisto tekee tuosta kolmosen laidasta tilaa. Lisäksi Teemu Kivihalme, 2 edellistä ottelua sivussa. Puolustaja tulee tänään takaisin ja puolustaa kolmosparissa Jani Hakarpään kanssa. Helsingin IFK:lla maalissa jatkaa Niklas Bäckström. Kokenut 39-vuotias maalivahti pelasi lauantaina 0-pelin Mikkelissä ja saa kunnian jatkaa tänään maalille. Kokoonpano muutokset IFK:lta. Lauantaina huilannut Miro Heiskanen on tänään mukana ykköspakkiparissa. Joonas Rask on pudonnut sivuun, eli Mikke Max Oosteen ottaa paikan IFK:n ykköskentän laidalla. Ja se tietää sitä, että Juha Jääskä hyökkää Jerry Ahtolan ja Mika Partasen kanssa IFK:n neloskentässä. Ei isoja muutoksia myöskään IFK:lla tähän otteluun. Sitten eteenpäin lähetyksessä. Kiitoksia Jantta ja mennään napakasti kiinni molempiin joukkueisiin vielä aloittain. Ensin vierailija Kärpistä. Se on yli 2,2 pisteen keskiarvolla vetänyt tämän syyskauden toistaiseksi, johtaa sarjaa. Arska, kun mennään tätä Kärppien pelaamista tutkailemaan, niin mitkä ne suurimmat tekijät? Miksi voittoja noin paljon on tullut? No, pitää katsoa sinne kumminkin sen pelisysteemin taakse ja tämä pelisysteemi, mikä tässä nyt tulee, niin tämä on oikeastaan siitä peruja, että pelaajat saa pelata. Niitä ei rankasta virheestä. Jos ne antaa kaikkensa, niin silloin saa tehdä virheitä. Tämä ainoa virhe, minkä saa tehdä, että pistä kaikkeensa peliin ja olet välinpitämätön sille joukkueelle. Ja tämä oikeastaan on tullut siitä, että siellä yksilöt välittää toisistaan, välittää joukkueesta. Ja sitten tämä pelisysteemi on niinku vähän sen tuotosta. Eli jätkät pitää niinku hauskaa kentällä oikeastaan. Eli paineistetaan viisikolla, annetaan painetta ja tässäkin pakotetaan vastustaja virheeseen. Tämä lähti siitä, että Petranti ajaa kumminkin maalin taaksepäin. Eihän Kärpitä ennen nähty aikaisemman kausilla semmosia. Viimona Suikkasen kanssa yritettiin nopeuttaa hyökkäyspeliä. Se ei onnistunut, mutta kyllä kärpät tällä hetkellä. Ne menee ajaa maalin taakse, varsinkin tuo kotona. Ne antaa aina paineen, kun vaan on pystynyt eteenpäin. Ja jos pakki pistää kiekon päätyä, se on menossa ekana, niin pilon pakki karvaa. Ja semmoista vähän pelipaikatonta, mutta pojat saa pelata. Arska, pojat ovat etenkin ykkösketjusta olleet hurjassa liekissä. Mikael Ruohomaa keskellä. Katsotaan tämän ketjun parhaita paloja. Julius Junttila vetänyt yli piste per pelitahtia ja ranskalainen Charles Bertrand johtaa maalitilastoa. Viime muutamat 3-4 peliä vähän hiljaisempaa, mutta ylivoimainen koko viisikko ollut alkukaudella, kun otetaan puolustajat Miika Koivisto ja Sean Heska siihen kokonaisuuteen mukaan. Joo, no tämä kolmikkoon mennään, niin on siinä hurjasti luisteluvoimaa, hurjasti taitoa, laukaisuvoimaa. Mutta se, mikä on hieno nähdä, kolme pelaajaa, jotka viime vuonna vähän niin kuin epäonnistui. Julle ei saanut oikeata roolia Luuleossa. Oli loukkaantumisia. Ruohomalla kanssa loukkaantumisia. Kärpissä ei saanut oikein itsestään irti. Bertrandi ei onnistunut taas tässä niin kuin piti onnistua. Ja nyt lyötiin kaikki nälkäiset jätkät samaan ketjuun. Ja ne pelaa kyllä hienosti yhteen ja tekee tulosta. Vielä kun Julle saisi paikoista maali, se olisi 30 maalia tällä hetkellä jo. Mutta toi ketju on kyllä kokonaisuudessaan uskomaton. Ihan paras ketju tällä hetkellä liigassa. Mennään isäntään eli Helsingin IFK:hon, niin kuin todettu. Tuo alku oli vähän vaikea. Nyt on IFK erinomaisessa iskussa. Se on liigan kuumimpia joukkueita. Petteri Nokelainen 10 ottelun otannalla. Muun muassa Vili Sopanen ja Juhani Tyrväinen nousevat yksilöinä esiin. Kaksi
Tampere pelaa kyllä loistavaa hokia tällä hetkellä. Ja muutenkin IFK, täytyy sanoa, että se varmaan iso juttu siinä on myöskin se, että Ari-Pekka Selini ensimmäinen kausi. Omat asiat tuo niitä sisään, niin se ottaa aikansa varmasti. Ja sit siellä alkaa näkyä niitä Selini-elementtejä kuitenkin tosi IFK-pelissä. Ja siellä on paljon hyvää tällä hetkellä. IFK tulee sieltä ihan varmasti. Siellä on kuitenkin laatua tarpeeksi tuossa lineupissa. Ja yksi pelaaja totta kai, jota ei voi sivuuttaa, kannattaa seurata tänään, jos et vielä ole seurannut, etenkin nelosen katsojille. Miro Heiskanen, numero 41 IFK-puolustuksessa, 18-vuotias. Numerolla 3 NHL varattu huippupuolustaja. Otetaan Heiskasen tämän kauden parhaita paloja nopeasti näkyviin. Ja tällä Leijonien päävalmentaja Lauri Marjamäki myös tänään paikalla, koska olympiajoukkueeseen Heiskanen tyrkyllä. Noksu, miksi Heiskanen niin vahva? No, mistä aloitetaan oikeasti? Siis, jos sanotaan Heiskasesta, niin siis täydellinen paketti. Se, mikä siinä on niin kuin ilmiömäistä, niin 18-vuotiaana toi on noin kypsää toi pelaaminen. Ja se on niin kuin, siellä on kaikki mahdolliset. Siellä on luistelu, on koko, on pelinäkemys. Siinä ei oikeastaan ole heikkoja kohtia tällä, että kaikkea voi parantaa, mutta siellä ei ole mitään heikkoa kuitenkaan. Kuulemme Miro Heiskasta myöhemmin tämän illan aikana, mutta tässä kohtaa tämän maalin myötä nelosen katsojat vielä lyhyesti katkolle ennen kuin täällä spektaakeli käynnistyy. Ja ruudun urheilun puolella Minna Korkka ottaa puheet Mika Kortelaisen kanssa, nimittäin Kölli Kortelainen IFK-mestareita myös vuodelta 1998. Täällä parhaillaan IFK-legendat, joiden paita koristaa Nordenskiöldin kadun hallin kattoa, valmistautuvat ottelun alkuseremoniaan yhdessä herra tasavallan presidentti Sauli Niinistön kanssa. Mika Kortelainen, olet ollut monessa mukana 15-vuotisen IFK-liigaurasi aikana. Minkälainen hetki tämä on siinä jatkumossa? No ihan spesiaali. Ei näitä niin kuin montaa ole, että paljon on niin kuin vuosia takana, mutta kyllä yksittäisistä hetkistä niin aika korkealle menee. Tosiaan, oikeastaan voi sanoa, että sinulla on elämänmittainen ura IFK:ssa, niin sulla on ollut mahdollisuus vaihtaa petopaita johonkin muuhun, jopa paikalliskilpailijan paitaan. Minkä takia olet pysynyt uskollisena IFK:lle pääosin? No, se on aina ollut tärkeä mulle ja täällä on aina hoidettu asiat hyvin. Se yhteisöllisyys, sitten se sitoutuminen, ainakin silloin kun mä tulin ja sitä aikaa kun pelattiin, niin se oli niin iso perhettä, että tuntui, että ei sitä niin kuin voi jättää. Ja jälkikäteen tuntuu hyvältä, ettei jättänyt. Mitä luulet, minkälaisia asioita me mahdollisesti menetetään siinä, että enää pelaajien valinnoissa tuo seurauskollisuus ei paina enää vaakakupissa niin paljon? No kyllä siitä osa lähtee tietenkin sellaista sitoutumista ja tunnetta pois. Et ne on niin kuin vähän semmoinen, nyt jätkillä on ainoastaan semmoinen vajaa vuoden mittainen tarina, mutta sitähän se ei ennen ollut. Et se vaan niin kuin jatkuu, että kenellä 10 vuotta, kenellä 15 vuotta, niin se yhteisöllisyys, tiedätkö, ja se, että miten niin kuin, me niin kuin elettiin ja hengitettiin sitä koko ajan toistemme kanssa ja osan näistä kundien kanssa vielä. Nimenomaan. Sinulla on jotain sellaista, mitä monella ei ole. Se kertoo sinun pitkästä historiastasi seurassa ja tietysti vuonna 1998 voitetusta mestaruudesta. Mitä se on? No se on tämä IFK-sormus, joka näitä nyt ei hirveän montaa jaettu, että muutama kymmenen ja tietenkin se on kunnia-asia. Kaikki mitä seura antaa, niin totta kai se on kunnia-asia ja lämmittää. Ja meillä on sitten näidenkin suhteen muutaman kerran vuodessa aina tapahtumia, mikä yhdistää ja sitouttaa. Elinikäinen avioliitto. Kyllä se vissiin Minna sillä lailla menee. Mitä odotat? Hieno ilta käsillä. Jos ajatellaan vähän pelillisesti, kaksi äärimmäisen kova huippujoukkuetta tänään kaukalossa. No joo, kyllä katsoo tuota fiilistä, mikä ne oli jätkillä oli, kun ne tuli tuosta lämmittelystä, niin eihän voi puhua niin kuin normaalia liigapelistä, että kyllähän me puhutaan jostain uniikista, ainutlaatuisesta, ja kun sä lähet täältä voittajana, niin tiedät sä, kukaan ei vie sitä voittoa sut pois, se jää historiakirjoihin, että kyllä tää on kova ottelu. Tänään tehdään historiaa, lämmin kiitos haastattelusta ja hienoa juhlailtaa. Kiitti Minna. Finlandia 10-6 näyttelijä seuraavaksi Paula Vesala.
Karel Paula Vesala. Paljon hienompaa ja juhlallisempaa starttia tälle Suomi 100 ja IFK 120-vuotis juhlaillalle voisi saada Petteri Nokelainen. Pelaajillakin varmaan aika kova homma tuossa, koska kohta kiekko putoaa ja pitää olla terävimmillään. No on, on, ja sitten tämä pien lumisade vielä tähän, niin tämähän on kuin magiaa tavallaan tämä koko tilanne. Jokainen jätkä muistaa ne hetket ulkojäältä, milloin on itse pelannut, niin kyllähän tässä saa helposti sen saman fiiliksi. Ja Suomen, itsenäisen Suomen 100-vuotisjuhlalla juhlassa mukana myös IFK Legendat. Nyt jäälle IFK Legendoja. Heikki Heksi Riihiranta. Heikki Riihiranta, Mika Kortelainen. Simo Saarinen. 22-24. Mika Kelli Kortelainen. Mika Kortelainen. Ari Vallin. Kun ottelua lähdetään tästä seuraamaan, niin illan avain, jos miettii, niin molemmat joukkueet ovat olleet viime aikoina vahvoina. Nyt varmasti se, kumpi saa vahvuuksia paremmin esiin, on avainasia, mutta tuohon palaatte varmasti Jantan kanssa vielä selostamossa, nimittäin nyt tasavallan presidentti Sauli Niinistö tuomaan avauskiekon tähän tapahtumaan.
illan avain. Vahvuuksillaan pelaa, kun pystyy sulkemaan tämän kaiken muun pois. Kun tuon kiekko tippuu jäähän, sittenhän se on sitä, se on ihan normaalia peliä. Siinä ei muutu mikään, mutta se, että kaikki valmistautuminen ja kaikki tämä hömpötys tämän pelin ympärillä, se on niinku vähän ekstra plus tämä iso yleisö. Niin, mutta se, kun me pystyy pelaamaan ihan omaa normaalia peliään, niin on tänään vahvoilla, pystyy sulkemaan noin muutokset pois. Se on vaarana aina näissä peleissä, että se menee väärin asioihin. Tästä itse otteluun nauttikaa selostamossa Janta Alkio. Erinomaisen hienoa ja mahtavan fantastista tiistai-iltaa. Helsinki Kaisaniemi, Helsingin IFK vastaan Kärpät. Joukkueiden kauden kolmas keskinäinen kohtaaminen runkosarjassa. Vaikka pelataan upeissa olosuhteissa ulkoilmaottelu, silti 3 sarjapistettä tänään on jälleen tarjolla. Kärpät on kaatanut IFK 2 kertaa Oulussa tämän kauden aikana. Viimeisin kohtaaminen 17. päivä marraskuuta. Silloin mentiin voittomaalikilpailuun, jossa Ville Leskinen nousi Kärppien sankariksi. Ari-Pekka Atu Selin. 54-vuotias päävalmentaja, 11 kautta liigassa päävalmentaja paikalla, on tänään 530. ottelu päävalmentajana liigapenkin takana. Ja kun Kärpillä maalivahtiosastolla on loukkaantumista, Jussi Rynnäs on sivussa. Veini Vehviläinen ottaa torjuntavastuuta, mutta Vehviläinen on tämän kauden aikana ottanut tuon ykkösmaalivahdin paikkansa muutenkin Kärppien maalivahtiosastolta. Hän on kaikissa liigan maalivahtitilastoissa. Ykköstilalla torjuntaprosentti ennen tätä iltaa komea 93,95 4-0 peliä. Ja Vehviläinen on myöskin varmasti valmis tähän iltaan. Mikko Manner, 43-vuotias päävalmentaja, ensimmäistä kautta liigassa päävalmentajana. Ja Manner on tuon valmennusryhmänsä kanssa. Lauri Mikkola, Toni Sihvonen, saanut Kärppien pelin jo alusta lähtien kovaan ryöppyyn. Nimittäin Kärpät on napsinut pisteitä 11 viimeisestä ottelusta. Näistä otteluista 10 voittoa ja 1 tappio voittomaalikilpailussa. Se tuli viime lauantaina Ässille kotiyleisön edessä. Tässä on ottelutuomaristo. Päätuomari Timo Favoriin Jari Suorsa. Linjatuomareina Joona Elonen ja Markus Hegerström. Ja myöskin liigatuomarit ovat näissä Suomi 100 juhlaotteluissa juhlapaidoissa mukana, kuten myöskin pelaajat. Ja tässä on yksi nuorukainen, johon kannattaa tänään varmasti kiinnittää aika spesiaali huomio. Hän on Miro Heiskanen, 18-vuotias nuorukainen Dallas Starsin ykköskierroksen varaus viime kesältä. On lähdössä alle 20 MM-leiritykseen nyt tuossa joulukuussa ja varmasti myöskin 20 MM-kisoihin. Mutta se iso kysymys kuuluu Miro Heiskasen osalta sitten olympiakone. Se myös Miro Heiskasta tämän kauden osalta. Todennäköisesti näin uskallan väittää. Kova on myös tuo Kärppien ykköskenttä. Se on riehunut tällä kaudella todella kovaa. Mikael Ruohomaa, Julius Juntila, Charles Beltran. Juntila koko liigan pistepörssin ykkönen. Beltran maalipörssin ykkönen. Ja tästä homma Kaisaniemessä liikkeelle. Ensimmäisen aloituksen vie IFK ja Tuomas Nyko. Nykopilla siis tänään kapteeni Lennart Petrel sekä Mikke Max Osteen laidoilla. Ja IFK dumppaa ensimmäisen kiekon hyökkäys päähän. Sean Heska lähtee puolustamaan ja kovaa ryskää myöskin Petrel ensimmäisen taklauksen tuonne päätyyn. IFK ykköskenttä tulee todella vahvasti ensimmäiseen vaihtoon. Heska. Sitten lähtee Kärpät. Ensimmäinen kiekko keskialueelle. Ville Varakas ottaa vastaan ja Junttila lähtee karvaamaan. Julius Juntila kuuluu myöskin Leijonaryhmään, joka lähtee tuohon joulukuun Moskovan turnaukseen. Ja kaiken kaikkiaanhan aika mukava edustus tuolla. Lauri Marjamäen Leijonajoukkuessa jälleen liigapelaajia on nimittäin 9 pelaajaa. Kaiken kaikkiaan 5 pakkia, 4 hyökkääjää liigasta lähtee tuohon Moskovan turnaukseen. Nyt tulee Kärpät ja nyt on sitten tuo kakkoskenttä jäällä, jota johtaa ruotsalainen Niklas Lasu laidoillaan, Saku Määnälainen, Ville Leskinen. Ja tämä kenttä on viime aikoina ollut myöskin erinomaisessa vireessä, joten kannattaa seurata. Ville Leskinen teki Kärppien edellisessä ottelussa sen ainokaisen varsinaisen peliajan maalin. Ensimmäistä erää, kohta minuutti takana.
Kärpät tulee hyökkäyspään aloitukseen Jyri Junnilan johtaman kolmosketjun kentän voimin ja Junnila painaa sinne maalille. Bäckström venyttää patjansa tuohon ja sitten on kova kasa siinä IFK-maalin edustalla. Olipa hyvä röyhkeä peli Jyri Junnilalta. Sentteri ajaa sinne maalille ja Niklas Bäckström joutuu venyttämään tämän ottelun ensimmäisen torjunnan. Joo, ja Kärpät pääsi hieman otteli kättä, että aiko loppujen lopuksi sekoitua kiekon maaliin, mutta oli kerätty peli kääntää pois. Tässä tilanne tulee vielä Junnilalta. Erinomainen työ siihen maalin eteen. Bäckström joutuu torjunta töihin ja sen jälkeen vedetään vähän avointa hippaa tuossa maalin edustalla. Joo, ja kuva ei kerrottu sen, menikö se kiekko maaliin. Siinä Kärppien ensimmäinen hyvä paikka ja nimenomaan kolmoskenttä, jossa tänään Junnila, Ikonen ja Karvinen luovat tämän tilanteen. Ja näin sitten lähtee puolustuksen kautta Teemu Kivihalme. Puolustaja Kivihalme, joka kaksi edellistä ottelua on ollut kokoonpanon ulkopuolella, mutta nyt jälleen Kivihalme sitten takaisin. Ja se on oiva lisä kyllä Kärppien puolustukseen, nimittäin Kivihalme on myöskin tullut liiga seuraajien tietoisuuteen melkoisella ryminällä. 22-vuotias puolustaja tulee tuolta Pohjois-Amerikan puolelta. Liikkuu tosi hienosti ja on tuonut tosi ison lisän tuon Tapparan puolustukseen. Pystyy itse kiekkoon kuljettaa, pystyy syöttämään hyvin. On tosi hyvä lisä ollut tuohon. Jari Sailion nostomme. Kärpien neloskenttä on jäällä. Sami Anttila painaa päätyyn. Miska Humaloja yrittää pienestä kulmasta. IFK joutuu roiskimaan sitten kiekon omalta alueelta vain tuonne Kärppä päätyä kohti. Ja näin lähtee sitten oululaisten seuraava isku. Miika Koivisto. Liigapakkien pistepörssin kakkonen. Lennart Petrell katkaisee keskialueella. Pehviläinen siirtää kiekon laitaan. Osteen. Näätää Humalojan kanssa. Sitten tulee Lennart Petrell. Taklaa erinomaisesti. IFK ottaa riiston hyökkäysalueella. Thomas Nykop. Nykop lähtee haastoon maalin taustalle. Mäkelä tulee puolustukseen. Edelleen Nykop. IFK on ykköskenttä, saa paineen hyökkäysalueelle. Varakas. Sitten Koivisto. Pystyy levittämään maalin taustalle Mäkelälle. Uudestaan Koivisto. Ja Petrell tuntuu ainakin olevan sillä fiiliksellä liikenteessä, että tänään muuten sitten paukkuu ja taklataan. Hyviä puhteen niitteen lelunta kyllä, on peli päällä. Kärpät pyrkii omalta alueelta pois. IFK tulee nyt syvältä päälle. Ja tämän kanssa on hieman vaikeuksia. Humaloja. Kaksi pelaajaa ottaa, sitten tulee Juha-Pekka Haataja. Haataja laukoo ja hakee kyllä melkoista pommia Kilpikäden puolelle, mutta menee ohi maalista. Haataja pelaa siis kasvattaja seuraansa vastaan. Keskialueella Jarkko Malinen kääntää. Haataja on jälleen menossa. Malinen tulee taustalta. Haataja ajaa sinne laitaan. Sen jälkeen kiekko päädyssä. Siihen tulee Erik Torell. Erik Torell, joka on ollut IFK-pelaajista erinomaisessa vireessä viime aikoina. Hän on kiskonut 8 ottelun pisteputken ennen tätä iltaa. Näissä otteluissa tehot 2+8. Kun Torell tulee laukoon, laukoon tällä kertaa ranteella reilusti yli maalin. Vili Sopanen. IFK vaihtaa tuota kolmoskenttää jäälle, jota johtaa siis Juhani Tyrväinen. Laidoillaan Vili Sopanen sekä ruotsalainen Patrick Karlsson. Kivihalme. Ryan O'Connor. Kanalaispuolustajan kääntö maalille. Siinä on Karlsson. Ohjaus nousee yli. IFK on selvästi nostanut karvaustaan. Kärpät on muutaman viime vaihdon aikana ollut hieman vaikeuksissa IFK kanssa. Nyt tulee Tyrväinen, mutta sitten on käännön paikka. Leskinen. Lasu. Ruotsalainen tulee laidalta sisään, kääntää sinne maalille. Ja sinne ajaa Leskinen, mutta ei saa kunnon ohjausta aikaan. Tuo mitä Kärpät tänä vuonna teki oli just tuo mitä Mäinilasin saa, kun vetää tuohon pakkien väliin, pistää pakit reagoimaan, IFK-pakit selkeytyy laitaan tilaa ja päästiin sieltä sisään. Tuota Kärpät tekee paljon, että paina tuon kaveri sinne vaan pakkien väliin. Leskinen pääsee laukomaan siitä keskustasta, mutta vetää tälläkin kertaa ranteella yli maalin. IFK pyrkii rauhoittamaan omalla alueella, Jääskä. Ei pääse kunnolla kontrolliin. Lasu pudottaa alakertaan. Mäkelä. Hieman avaussyötössä haparoi, mutta apuja tulee alakertaan. Ja näin lähtee sitten Jani Hakanpää. Hakanpää, kova taklaus. Jääskä taklaa. Mäkelä. Nosto keskialueen läpi. Mukavan tuntuinen kisameteli on kyllä Helsingissä tällä hetkellä. IFK puolustuskannalla. Näin sitten. Laidassa ja Hakanpää toimittaa sinne maalille. Siinä on kuitenkin liikaa pelaajia edessä. Nyt sitten Kärpillä puolestaan hyvä ryskääminen tuonne hyökkäyssuuntaan. Kiekko siinä laidassa, mutta se ei lähde kunnolla liikenteeseen, kun Otto Karvinen sitä yrittää liikuttaa.
Arvisella siis erittäin pitkä loukkaantuminen takana tuosta syys-, loka- ja marraskuuhun asti. 10 viikkoa Karvinen sivussa ja pelaa nyt toista ottelua tuon loukkaantumisen jälkeen. IFK levittää. Haataja ei saa tätä syöttöä haltuun. Miika Koivisto, pakkiparinaan Sean Heska. IFK tulee jälleen syvältä päälle ja lähtee haastamaan. Viivasta Kaski vetää hutikutia ja sitten lähtee Sami Anttila haastamaan. Keskialueella kuitenkin Haataja. Levitysten kautta Malinen jättää Kaskelle. Kaski laukoo. Kaski, joka laukoi viime lauantaina IFK on ainoan osuman Mikkelissä. Ja se riitti 1-0 vieras voittoon. IFK on kuudes perättäinen voitto. Kaski, uusi laukaus. Vehviläisen torjunta eteen Sailio. Anttila. Saku Salmela. Salmela jää keskialueelle hieman jumiin. Siihen iskee vielä Anttila päälle. Samalla vaihtaa Kärpät ykköskenttää jäälle. Julius Junttila on jo tosi toimiin tullut Mikael Ruohomaan kanssa. Ja näin sitten lähtee Sean Heska avaamaan. Kiekko lopulta puolustukseen. Lasse Kukkonen. Kärppäkapteeni antaa pystyyn. Siitä lähtee Ranskan poika Charles Beltrand. Haasto hommissa 16 liigamaalin mies. On maalipörssin ykkönen yhdessä Jypin Juuso Puustisen kanssa. Tämä tulee kiekkoviivaan. Lasse Kukkonen ei vielä maalia tällä kaudella. Tämä Bäckström torjuu. Kiekossa Juhani Tyrväinen. Tyrväinen pudottaa vielä puolustukseen. Näin Ryan O'Connor. Avaushyökkäys sinistä kohti ja pitkää pätkää mennään ilman pelikatkoa. Kohta 7 minuuttia pelattu ottelun avauserää. Ulkoilmaottelussa vastakkain IFK Kärpät. Varakas. Ja kovalla ryminällä mennään. Kukkonen. Leskinen. Miro Heiskanen tulee pakin tontilta vastaan. Nyt on tilaa. Saku Määnalainen tulee hyökkäys suuntaan. Tekee tilaa itselleen keskustaa. Pelaa Leskiselle. Leskinen kääntö maalille. Siellä on Määnalainen. Siellä on Lasu. Ja Niklas Bäckström torjunta töissä. Oli melkoista rallia. Oli siellä paljon katkoja tuu, että molemmat pistää kiekkoon, päätyy saasta syvälle. Antaa karvaus täyttää. Tämä jää on niin kova, tämä on erittäin liukas, noin hyökkää pääsee heti karvalta kiekkoon itselle ja tosi, tosi hyvin puolittaa vielä kenttää ja pääsee kun avauksen tekemään kumpikaan joukkoon. Tähän väliin liigamainoskatko. Niin, täältä löytyy tosiaan molempien vaihtoehtojen välistä mielenkiintoisia asioita. Joukkueet pelaavat CCM Suomi 100 mailoilla. Erikoisjärjestely, kysytään Jari Silli Sailiolta. Jari, tänään tosiaan erikoismailat, miltä tuntuu kädessä tällä hetkellä kantaa tuommoista Suomi 100 mailaa? Erittäin hyvältä, että tuntuu hyvälle ja kurit lähtee, ettei muuta kuin pidä ampua vaan paljon. Miltä tähän mennessä peli vaikuttaa? Aika nopeeseen tahtiin edetään tätä erää. Joo, kova on tempo. Meidän pitää vähän ottaa kaveria paremmin ja laittaa jalkaa liikelle, niin päästään vähän. Et oli vähän hidas alku. Kiitos, Jemppi. Kiitos. Tervetuloa mukaan myös nelosen katsojat Helsingin Kaisaniemeen. Reilu 7 minuuttia on pelattu, numerot edelleen 0-0. Todella vauhdikas ottelun alku, ensimmäinen 10 minuuttia Ari Valliin. Joo, molemmat kyllä karvaa tosi raikkaasti, että Kärpillä pikkuisia ongelmia tuon IFK karvaa ajaa miehen tuossa, kun tulee tuommoinen ylätrappi, niin tuossa Kärppien puolustalla puolivälit suunnilleen, niin hyvin IFK puolittaa sitä kenttää, ei päästä Kärppiä oikein avaan, ne joutuu kuskien samalle laidalle, se kääntyy siitä. IFK pelaa tosi aktiivisia, pari kertaa Kärppi pääsi läpi ja siitä saa heti puolittaa sen tilanteen, mutta että ehkä pikkusen alku on ollut IFK painotteena, että IFK on päässyt karvaamaan paremmin, kun päässyt yrittämään keskialueen nopeammin paremmilla syötöillä ja sitten taas päätyy miehen kiinni. Kiekko tulee aloituksen jälkeen Osteenin kautta Heiskaselle. Hyvin Niklas Lasu iskee miehen kiinni ja kyllä tuo ruotsalainen sentterikin on sellainen vääntäjä, että ei muuten kovin paljon kaksinkamppailuita häviä. Ei, ja molemmat ruotsalaiset kaikki, mutta ennen kaikkea justiin Lasu ja Kaasa, niin kaikki molemmat semmosia pystyy laidalla vääntään, kääntää. Ei millään anna periksi, se on vähän semmosia niin kuin, ei normaalityyppisiä ruotsalaisia, painaa niin kuin, nämä kaverit painaa niskakyyrissä ja vääntää joka tilanteessa, joka välikki on menee. Perään antamaton ruotsalainen. No kyllä, aika uskomaton käsite, mutta tämmöisiä kai sitten. Aloitusta pitkän kiekon jälkeen takaisin IFK-puolustukseen. Thomas Nykop vastaan. Mikael Ruohomaa, joka on yksi liigan parhaista aloittajista. Kukkonen laukoo sinne maalin ruuhkaan. Kiekkoon tulee Mikko Niemelä.
Niemelä lähtee haastamaan maalin taustalta, yrittää luritella siihen luukulle. Niklas Bäckström peittää tämän ja ottaa kiekon haltuun. Olipa hieno yritys Niemelä, pisi tosi raikkaalla jalla tuolta melkein siniseltä asti kiekonkaa. Näytit lähtee kiertämään, mutta mitä se yrittääkin sitten etutolpat laittaa ja Bäckström ei kerkeä lähteä sinne mihinkään. Hyvä yritys oli. Erinomainen uitto puolustajalta. Niemelä näyttää, että kyllä käsissäkin löytyy. Näkyy hyökkää tausta vähän siinä, missä ei ollut ennen hyökkää. Näkyy vähän se siinä luistelussa kumminkin pelissä. 39-vuotias Niklas Bäckström kestää. Bäckström, joka pelasi komeasti nollapelin lauantaina Mikkelissä, on ollut vaikea alkukausi. Atte Engren on ollut IFK:n selkeä ykköstorjuja, mutta nyt sitten Bäckström saa tämän kunnian, koska pelasi lauantaina erinomaisen ottelun. Ja onhan se hieno asia myöskin siinä mielessä, kun muistetaan Bäckströmin historia. Hän on IFK:n kasvatti, mutta hänen liigauransa maineteot Oulun Kärpissä. 2 Suomen mestaruutta, 2 Urpo Ylönen palkintoa, 2 pudotuspelien arvokkaamman pelaaja Jari Kurrin palkintoa, joten myöskin erittäin tunnettu ja rakastettu pelaaja Oulussa. Joo, kyllä, ja mun mielestä hienoa, että Nikke pääsee tämän pelaan, että Nikkelän tilaisuuksia ei enää montaa tule, tuleeko yhtään, ja Egrille varmasti tulee tilaisuuksia, niin Nikke pääsee tämän ottaa sitten itselleen hyölle. Näin kiekossa Jarkko Malinen. Malinen heittää Salmelalle, puolustaja lyö päätyyn, Vehviläinen ei pääse katkaisemaan. Kiekko kiertää kuitenkin keskialueelta ja sen ottaa Erik Turell. Salmi antaa pakki levityksen. O'Connor keskialuetta kohti, siitä lähtee täyteen valtiin Juhani Tyrväinen. Kovaa tulee puolustus päälle ja Tyrväinen laminoidaan sinne laitaan. Säpinää tässä edelleen riittää. O'Connor toimittaa Vehviläisen torjunta kulmaan. Näin hakee IFK jälleen kiekkoa. Karlsson, Sopanen. Eli Sopanen, joka alkukauden oli ilman seuraa. Pelaa maalin taustalle Tyrväinen. Kamppailee Aleksi Mäkelän kanssa. IFK on kolmoskentältä vahva päätypeli. Sitten viivaa kohti vielä O'Connor. O'Connor ranteella. Tämän blokkaa Sami Anttila. Erinomainen peli Sami Anttilalta. Sitten Miika Koivisto. Koivisto, joka on varmasti myöskin vahvasti maajoukkueen päävalmentaja Lauri Marjamäen papereissa, kun mietitään sitten tuota mahdollista olympiaryhmitystä. Sen verran tehokas ja erinomainen puolustaja Miika Koivisto jälleen tälläkin kaudella on ollut. Ruohomaa. Kääntö keskustaan, IFK kääntää. Mika Partanen, hyvin pelaa Charles Beltran kuitenkin keskialueelle. Ja ranskalainen poimii kiekon omaan alakertaan. Niemelä. Kukkonen. Varakas antaa pakkilevityksen Miro Heiskaselle. Heiskanen pelaa eteenpäin, mutta ei pääse nostamaan. Poistuu vaihtoon. Junttila. Kiekko päätyä kohti Ruohomaa. Menee sinne päätykamppailuun. Kiekko pyörähtää suoraan Ville Leskiselle. Leskinen. 3 ottelun pisteputkessa tähän iltaan. Hakee syöttöä maalille, mutta nousee yläilmoihin ja tästä peli katko. Nyt tuossa kiva, että huilataan, niin jatketaan. Näin jatketaan aloituksella IFK:n puolustusalueelta. Niklas Bäckströmistä katsottuna vasemmalta puolelta. Niklas Lasun johtama kenttä on jäällä. Saku Mäenalainen tulee nyt aloitukseen. Vastassa IFK:n ykköskenttä ja Thomas Niiko. Niikopin aloitus voittaa. Salmela. Lyö kiekon kohti keskialuetta. Osteen jatkaa päätyyn. Kivihalme paikalla ensimmäisenä ja kovaa tulee jälleen Lennart Petrell päälle. Niiko. Kivihalme maalin taustalla. Osteen karvaamaan. Kivihalme hyvin rauhallisesti selvittelee tonttiaan. Mäenalainen. Sitten pistää Niemelä pystyyn. Siitä lähtee Leskisen laukaus. Kiekko maalin taustalta. Lasu levittää nopeasti. Viivasta ja nopeasti Kärpät pyrkii pitämään sen paineen hyökkäysalueella. Kaski puolustaa laidassa. Ja sitten tulee Mäkelän laukaus, mutta siinä on IFK-pelaajia edessä. Ja näin hakee Kärpät jälleen vauhdin omalta alueelta. 12 minuutti pyörähtää avauserästä käyntiin. Numerot 0-0. Jasse Ikonen jatkaa kiekon päätyyn. Ikonen, jolla myöskin on tuhtimäärä otteluita Helsingin IFK-paidassa. 160 ottelua Jasse Ikonen. Pelannut urallaan liigaa myöskin Helsingin IFK:ssa.
Tästä tulee pitkä kiekko ja aloitusta Kärppien puolustusalueelle. Se, mikä itsellä on pistänyt silmään, tuntuu siltä, että sitä intoa tässä riittää nyt molemmilla. Molemmilla kyllä todella paljon, ehkä jopa normaalia enemmän. On, ja tuossa oli selvästi IFK:n suunniteltu kuvio oman pääaloitusvoitto, niin Salmeen lähtenytkään ristiräänniin lyömään, että vaan pyörähti ympäri. Ja tuo oli IFK:n pelaaja odottaa hyökkäys. Tippas vaan sen keskuille, kun otti Lennu Petrelliä tonne, joka leikkasi ylitse keskialueen ja heti antoi paine. Kyllä se molempien tarkoitus tässä vaan selkeästi pistää keskelle puhtaasti toiseen päähän ja saada paine sinne. Niin kuin tuossa Noksu äsken sanoi studiossa, niin se on kyllä Kovila, joka tänä vuonna tässä pelissä karvaa paremmin. Karvinen toimittaa päätyyn. Kärpät lähtee välittömästi haastamaan tuon tilanteen. Salmi nopeasti ylöspäin, kun Kärpillä on syvällä miehet. Patrick Carlson lyö kiekon ränniin. Vehviläinen pysäyttää. Miika Koivisto paikalla. Tämä avaus jää laitaan nopeasti. Sieltä Tyrväinen hakee jo Sopasta maalin edustalta. Sopanen, Tyrväinen, molemmat laitaan. Humaloja kamppailee vastaan. Kiekko viivassa. Varakas. Carlsonin kautta laidassa. Koivisto. Tähän pääsee Vili Sopanen katkaisemaan. Ja Sopanen jalaa siitä maalin taustalta, mutta Tyrväinen ei syöttöä saa haltuun. Heska. Avaus tulee keskialueen läpi. Miro Heiskanen nopeasti Varakkaalle. Sen jälkeen Sopanen ei saa kiekkoa kontrolliin ja näin rauhoittaa pakkipakki levityksin Kärpät. Miika Koivisto. Jalaa nopeasti siitä jo pystyyn. Bäckström. Varakas. Varakas antaa kiekon suoraan keskeltä ja Lasse Kukkonen on tuossa keskialueella. Näin pyöräyttää Kukkonen. Nosto päätyy, Jaspetran lähtee päälle, Salmela levittää nopeasti. Mika Partasen avaus keskialueelle ja Kärpät ottaa jälleen kiekkokontrollia itselleen. Beltran. Siitä lähtee Jaspetran, jolle ässissä viime kausi oli pettymys. Tällä kaudella on sitten kulkenut. Beltran on siis maalipörssin jaettu ykkönen, pistepörssin nelonen ennen tätä iltaa. Sitten tulee Mikko Maksosteen, laukoo ranteella, laukoo ohi maalista. Ruohomaa. Mikael Ruohomaalla myöskin viime kausi oli loukkaantumisten rikkoma. Mutta nyt Ruohomaa on sitten osoittanut, mikä hän on miehiään ja miksi hänet aikoinaan jouluun hankittiin. Liiko. Osteen. Osteen rauhoittaa. Leskinen tulee hyvin hakemaan laidasta. Kiekkoa päätyy ja näin lähtee sitten rakentamaan Kärpät. Määnalainen kääntö toiselle puolelle. Kiekko pyörii siinä IFK:n puolustuksessa, mutta riittävän tiiviisti. On tänään sinipaitainen kotijoukkue. Haataja yrittää pienestä kolmasta. Jani Hakanpää lyö mailan väliin. Malinen syöttö jää laitaan. Kivihalme aika rohkeasti tulee tilanteeseen. Haataja yrittää maalin eteen. Siinä on sitten puolestaan jälleen Niklas Lasu oikeassa paikassa. O'Connor. 14 minuuttia täynnä ottelun avauserää. Erik Turell rauhoittaa. Aika mukavasti peli aaltoilee kyllä päästä päähän. Joo, se on selkeä homma, kumpi saa puhtaminen keskialueen ja pääsee heti toiseen päähän, niin se on kyllä vahvoilla. Siitä hakee Vili Sopaselle loistavaa syöttöä Jarkko Malinen, mutta aivan kunnolla ei Sopanen saa siitä laukausta aikaan. Vehviläinen tämän selvittää ja tähän väliin liigamainos katko. Veini Vehviläisen torjunnasta uusi aloitus. Tuonne Kärppien puolustusalueelle Vehviläinen on kyllä ottanut iso stepi tällä kaudella eteenpäin. Ja noussut tämän sarjan maalivahtien aivan siihen kirkkaimpaan eliittiin. Näitä alle 20 maailmanmestareita kotikisoista 2016. Silloinhan Kaapo Kähkönen lopulta torjui Suomen ykkösmaalivahtina kisat loppuun, mutta Vehviläisen kanssa vaihtoivat vastuuta tuon turnauksen aikana. 0-0 numerossa mennään Helsingissä edelleen. IFK Kärpät. Jyri Junnila hakemassa kiekkoa päädystä. Tilanteeseen tulee Patrick Carlson. Sopanen pelaa maalin kulmalle. Siinä on Tyrväisen paikka ja Vehviläisen erinomainen torjunta. Taisi olla siinä vähän niin kuin ottelun paras paikka. Eli sen Sopanen siinä pari vaihtoa aikaisemmin, minkä Malinen järjesti jälleen. Mutta meinasin juuri sanoa, että erinomaisesti on jälleen tämä Juhani Tyrväisen johtama kenttä pystynyt peliä hyökkäyspäähän luomaan. Se on nyt muutaman ottelun pelannut tässä muodossa, eli Vili Sopanen ja Patrick Carlson laidoilla ja Tyrväinen johtaa ketjua sentterin tontilta.
Joo, kyllä toi ketju on kyllä ollut hyvä, sitä lähtenyt, kun se pystyy pistetty, että Kasrin lailla tekee ihan hemmetisti duunia, voittaa kamppailuita ja sitten Tyrväinen vähän sama homma. Sopanen on taas tommonen vähän hitaammalla, vähän isommalla liikkeellä, mutta taas suojaa kiekkoa ja kun saa paikan, niin Väskänen ei laittanut, mutta yleensä laittaa kumminkin sen raitin raukka yläpesään. Mutta hyvä ketju on kaiken kaikkiaan. Sitten on molemmilta joukkueilta neloskentät jäällä. Lasse Kukkonen saa kiekon Jari Sailiolle. Sailio pistää laitaan. Anttila tulee hyökkäysalueelle, mutta sieltä Miska Humaloja ehtii jo paitsion puolelle. Ja tämä aloitus tuodaan sitten keskialueelle. Sami Anttila, myöskin tällä kaudella loukkaantuminen on selätetty. Tämä on Anttilalle vastakauden 11 runkosarjaottelu. 2 maalia nuori hyökkääjä on pystynyt tekemään, mutta tuossa on myöskin hyvin paljon potentiaalia tuossa Kärppien neloskentässä. Humalo ja Sailio, Anttila. Joo, tämä oli muutamassa pelissä Kärppien niin kuin paras ketju, että rakensi paikkoja, he ei vaan maaleja saanut, mutta tämä työmäärä, mikä tämä ketju tekee ja pistää pelin niin kuin joka peli-ilta, niin on kyllä kova. Sailiolla juuri kiekko. Levitys puolustukseen ja siitä lähtee käyttö nopeasti takaisin. Sailio punnertaa laidasta Jääskän ohi. Sitten Mika Partanen pääsee kääntämään IFK-hyökkäystä. Jääskä tulee keskialueella mukana. Jääskä, joka kuuluu myöskin tähän alle 20 MM-leirityksen viimeiseen ryhmään, joka 15. päivä joulukuuta lähtee tuonne Pohjois-Amerikkaan. Ja siitä ryhmästä valitaan sitten se lopullinen alle 20 joukkue. Kovalla ryhmällä Suomi lähtee myöskin sitten alle 20 MM-kisoihin, se on ihan selvä homma. Thomas Nykop johtaa IFK:n ykkösketjua. Nykop, jolle 2 edellistä kautta ovat olleet todella loukkaantumisten sävyttämiä. 27 ja 30 ottelua kahdella viime kaudella Thomas Nykop on runkosarjassa pystynyt pelaamaan. Nyt on säilynyt ehjänä, pisteitä on tullut ja Nykop rakentaa sitä tilannetta siihen Kärppien maalille, mutta Veini Vehviläinen on tällä hetkellä sellaisessa vireessä, että kyllä sen maalin eteen saa tehdä aika paljon töitä. Vehviläinen on siinä moodissa ollut viime aikoina, että mitään ei sinne ilmaiseksi mene. Joo, on kyllä saanut kerättyä hienon itseluottamuksen parin vähän huonomman tai kehnomman kauden jälkeen, että kovilla odotuksilla Jyväskylän kauteen siihen mestaruuden jälkeen, ja sitten kumminkin siitä sportti eikä sielläkään oikein niin kuin kiekko tarttunut. Nyt on kyllä tarttunut ja kunnolla. Nyt on sitten Lennart Petrelin paikka, ja IFK-kapteeni nousee siitä etukulmalta, mutta laukaus nousee yläilmoihin, ja tästä peli katkot. Ja toi Nykop, kun puhuit äsken Nykopista, niin hänkin on sillä profiililta nelosketju jätkää ollut tuossa noin, varmaan just sen loukkaantumisen takia, jos siinä on kaikkia potentiaalia irti, mutta kun huomaa hänestä, niin hän pystyy kyllä tekemäänkin peliä ja on kova kaksinkamppailija ja pystyy tekemään maaleja. Siellä on herra pääministeri. Mikäs täällä on Kaisaniemessä? Ulkoilmassa jääkiekkoa seuratessa, keliolosuhteet ovat kyllä mitä parhaimmat tälle ulkoilmakamppailulle. IFK nostaa kohti keskialuetta. Mäkelä lukee tilanteen hyvin. Malinen kamppailee Mäenalaisen kanssa. Ja Mäenalainen on tuossa väännössä vahva. Ja näin sitten pyörittää Niklas Lasu. Pelaa kiekon Mäenalaiselle. Nopea käyttö laitaan. Ja Lasu tulee hyökkäys suuntaan. Lähtee myöskin siitä haastohommiin. Kääntö pienestä kulmasta. Ja Niklas Bäckström vangitsee kiekon varusteisiinsa. Toi on hyvä, jos toi Kärpät tollain pystyy tuon Karvokselta tulee. Pitää rohkeasti kiekkoa, siirtelee pienelle syötöillä. Se just, mikä Kärppäpeliin tulee, toi pikkusyöttöpeli. Se yksi jätkä, joka lähtee vetämään tuonne pitkäksi vastustajan viisikkoon. Ja sen jälkeen piensyöttöpelillä tullaan tuota läpi. Ja hienosti taas Kärpät käytössä hyväkseen. Ja viime aikoina nimenomaan tämä Niklas Lasun johtama kakkoskenttä on se ketju, joka on pystynyt toimittamaan myöskin tehoja. Nimittäin ykköskentästä Junttila, Ruohomaa, Bertrand siellä on. Pelaajat viime otteluissa olleet pisteettöminä. Muun muassa Julius Junttila ei ole 4 viimeiseen otteluun pystynyt tehopisteitä nakuttelemaan. Säästelee tuonne Venäjän turnaukseen, Veikka. No se on juuri näin. Siitä lähtee Vili Sopanen. Sopanen laukoo ranteella ja Vehviläisen työskentely on kyllä kylmänä. Viileää tuolla maalilla, nimittäin kiekko tarttuu varmasti hanskaan. Ja sen jälkeen sitten siihen, että maalin kulmalta Juhani Tyrväinen saa sellaista osumaa, että lähtee muuten sitten kättään pidelle tuonne vaihtopenkin puolelle. Eli ilmeisesti hieman siinä loukkaa nyt itseään. Siitä tulee jonkinnäköinen isku.
Juhani Tyrväiselle, joka muutenkin tässä on koskenut, kokenut kovia. Antaa ensin itse Junttilaan tuollaisen poikittaisen, no sitten vetää puolestaan Shaheska siihen. Se, joko se osuu tosi pahaa kohtaa tai sitten on sinema, mutta että siis siinä on vähän molemmin puolin ja tota, ehkä se aina tuossa kovenee, tuommoinen viskoa rupeaa mallista tulee näitä kovenee, eka tulee pieni ja sitten tulee vähän kovempi ja sitten tulee kovin, tämmöisiä ne on. Ehkä pystyy jatkaan peliä näin veikkaisin. No näin ainakin kehon kielestä tässä nopeasti luettuna, kyllä. Tyrväinen on kyllä kokenut tässä kovia, kun mietitään, että siinä oli se vaikea pitkä loukkaantuminen. Nikkas silmää siinä äsken, että ei käsi poikki ainakaan mennyt. Mutta poskipäässä oli jo vamma, jota hän paranteli tuossa kesän yli leikkaushoitoa ja rautaa sinne poskeen ja tietenkin siihen samaan poskeen tällä kaudella sitten vähän lisää. Kyllä. Näköä. Se on liian komea tuo Jullinen, niin siihen tulee iskua, sitten rupeaa tulemaan, niin pääsee tänne meidän tasolle vähän kuin arpia naama. Niin ja jos kysytään isoveljeltä Antti Tyrväiseltä, niin sanoo, että hän on vielä sen rumemman näköinen veljeksistä. Näin lähtee Miika Koiviston avaus laidan kautta. Tulee IFK puolustukseen, Junttila hakee sinne hyvän vauhdin. Petrel karvaa kuitenkin kieko siitä Junttilalta pois. Salmi. Sitten Heska. Sean Heska, joka on urallaan liigassa Suomen mestaruuden voittanut. 2013 Porin ässissä. Siellä on myöskin Pekka Rautakallio palkinto liigan parhaana puolustajana. Ruohomaa. Mikael Ruohomaa lähtee myöskin Venäjän turnaukseen leijonamiehistöön mukaan. Kärpät pitää painetta hyökkäysalueella. Salmi puolustaa hyvin päädyn. Sen jälkeen Petre nostaa vähän vaikea siirto. Se pomppii edelleen IFK-alueellaan. Näin tulee Ruohomaa. Sitten IFK kääntää nopeasti Osteen. Lähtee haastamaan puolustuksen. Siellä on jo Otto Karvinen vastassa. Peli väliin. Malinen kääntää maalille. Nyt on loistava paikka! Ja se on Haataja, joka itse blokkaa. Irtokiekko on vielä pelattavissa, mutta ei onnistu IFK. Siinä oli kyllä tämän ottelun ehdottomasti paras maalintekopaikka. Ja se oli IFK:n oma pelaaja. Taisi olla Haataja, joka blokkasi. Siellä oli nimittäin koko maalin yläosa täysin tyhjä. Joo, Varakkaan Vito tuli siihen kakkosaaltoon. Ja en itse nähnyt, olisiko Haataja, kun blokkasi. Mutta aika tyhjältä maalilta näytti, mutta johonkin se matkalta sitä osui. Kivihalme. Jos sun silmä näki, että se oli Haataja, niin uskon tämän. No, se on aina vähän niin ja näin, mitä nämä silmät näkevät. Näin sitten. Mennään jo viimeistä 1.5 minuuttia ottelun avauserästä. Kivihalme. Kivihalme paineen alla edelleen rakentaa peliä. IFK:lla nyt tiivis keskialue. Sailio tulee laitaan, siihen hakee myöskin IFK vielä kovaa taklausta. 0-0 numeroissa mennään, Sami Anttila punnertaa kiekon päätyyn. Edelleen Anttila, mutta Tyrväinen tulee siihen välittömästi ja laminoi Anttilan laitaan. Kädessä ei mitään vikaa, Tyrväinen näyttää, että taklauspeli kulkee. Samalla käynnistyy avauskerän viimeinen minuutti. Kärpät saalistaa kiekon hyökkäysalueella, Sailio, Humaloja. Pyörivät siellä päädyssä. Kiekon sieltä hakee Salmela, mutta vain hetkeksi. Hyvän pyörityksen saa tähän Kärppien neloskenttä vielä ja viimeiselle minuutille. Ja siitä tulee myöskin tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Miska Humaloja jäänpintaan. Ja se on Juhani Tyrväinen, joka tuosta ottaa 2 minuuttia. Kun 19.23 on pelattu ottelun avauserää, jota vielä tähän tulee. Erikoistilanne. Ensimmäisen erän loppuun. Juhani Tyrväinen, 2 minuuttia. Tyrväinen, joka viime kaudella pelasi todella tehokkaasti Lahden Pelikanssissa. Takoi täyden 60 runkosarjaottelun aikana 14 maalia ja 43 tehopistettä ja oli koko liigan pistepörssin 9. Mutta nyt Tyrväinen, IFK on toiseksi paras pistemies. Jäähy penkille ja Kärpät vielä ylivoimalle tähän erän loppuun. Kärpät, joka on tällä kaudella ollut tehokas ylivoimajoukkue. Liigan kolmanneksi paras ylivoima. 24 ylivoimamaalia tällä kaudella ja ylivoiman onnistumisprosentti on yli 21. IFK liigan tilastoissa 8. alivoimallaan. Ei ole kuitenkaan päästänyt 2 viimeiseen otteluun maalia pelatessaan alivoimalla. Vielä tulee Kärpät ja Saku Mäenalanen, kiekko viivassa. Sean Heska tulittaa, Bäckström torjuu kiekon eteen. Siihen tulee Leskinen, kiekko on kuitenkin kulmassa, Karlsson.
Lumisade myöskin hieman tihenee Helsingissä, kun Kivihalme pyöräyttää laukauksen. Se jää matkan varrelle ja vielä tulee Saku Mäenalalle. Pelaa Leskiselle. Leskinen laukaa! Ja laukoo! Ja nyt on sitten sillä hilkulla, että ehtiikö summeri soittaa. Verkko pelätää, kun Ville Leskinen tinttaa. Ja Kärpät tekee tämän ottelun avausmaalin. Ja onko siinä sitten tarkistamista? Se oli nimittäin aivan sillä hilkulla, että onko tämä maali syntynyt nyt sitten peliajan puitteissa vai ehtikö summeri soittaa, mutta sitä varten täällä on videotarkistus, jota nyt aletaan suorittamaan. Ville Leskinen kumauttaa viivasta sellaisen laukauksen ja katsokaa minkälaisen maskin Niklas Lasu siinä ensin tekee. Ja sinne hanskakäden puolelle Leskinen painaa tuon laukauksen. Siinä on juuri liikkuva maski, se on Saku Mäenalainen, joka siihen tulee loistavasti. Ja Bäckström katsoo välittömästi sinne tuomaristoon, että oliko hyväksyttävä maali, ja sitä tässä nyt tarkistellaan. Videotarkistuksessa on tämän ottelun ensimmäinen osuma. Erinomainen työ kyllä Saku Mäenalaiselta tuohon maalin eteen. Ja sitten kapteenit. Lennart Petrell ja Lasse Kukkonen ovat siinä päätuomareiden edessä juttutuokiossa ja odottavat tuomioon. Timo Favoriin, Jari Suorsa siis tämän ottelun päätuomarit. Nyt kuunnellaan, mitä tuossa jäällä tapahtuu. Te kuulette sen summerin siellä taustalla, mutta tässä välissä kun odotetaan tuomio, mennään tästä haastatteluun. Niin, Miro Heiskanen, aika jännät paikat tällä hetkellä. Siellä tarkistellaan maalia ja miltä tuo tilanne näytti omiin silmiin? No kyllä mun mielestä summeri kerkes soida ennen kuin meni verkkoon. Et kyllä luulen, että hylätään tämä maali. Eikä tässä ollut yhtään IFK lisää tässä kommentissa? Ei ollut yhtään lisää. Hei, miten tuo ensimmäinen erä tämmöisessä spektaakkeliin keskellä, miltä peli maistui? No ihan hyvät maistuivat. Alku oli ehkä vähän tahmea, mutta sen jälkeen saatiin hyvin pelistäkin ja jatketaan vaan tuon kovan paineen antamista, niin tulee mesto. Niin ei sieltä nyt sitten lopulta maalia tullut, eli 0-0 merkeissä jatketaan toiseen erään. Joo, hyvä, että päästään 0-0 jatkoon ja seuraava maali meille, niin hyvä juttu. Ei, kerro vielä, pystyykö tuossa pelin aikana sulkemaan tätä huikeaa yleisöä vai tuleeko se myös välillä vähän kylmiä väreitä tuolla vaihtopenkillä? No kyllä se aika hyvin pystyy sulkemaan. Ehkä vaihtoehto, jos vähän välillä miettii, mutta kyllä aika hyvin pystyy sulkemaan sen. Yes, kiitos. Kiitos.
olla sitten ennen kaikkea tämä kolmikko Patrik Karlsson, Juhani Tyrväinen, Vili Sopanen oli todella vahva. On ollut viime peleissä muutenkin. Just meinasin sanoa, että on ollut koko kauden hyvä kenttä. Että Tyrväinen jatkaa siitä, mihin jäi viime kaudella. Ja tässä nähdään näitä tilanteita. Heidän vahvuus ilman muuta. Karlsson ja Tyrväinen voittaa noita kiekkoja, kaivaa. Ja sitten Sopanen, kenelle paikka tässä tulee, niin omaa poikkeukselliset taidot kuitenkin tuossa sitten, kun tullaan maalipaikoille. Tässä ei mene maaliin kuitenkaan, mutta niin sitten kun ne, mitä niitä tulee, niin yleensä Sopanen laittaa hyvällä prosentilla sisään. Joo, tää on just tää oli niin oikea valinta Sopaseville, että tulla tänne IFK:hon pelaa. Että okei, täällä paineet on kovat, mutta se, että sä oot kerran lähtenyt pelikanssille pois tuossa, noin pelannut hyvänsiä sanotaan viime ajat, ja sitten tuo Tyrväisen viereen, kun kanssa pelit kulki pari viime kautta, niin ilman muuta hyvä valinta, ja nyt se peli on lähtenyt niin kuin helpommin siitä kulkee eteenpäin. Ja muitakin paikkoja tällä kyseisellä kolmikolla avauserässä oli. Yksi rangaistus tuomittiin ensimmäiseen 20. Sen sai IFK tuossa loppupuolella ja sitä kautta Kärpille ylivoima. Ja Kärpät sai kiekon verkon perukoille, mutta aivan sitten karvon verran vähän liian myöhään. Mutta Miro Heiskanen tiesi haastattelussa kyllä heti, että ei se maali ollut. No joo, ei oltu kyllä varmoja täällä, että oliko se, mutta tästä tulee Ville Leskinen. Ei ole sattumaa, että se oli kaveri, kuka teki maali, koska oli ehkä näkyvin kärppäpelaaja kuitenkin tossa. Ja muutenkin sellainen seuraamisen arvoinen kaveri, että on pelannut kyllä loistavaa lätkää tällä kaudella ja paljon loukkaantumisia edellisvuosina, mutta on kyllä potentiaalinen jätkä breikkaamaan. Joo, ja tuo luisteluvoima on tosi kova, ja tässä muuten näkee hyvän takakulmasta toi Mäenlaisen liikkuva maski, plus sitten Osteeni pikkusen peittää tuolla omalla niin sanotulla korpollaan tuossa korkealla polvisella, peittää vähän Backstormin näkyvyyttä, niin ei nähnyt kiekon lähtöä. Ville Leskinen, piste per pelitahtia käytännössä mainittu loukkaantuminen. Ilman sitä voisi olla jopa ihan liiga pistepörsi kärkipaikoilla, niin hyvä hänen pistetahtinsa on ollut. Tässä kohtaa pienessä mahtavassa lumisateessa, kun tiistai-iltaa itsenäisyyspäivän aattoa viedään eteenpäin, niin Minna Korkala on erittäin mielenkiintoinen vieras. Täällä vietetään erätaukoa erittäin mieluisessa seurassa, nimittäin Sunrise Avenuen keulahahmon Samu Haaberin kanssa. Samu, sinut tunnetaan tietysti musiikin maailman tähtenä, mutta ehkä suuri yleisö ei tiedä sitä toista puolta, että sä oot kivenkova jääkiekko-analyytikko ja tietysti... Analyytikko ennen kaikkea. IFK-HC-fani. Lähes Ari Vallinin tasoinen analyytikko. Lähes, sille tasolle on vaikea päästä ilman mestaruuksia. Mut kerro vähän siitä puolesta. No siis lätkä on mulle semmonen niinku vapaa-ajan harrastus, jos vaikka lätkäpelaajat käy keikoilla musiikkikonserteissa, niin mä käyn sit lätkäpeleissä musiikin lomassa. Ja vaikka niinku just puhuttiin aikaisemmin, niin oltiin nyt kiertueella, niin katsotaan siinä ennen keikkoja jätkien kanssa kimpas pelejä ja saadaan vähän ajatuksia pois taas musiikista ja toimii niinku toisinpäin meillä. Eli ruutu-urheilu on kovassa käytössä? Ruutu on ihan kuumana koko kiertueen. Hienoa. Kuinka kova pelimies sä muuten itse olet? No mä olin aika paska, että kyllä mä pitkään pelasin ja mä olin niinku pukukopissa hyvä, mutta kyllä se on enemmän, mä tykkäsin niistä reissuista ja siitä yhteishengestä ja muusta. Et mä en oikein niinku oppinut koskaan sitä peliä ja siksi mä ehkä päätin siirtyä kitaran varten ja ihan hyvä niin. Loistava, hyvä valinta sekin. Kerro vähän tällä kaudella Selinin opeilla uudet tuulet. Minkälaista menestystä arvioit? Siitä on aika kauan, kun IFK on tuonut kannun kotiin. No joo, on siitä muutama vuosi, kun tietysti ihan normaalia onkin, mutta mun mielestä näyttää tosi hyvältä. Tietysti tänään nyt on vähän tämmönen luminen pipolätkä ilta, mutta mun mielestä niin kehitys on ollut ihan niin yllättävänkin nopeata tällä kaudella. Alkuhan oli mitä oli ja siellä on uusi valmennus ja puolet uusia jätkiä ja muuta, mutta nyt on ollut niin kuin, varsinkin himas ihan käsittämätön sukseen. Ja kyllä viimeiset 6-7 peliä vieraissakin, niin ei voi muuta kuin pitää peukkuja jäbille ja siitä vaan samaa rataa. Parempi, että mä en enempää kommentoi, koska Ari Vallin ottaa kiinni. Niin, te olette erittäin hyviä ystäviä Ari Vallinin kanssa, niin olet päässyt hänen kanssaan elämään muutamia mestaruusbileitä, niin nyt kun Arska ei enää pelaa, niin mitäs muita apuja Arskalla on? Nohan Arista kehittynyt ihan niin kuin maailmanluokan, ehkä jopa niin kuin vielä kovempi kuin kiekkoina niin kuin juontaja ja selostaja. Kyllä se niin kuin ruudusta saat katsoa pelejä, mutta kyllä niin kuin ennen kaikkea on hauska kuunnella, kun Vallini päästää one-linereita. Kyllä, juuri näin. Mitä sanot tästä tapahtumasta? Olet urallasi ja elämässäsi nähnyt yhtä sun toista, niin eikö tämä aika hieno olla tyylillä hoidettu? Tämä on kyllä nyt on niin kuin todella hienoa. Stadikalla vähän tuntuu, että jäätiin kauas pelistä ne kaksi talviklassikkoa ja tietysti se paikkakin on vähän pois keskustasta, mutta tosta nyt kaikki käveli keskustan baareista tänne ja kaikki on lähellä kaukaloa ja hieno keikka Halo Helsinki. Ehkä tämmöisen kuin parasta väliaikaviihdettä ikinä ja on kyllä makea meininki. Lunta sataa ja ei ole liian kylmä, niin... Sanos muuta. Tämä on ihan maailmanluokan meininki. Kiitos haastattelusta ja oikein hyvää itsenäisyyspäivän aattoa sinulle. Sitä samaa. Kiitokset.
Kiitoksia Minnalle ja Samu Haaberille. Arska, herää kysymys, että kuinka paljon olit maksanut Haaberille noinkin ylistävistä kommenteista? No aina pitää vähän kavereita pumpata. Sandra Säveni on yksi parhaita bändejä ikinä. Mutta niin kuin tuostakin kuultiin, niin erittäin kova kiekkomies on kyseessä. Ja aika paljon tulee aina viestejä sullekin, että täällä taas jossain Madridissa tai missä tahansa maailmaa, niin katsotaan pelejä. Joo, kyllä Samut tulee viesti aina kun ne pistää ruudun päälle ja mä oon siellä luureissa, niin kyllä tulee viesti tsemppiä. Okei, mä en niin IFK-peleissä aina, mutta aina kun Samu katsoo, kun se laittaa viesti. Ja se pitää kyllä Samulle sanoa, että oli mahtavaa, miten järjestelyt. Me käytiin KK-kanssa päätöskauden reissu, oltiin justiin Samu hoiti meille hyvät liput, oltiin Leipzigissä katsoa heidän keikkaansa ja miten ne rokkasivat siellä sen 8 hengen sisähallin. Niin ihan uskomatonta, että ei täällä niinku tajutakaan, kuinka iso bändi toi Sunrise Avenue toi Euroopassa on. Ja aivan mieletöntä musiikkia ja tykkään kyllä jätkistä ja bändistä ja Samusta. No niin, se tuli maksettua nyt sitten takaisin sinne. Maksetut mainokset ohi, kestän peli. Petteri Nokelainen, ennen kuin mennään toiseen erään IFK Kärpät ottelussa, niin todella tässä vastakkain kaksi ihan top-joukkuetta SM Liigasta. Kärpät ykkönen tällä hetkellä, IFK sijalla 4. Kokonaisuutena, kun katsotaan tuota liigan tämän hetken tilannetta, niin onhan pakka mielettömän mielenkiintoinen. Siellä on todella monta joukkuetta tällä hetkellä, jolla on täysin realistinen mahdollisuus Kanada maljaan mestaruuteen. On, ja sitten siellä kuitenkin vähän liikennettä ehkä siihen suuntaan, mihin on niinku odotettukin, niin tuossa loppuvaiheessa tulee. Tappara on tullut sieltä, IFK alkaa tulemaan siellä. Kyllä siellä on paljon hyviä, ja se mikä täytyy sanoa, niin peli on ollut nyt oikeasti viihdyttävää. Se, niitä, mitä paljon pumpattiin sitä nopeampaa peliä, mistä kaikki puhu, niin se on oikeasti ollut sitä. Ja se on niinku kiva katsoa, että siellä oikeasti pelataan nyt. Ja ne on ollut viihdyttävämpiä matseja tällä kaudella. Joo, kyllä ihan samaa mieltä, että jossain määrin on tullut se selkeä kaksivaiheisuus, että kumminkin otetaan se trappi ja lähdetään vähitään, me otetaan kiekkokontrolli. Se kiekko kumminkin on... Sitä ei saa, älä hukka, se on vallan väline tuossa pelissä kumminkin, ettei sä kannata roiskia ihan sinne tänne vaan. Kyllä se kannattaa välillä ottaa ihan haltuun ja ei mennä ihan päästä päätyyn, mutta kyllä selkeästi nopeinta, niin kuin nähtiin siinä ennen peliä klipissä. Älä tuu vielä väliin, kun mulla on kesken. Niin, kun nähtiin sen klipissä ennen peliä, eli Kärpäkin ajaa maalin taakse ja paineistaa vastustajia. Niin ei ennen semmoista patronut Kärpille, vaan otti trapin semmoisessa 50-50 vaiheessa. Samu Haaber tiesi, mistä puhui, kun nimesi äsken Ari Vallinin juontajaksi. Kyllähän nämäkin kapellimestari puikot helposti ottaa haltuunsa. Tässä Suomi 100 hengessä, kun mennään, ja IFK 120-vuotis hengessä ja lumisateessa, upeissa olosuhteissa. Pakko kysyä, te olette molemmat Suomen paidassa maailmanmestaruuden voittaneet. Noksu 2011 A-maajoukkuessa ja Arska 98 nuorten maajoukkuessa. Kuinka paljon juuri nyt tekisi mieli mennä tuonne pelaamaan? No kyllä teki, se ei voi väittää. Kyllä se on hieno pelata tuolla. Ja yleensäkin, sit kun varsinkin tullaan tähän, niin enemmän on pikkupoikaa taas niin kuin tavallaan kuin ulkokeli ja vähän lumisadetta, niin tulee ne ulkojaajat mieleen. Niin ja kun täällä Helsingissä olisi vielä noita normaali ulkojaita, niin kyllä mä ainakin pistin luistimet ja jalkaa ja pipon päähän ja hanska käteen ja menisin pelaaleen. Mut tekee mieli mennä, mutta kun ei tehdä itsestään pelleen, niin siksi ei tee mieli mennä. 0-0 lukemista, lähdetään toiseen erään ihan pian. Noksu, mitä odotat näkeväsi nyt? Ensimmäinen 20 on takana. Jos oli jotain jännitystä, niin viimeistään nyt se pitäisi varmaan pois olla. Joo, no kyllä tuossa varmaan puhutaan erätaululla just siitä, että pidetään simppelinä se homma. Koska siellä on vähän lunta jäällä, kiekko pomppii pikkasen. Se nähtiin jo tuossa erään aikana, ja molemmat rupesi pelaa enemmän pystyyn ja enemmän päätykiekkojen kautta. Mä veikkaan, että se jatkuu kyllä tuossa noin. Lähdetään odottamaan, mitä toinen 20 tuo tullessaan hienossa illassa pienten mainosten kautta takaisin tänne Helsingin Kaisaniemen upeisiin maisemiin.
ja tervetuloa jälleen takaisin lähetykseen. Hienossa pienessä lumisateessa aivan tuota pikaa Helsingin Kaisaniemessä jatketaan. Tässä katsaus muille liigapaikkakunnille, jossa toiset erät jo hyvin käynnissä. Ruutu Plus-palvelu tarjoaa tämän koko kattauksen teille. Ja täällä puolestaan juhlapaidat, tähän otteluun laitetut juhlapaidat. Ne ovat myöskin siirretty sivuun. IFK jatkaa toiseen erään punaisessa pelipaidassa. Kärppien paidan väri pysyy samana, mutta se on sitten tuo normiliigapaita, jolla myöskin Kärpät tähän otteluun toiseen erään tulee. Ville Leskinen tinttasi kiekon erän lopussa ylivoimalla maaliin. Summeri ehti vain soittaa. Peliaika oli loppunut, kun kiekko oli ylittänyt maaliviivan, joten 0-0 lukemista jatketaan. Niklas Bäckström IFK-maalilla avauserässä 8 torjuntaa. Veini Vehviläinen Kärppien maalilla avauserässä niin ikään 8 torjuntaa. Kärpät aloittaa toisen erän ylivoimalla. Minuutti 23 sekuntia Juhani Tyrväisen rangaistusta. Tähän ottelun toisen erän alkuun ja kyseessä siis ottelun ensimmäinen erikoistilanne. Ja tästä ensimmäinen aloitusvoitto ja toinen erä on Helsingissä käynnissä. Kärppien ylivoimaa lähtee rakentamaan Julius Junttila. Charles Beltrán. 6 ottelua ilman maalia on Charles Beltránkin pelannut. On silti liigan maalipörssin kärki paikalla. Kiekko pelataan viivaan, tulivoimaa löytyy, Koiviston laukaus. Bäckström torjuu kilpikäden puolelta, hyvä reaktio, torjunta. Junttila levittää vielä ja kiekko viivaan. Miika Koivisto, Julius Junttila. Ja siitä ylivoima jälleen kuntoon, Koiviston seuraava laukaus. Tulee maskin läpi, mutta erinomaisesti Bäckström siellä näkee, mutta nyt on paljon viivassa tilaa. Tosi paljon tilaa. Nyt on tässä ylivoimassa nyt oli Junttila ja Ruohoma oli toisinpäin kuin yleensä, että alkukaudestaan Junttila pelasi tuo vasemmalla puolella ja Ruohoma oikealla. Et oliko nyt vaan tuota testi mielessä vai oliko mennyt vahingossa paikat sekaisin, mutta että joo, Koivisto pääsee tuossa hyvin ampuun kyllä ja me saa ne maalille asti ne kudit, mutta Bäckström näkee siihen. Joo, ja Ville Varakas tekee hyvän työn. Hän ei päästä siihen Charles Beltrandia tuohon Bäckströmin näkökentän eteen, eli se oli myöskin Varakkaalta erinomaisesti pelattu jämäkästi maalin edusta. Joo, se pitää tuossa siinä vaiheessa, kun pelaaja on tulossa sinne hyökkäyspelaan, niin silloin siinä vaiheessa pakin pitää se ottaa pois. Sä et voi, jos kerrasen päässä tulee, sä et pystyy näin selkeä lähteä painiin sen kanssa sopia jää. Sean Heska pistää kiekon liikkeelle ja siitä lähtee seuraava yritys, mutta melkoisella hehtaarikanuunalla sitten Kivihalme puolestaan tulittaa ja vajaa 30 sekuntia rangaistusta jäljellä. Näin Sean Heska hakee vielä vauhdit ylivoimaan. Pieni jättö taustalle. Siitä tulee Leskinen. 19 ottelua, 19 tehopistettä. Piste per ottelu tahdilla. Ville Leskinen on tulittanut. Kiekko muuttaa suuntaa. Bäckström torjuu kulmaan. Sitten tulee Miro Heiskasen miehekäs taklaus, vaikka ikä on vasta 18 vuotta. Ja siitä tulee myöskin purkukiekko, joten löytyy taitoa, löytyy luistelua, löytyy myös näköjään kovuutta. Löytyy voimaa. Sitähän Viro on ottanut tuossa viime kesänä. Kyllä se kamppailussa näkyy selvästi tänä vuonna, että on paljon miehekkäämpi ja emäkämpi kamppailu. Samalla mennään tasaviisikoon. Juhani Tyrväinen on päässyt takaisin jäälle. Ja IFK kestää tuon ensimmäisen alivoiman. Heiskanen. Keskialueella Kärpät ottaa kiekon kontrolliin. Niemelä pistää pystyyn. Siitä Jasse Ikonen jatkaa päätyyn. Karvinen lähtee haastamaan sinne. Karvinen kuuluu myöskin näihin Ryminä-osaston pelaajiin. Mikä on sitten pelikunto. 10 viikkoa tosiaan Karvinen oli tosi toimista pois, mutta taklaa aika miehekkäästi. Myöskin siellä hyökkäysalueella kohteena on Miro Heiskanen. Heiskanen. Karvinen tulee vielä laidasta vastaan, pääsee kiekkoon hetkeksi. Sitten Mika Partanen. Keskialueelle jää tämä avaus. Jani Hakanpää. Hakanpää myöskin Lauri Marjamäen. Venäjän EHT-ryhmässä mukana puolustajana Hakanpää, joka on tällä kaudella pistänyt pakin tontilta myöskin tehopisteitä ja iskenyt maaleja. Jos ne olivat vähän kortilla tuossa viime kaudella, niin tällä kaudella Hakanpää on sitten ottanut tuossa erilaisen roolin. Kyllä, ja miten Hakanpää äsken haltsasi tilanteen tuo omissa. 2 IFK:n äijää siinä lähellä. Pystyy vaan heittämään vettä korvasta, pyrähtämään ympäri ja tekee hyvää avauksia, että pääsee tulla vaihtoon. Ja hienoa peliä Hakanpää tuon kaudella. Anttilan laukaus nousee IFK:n puolustuksesta yli. Salmela. Junttila katkaisee maalin taustalla. Junttila on jo Kärppien ykköskentästä tullut jäälle. Muuten siellä on vielä myöskin neloskentän miehiä. Ja Junttila kamppailee 3 punapaitaa vastaan. Mäkelä. Heiskanen tulee siihen puolustajan iholle. Pakkikollega jää laitaan. Kärpät pitää kuitenkin nyt pitkää myllytystä ja se on saanut hyvän startin tähän toiseen erään. Kun pääsi aloittamaan ylivoimalla. Junttila
Juntilan taustalla ja saa kiekon takaisin. Edelleen Juntila. Pyöräyttää. Jerry Ahtola yrittää saada Juntilan kiinni, mutta nyt on sitten show päällä. Ja Juntila edelleen hakee syöttölinjaa. Sean Heska tarjoaa itseään viivalta. Juntila kääntää. Kiekko pysyy edelleen Kärppien hallussa ja nyt alkaa kyllä sitten happo. IFK neloskentällä painaa. Siitä lähtee Heskan laukaus, mutta tämä blokkaa Lennart Petrell. Juntila. Ruohomaa ja koko ajan tulee tuoretta jalkaa Kärppien vaihtopenkiltä. Saku Mäenalanen pelaa keskustaan. Siinä on paikka, mutta Kivihalme ei saa aseteltua. Ruohomaa kyllä vielä kiekon päätyyn. Ja tässä tullaan nyt siihen paikkaan, mikä on Kärppien etu. Tuonne hyökkäyspäähän on lyhyt vaihtomatka. Ja sen se on pystynyt hyödyntämään, kunnes Juha-Pekka Haataja pääsee. Lasu ajaa miehen välittömästi kiinni, mutta Haataja punnertaa päätyyn ja lähtee sitten taklaamaan. Siinä oli todella vahva pätkä Kärpillä. Siinä oli jo kolmatta ketjua Kärpillä pyörimässä siinä vaiheessa, kun IFK:lla sama ketju puolusti siellä. Tuossa oli Haatajalta erittäin hieno työ. Ottaa kaksi Kärppä jätkää niskaan, pistää sen kiekon väkisin tuonne päätyyn ja auttaa kavereita vaihtoon tuolta. Niklas Bäckström heittää kiekon sinne laidalle. IFK pyrkii paineen alta pois. Siinä kuitenkin Jasse Ikonen tulee kovaa päälle. Junnila. IFK pyörähtää IFK maalin kulmalla ja siinä on Junnila jälleen. Junnila, joka sai tuossa juuri 600 liigaottelua täyteen, joten kuuluu tähän, voisiko sanoa, jo todella kokeneeseen liigapelaajien osastoon. Niemelä. Niemelä tulee hyökkäys päätyä kohti ja puskee kuin juna sinne loppuun asti. Salmi puolustaa. Edelleen Niemelä ei pääse kuitenkaan kiekkoon. IFK ei ole tähän toisen erän alkuun saanut oikein vielä hyökkäyspelin juonesta kiinni. Tämä on ollut vahva vyörytys Kärpiltä. On päässyt karvaan tuonne tosi nälkäisesti, sitten vielä toi, että pääsee vaihtamaan hyökkäyspelin. Mutta sitten on Vili Sopasen paikka, kun kiekko elää siinä. Sopanen kääntää, mutta Vehviläinen torjuntaan. Varakas. Varakas lähtee haastamaan, pelaa vielä maali kolmalle, ja siinä on aivan avon paikka, mutta ei onnistu. Samanlainen oli Sopasella kuin ekassa erässä. Vili Sopanen tuhlaa tämän tonttinsa. Sopaselle on tänään tarjottu nyt jo pariin otteeseen kyllä sellaista paikkaa, mistä pitäisi kiekkoa nakuttaa pönttöön. Joo, en tiedä mikä, pääsikö siihen joku väliin täältä kuvakulmasta, on tosi paha sanoa, mutta että hieno varkaalta rohkea peli, vei kärkimiehensä vipuun ja sitten vielä katteli takatolpalle Sopaselle paikkaa. Juhani Tyrväinen pistää taklauksen päädyssä loppuun asti. Heiskanen. Juntila antaa syvältä paineen. Jääskä kohti keskialuetta. Ruohomaa katkaisee. Sitten tulee Salmela. Salmela, joka ei vielä maalia tällä kaudella ole pystynyt tekemään. Ei tee tästäkään. Juntila. Kääntää keskialueelta. Siitä kiekko IFK päätyy ja ristikulmaan. Salmela. Ruohomaa antaa paineen. Salmela pelaa tilanteen hyvin. Heiskanen hieman vaikeuksissa. Charles Beltran, ranskalaisen kääntö, yrittää siihen maalin eteen. Siitä tulee Saku Mäenalanen, myöskin alle 20 maailman mestareita. Koivisto ja kiekko on keskialueella. 7. minuutti ottelun toisesta erästä on käynnissä. Kiekko on siinä IFK:n puolustusalueella. Siniviivan tuntumassa kova vääntö. Sieltä kiekko peliin. Mäkelä antaa levityksen puolustukseen. Näin lähtee Kärpät. Koivisto, Mäkelä, tähän pääsee IFK ja Jääskä, Salmela pudottaa, Heiskanen, Nykop. Nykop ei kunnolla kiekkoon pääse ja Kärpät ottaa, Nykop jatkaa hyvällä liikkeellä, sitten syöttö pystyy. Niklas Lasu, tulee Salmi, mailaa siellä kainalossa, ruotsalainen laitaan, Kärpät kaivaa kiekon, Heska, Heska laukaus, epäonnistuu, Osteen blokkaa, Heska, levitys ja komea maali, Ville Leskinen avaa. Helsingissä ja tämä maali hyväksytään. Leskinen vie Kärpät 1-0 johtoon. Ja oli kyllä komea pakin Sean Heskan levitys. Oli, käytti siinä tahallaan Osteenin jaloissa kiekkoa ja Osteenin nähnyt missä kiekkoa. Tässä näin tämä veto epäonnistuu. Sitten lähtee nostaa ja aivan. Mut hienosti Leskinen hakee ton paikan. Lähtee hakemaan tonne, ei lähde maalia kohti, vaan näkee, että siinä on paikka nyt. Paikka syötölle peruuttaa tonne, niin Backströmillä mitään mahdollisuutta tuossa enää liukua mukaan sinne. Se on Ville Leskiselle tämän kauden 11 maali. 20 tehopistettä, 20 ottelua ja sitä kelpaa tuulettaa. Tässä välissä mennään liigan mainoskatkolle. Siinä, mutta miten tästä IFK jatkaa? Ei, kiekot vaan syvää ja saadaan se mylly tonne päätyy, nyt pyörittiin vähän omissa.
sieltä tuli sit siitä, mitä tilattiin, että nöyremmin vaan tuonne toiseen päähän. Kerrossa, kun sulla ei ole naamassa tollaisia kasvomaalauksia, onko se ihan tietoinen valinta vai onko sitä ylipäätään muille apua? No en mä tiedä, en mä itse käytä, mutta ehkä se on hieno näköinen aina. Onko tota niin kylmä keli, mutta onko tuolla pulloissa ihan normaalisti urheilujuomaa vai onko siellä kuumaa mehua? Ihan perus mehu toinen, ettei mitään spesiaali. Kyllä sieltä varmaan lämmintäkin saa. Jees, tsemppiä. Kiitos. Jos siellä on ihan perus vettä, niin tässä ei ainakaan rillit selostamassa mene huurulta alaa sen verran, nimittäin kyllä lasolin tuoksua täällä ympärillä. Joo, se naistii kyllä, se pysyy tuo meidän monitorikin ihan kirkkaana täällä. Kärpät johtaa Helsingissä 1-0. Ville Leskinen maalintekijänä ajassa 27-13, kauden 11 maali. Sean Heska ja Saku Määnalanen saavat osumaan syöttöpisteen. Mutta kyllähän tuo jatkoo siitä, miten tämä toka erä on alkanut. Että Kärpät on pannut päälle, saanut hyökkäyspäähän tuonne syvälle kiekon. On päässyt vaihtamaan tuoretta äijä, pitänyt pitkiä hyökkäyksiä, niin tulos on tossa sitten. Ja lisää on tulossa, kun Sean Heska toimittaa seuraavan syötön. Tällä kertaa Karviselle, mutta ala jatkamaan. Heska on jo puolustuspäädyssä, nyt tulee Nyko vahvasti päälle. Siitä kääntää jälleen Kärpät. Kärpät voittaa nämä kaksin kappalot omassa päässä, tekee viisitä ratkaisuja kiekon kanssa. IFK kyllä yrittää karvata, mutta Kärpät tulee alta pois ja pikku chippe eteenpäin toisille ja alueelta pois. Paine alta pois. Salmela antaa pystyyn. Malinen on jatkamassa. Heska ottaa vastaan. Malinen, Salmela. IFK pelaajia paitsi on asemissa. Vehviläinen pysäyttää ja Kärpät saa rauhassa rakentaa oman hyökkäyksensä. Heska. Sitten kova syöttö pystyyn, Anttilan mailasta päätyyn. O'Connor puolustaa, IFK:lle kiekko. Erik Torell ei pääse laidassa kuitenkaan pelivälineeseen. Ja tästä tulee lopulta pitkä. Ja aloitus tuodaan IFK-puolustusalueelle, kun 9 minuuttia ottelun toisesta erästä on käynnissä. Ville Leskinen jatkaa myös mukavasti 4 ottelun piste putkessa tämän illan jälkeen. Nyt 4 viimeisessä ottelussa tehot 3+3. Ja 4 ottelun pisteputkessa on myöskin Saku Määnalainen, joten edelleen ne puheet siitä. Tämä kenttä, Lasu, Määnalainen, Leskinen. Se on tällä hetkellä Kärppien kuumin kentälle. Se on tosi kuuma. Toi kaksikko, mikä laidalla painaa, viilettää, menee kuin 1000 ja 100. Ja siinä on pakeilla kiire, kun toi kaksikko karvaa. Näin sitten Kivihalme. Oi, kun oli hieno harha. Erik Torell tulee kutittelemaan, mutta kutitteluksi jää. Siitä vielä syöttö pystyy. Jaspeldran kääntää rystylle, ei pääse kunnon laukaukseen. Junttila hallitsee kiekon alakertaan. Selkeästi nyt kiekollinen kontrolli ja pelin hallinta, se on Kärpillä. Se on ollut tämän 9 minuuttia. Sitten lähtee karvaamaan Patrick Karlsson päädystä. Karlsson ja Lasu. Molemmat joukkuekavereita, ruotsalaishyökkääjät, pelasivat 2 edelliskautta Frölundassa. Samassa joukkueessa, jotka tuntevat hyvin toisensa. Euroopan mestareita ja Ruotsin mestareita. Kyllä. Näin tulee Junttila. Siitä pikku heitto laidalle. Kiekko laitaan, sitten Karlsson. Kamppailee Beltranin kanssa tilanteessa. Ruotsalainen tämän kaksikamppailun voittaa Ranskan-Ruotsin maaottelun. Hakanpää. Hakanpää, jonka liigaura aikoinaan alkoi Espoon Bluesista. Pohjois-Amerikassakin käynyt isokokoinen puolustaja ja Ari Valli haluaa nyt varmasti Hakanpäästä ottaa sitten sulahattu. No kyllä, opetin siinä muutamat Blues ja muutamat kikat ja tässä nyt on tuotu sitten menossa olympiakonetta kohta. On se kova seppä. Puhun nimittäin Hakanpäästä. Ymmärsin kyllä. Vähitellen Helsingissä ottelu on puolivälissä ja Ville Leskisen maalilla Kärpät johtaa nyt 1-0. Kärpät on kaatanut IFK:n tällä kaudella 2 kertaa Oulussa. Viimeisin marraskuun kamppailu, toki vasta voittomaalikilpailun jälkeen. Ja tuo Oulun kamppailu, se tappio on IFK:n edellinen tappio. IFK on voittanut 6 viimeisintä otteluaan. Ja puolustaa tänään myöskin tuota huimaa kotiotteluiden voittoputkea. 11 perättäistä kotivoittoa. Yli 10 viikkoa sitten IFK on viimeksi Helsingissä hävinnyt. Näin tulee sitten Lennart Petrell. Mäkelä blokkaa tämän laukauksen. Hakanpää selvittää puolustuksessa ja lähtee levityksellä. Leskinen maalintekijä haastaa. Salmela puolustaa. Kiekko päädyssä. Kaski. Kärpät pääsee katkoon hyökkäysalueella.
Näin sitten epäonnistuu Jasse Ikosen siirtoyritys. Nykop, Salmela, Nykop. Pelaa kiekon Osteenille, Osteen paineen alla. Siinä tulee Jyri Junnila erinomaisesti ja sitten maalin eteen. Siinä on Ikonen, siinä on Karvinen. Bäckström kestää. Eikä hirveästi kyllä ollut IFK-pakella aikaa tuossa. Kolme IFK-kaveria pallotteli, mutta samaan aikaan kolme tuli Kärppien kaveria päälle. Ei lopettanut sitä karvausta tosi lähekkään ja sai riistettyä lopulta kiekko. Tässä välissä liigamainoskatko ja kohta jatketaan. Tervetuloa hetkeksi viettämään taukoa tänne katsomon puolelle. Kenet, minkälainen tunnelma täällä on ollut? Täällä on aivan loistava tunnelma. Yleisö on lähellä kenttää ja hieno fiilis, hieno fiilis. IFK-maalit vaan puuttuvat. Sanois muuta. Teillä on harvinainen tilanne teidän perheessä. Teitä löytyy IFK-kannattajia neljässä sukupolvessa, mikä on todella hienoa. Kerro vähän, minkälaista ikähaarukkaa siinä on. No, nuorin on 1,5-vuotias ja vanhin 82. Eli siinä on mun isä, mun poika ja hänen tyttärensä Seela. Ja minä siinä välissä. Ja teillä on hieno tilanne siinäkin mielessä, että teillä on teidän mökillä niin ihan oma petoluola. Kyllä, tuolla Lohjanjärvellä niin kesämökki niin vuonna 2004 sai viralliseksi nimeksi petoluolan. Eli oikeasti olemassa ja siellä on huvimaja, joka on komeasti sisustettu IFK:n rekvisiitalla. Mites nyt on, joko siellä on projekti Helsinki Garden käsillä? No ei, kyllä aina jotain pientä. Viime kesänä tuli semmoinen hieno IFK-kello sinne ja aina jotain pientä vähän rakennetaan, että se on hieno paikka. Viihdytään siellä. En epäile yhtään. Kiitos haastattelusta ja hienoa iltaa. Kiitos. Yleisö viihtyy ja viihtyy myöskin mukavasti katsomoissa sulassa sovussa. Se on hieno asia. Kärpät johtaa 1-0. 11 minuuttia on kohta pelattu ottelun toista erää. Ville Leskinen Kärppien maalin tekijänä. Keskialueelta ollaan valmiita itselle jatkamaan. Kyllähän Ari Valliin tämä ottelu toinen erä. Kuten tässä on monta kertaa sanottu, niin kyllä Kärpät on selvästi pystynyt tiivistämään, iskenyt vähän syvempää karvausta päälle. Ja IFK on ollut vaikeuksissa tämä toisen erän ensimmäisen kympin. On näin ollut kyllä. Että. Ja sitten IFK on muutamat kiekot saanut keskeltä hyvin tuonne päätöön ja saanut karvauksen päälle. Mutta tällä hetkellä Kivihalme, Hakanpää, kumppanit pelaa niin hyvää kiekollista peliä. Ne on puolustettua Niemelät ja Kukkoset ja Koivistot ja loput. Että ei siellä niinku... Ne ei pääse kiinni pakkeihin. Miska Humaloja antaa lätyn. Siinä on Sailion paikka. Tämä ohjaus menee ohi maalista. Salmi. Sami Anttila pelaa viivaan. Mikko Niemelä laukoo. Bäckström torjuu ja saa vielä kiekon hanskaansa. Kyllä Kärpät paineistaa kovin ja saa laadukkaampia syöttöjä tällä hetkellä kuin IFK niin toisilleen. Ja siitä nämä tilanteet tulee sitten. Kyllä IFK:kin puolustaa tuossa keskustaa. Nyt on heikko hetki vähän IFK:lla hyökkäyksellisesti, mutta puolustava keskustaa. Ja tässä ei ihan kerkeä toi Humalojen lätty laskee tuon Sailion lappaan. Taitaa vähän tuon polkkeeseen osua siitä ohitse, mutta laadukasta on peli tällä hetkellä Kärpillä. Miro Heiskasen levitys. Nyt haparoi sitten IFK vähän omalla alueella ja jälleen lähtee Kärpät omista liikkeelle. Hakanpää levittää. Kivihalme. Tämä hyökkäys katkeamassa keskialueelle. Siitä kuitenkin vielä pystyy Ruohomaa pelaamaan omaa puolustukseen. Ruohomaa haastaa, ohittaa Sopasen. Kiekko on päädyssä. Varakas. Charles Bertrand tulee päälle. Sitten Heiskanen. Ei ole tänään Heiskaseltakaan vielä nähty sellaisia liigassa. Normiotteluissa tavanomaisia. Isoja nousuja, kun kiekko tulee takalaudasta ja Charles Bertrand katkaisee kuuden ottelun kuivan kautensa. Kiekko tulee maalin kulmalle ja Bertrand pistää Kärpät 2-0 johtoon.
että IFK ei pääse semmoisia hyökkäyksiä ne tekee. Tuossakin hukkaavat taas kiekkoa tuonne heillä hallussa ja hukkaavat kiekkoa. Kärpät kääntää nopeita ja heti maalia kohti. Ja sieltä sitten päätölankesta poppaa tuo kiekko, mitä Petrinen pistää sisään. Että vähän onnekas se tulee siitä, mutta hyvää työtä Kärpiltä. Koko ajan maalia kohti ja saavat riistoa aikaiseksi IFK-päädössä. Jani Hakanpään laukaus. Vili Sopanen ei ehdi peitolle. 12.07 pelattu ottelun. Kyllä pienestä toista erää, ja se on Charles Beltrandin kauden 17 maali. Ja IFK ottaa tähän väliin aikalisä. No ihan hyvä vähän kerätä joukkoa. Kyllä tämä on ollut selkeästi Kärppien erä. Varsinkin just tuo, että he pääsevät tuonne iholle, tuonne IFK-päädyssä karvaaleen kiekkoja. Niissä IFK ei tarpeeksi nyt kärsivällinen ja tarpeeksi huolellinen, että kiekko pitäisi saada pois omalta alueelta. Ja puolustaa viisasta ja heikko hetki nyt pois. Että nyt toi, no, vaikka ei nyt hyökkäyspeleen saisikaan kuntoon, niin näe, että omalla alueella menetellään kiekkoa, niin tätä ei nyt kannata Kärppien vastaan kyllä tehdä. He on kumminkin tehnyt eniten maaleja liigassa, tainnut päästää vähiten maaleja liigassa. Eli siellä on niinku tulivoimaa kumminkin, niin ei kannata hukata kiekkoa tuossa. 27-13, Ville Leskinen vei Kärpät johtoon Sean Heskan ja Saku Määnälläsen syötöstä. Ja 32-07, Charles Beltran 2-0, Jani Hakanpää ja Teemu Kivihalmen maalin syöttäjät. Ari-Pekka Selin ottaa aikalisän ja siitä jatketaan. Reilu 7 minuuttia ottelun toista erää pelaamatta. Pystyykö IFK ilmoittautumaan Kaisaniemessä Helsingissä peliin mukaan? Siitä ensimmäinen siirto päätyy. Mika Partanen. Kolme jätkää karvaamassa heti tosi. Tää varmaan on se lääke, mitä Atu tuonne yrittää. Kärpät kääntää tämän paineen alta. Mäenalanen. Kiekko laitaan Miika Koiviston syötöstä. Sitten ajaa kaskin tilanteen loppuun asti. Jerry Ahtola. Ahtola. Hyvin antaa siihen maalintekijä Leskinen paineen. Ahtola selvittää. IFK kääntää. Jota laidasta hyvin tilaa. Siitä tulee Jääskä alueelle sisään. Jääskä yrittää omaa ratkaisua. Kärppien puolustus peittää. Lasse Kukkonen puolustaa kulmaan. Salmi kurkottaa. IFK:lla kuitenkin vaihto kesken. Ja sitten kovalla syötöllä pystyyn. Ja siitä haetaan sitten jo Jasse Ikosta. Ja Kärpät kiekon hakee hyökkäysalueella. Junnila. Peli viivan kautta. Siinä on taklauspaikka. Tämän IFK hyödyntää. Ja se on jälleen Lennart Petrelli, joka taklaa. Lopulta kuitenkin pitkä kiekko ja Kärpät saa hyökkäyspäähän aloituksen. Siinä Ahtola Jerry pelasi omassa päässä tosi hyvin kiekkoa, ei hukannut sitä mihinkään. Enemmän olisi toivonut ehkä IFK:ta apua. Siinä oli hirveä kiire lähteä hyökkäämään, mutta kiekko ei ollut kunnolla kumminkaan halussa eikä pystynyt Ahtolasta eteenpäin pistämään. Niin siinä vähän karkaili muut. Ahtola pelasi tilanteen hyvin. Sai IFK taas toiseen päähän, mutta Kärpät kyllä kääntää nopeita ja on nälkäisiä tällä hetkellä luistimen kanssa. Aloitus IFK:n puolustusalueelta. Miska Humalojan aloitusvoitto. Anttila kiekossa hetkeen, se pelataan Niemelälle. Niemelä kääntää selän takaa Kivihalmen laukoon. Kiekko jää siihen pelaajamassaan, Humaloja. Mennään vähän sellaista sylivalssia jo siinä hetken aikaa. Molemmat pelaajat jään pintaan. IFK yrittää omalta alueelta pois, mutta niin vain Humaloja jälleen kiekko. Sailio ei pääse laukomaan. Sailio edelleen kiekossa. Tarjoaa siihen Anttilalle. Anttila lähtee pyörittämään omaa klinikkaansa kulmaa. Sailio. Humaloja ja edelleen IFK:lla kyllä vaikeuksia. Koko ajan Kärpät saa sen hyökkäyspelin. Oli ketju mikä tahansa tuon IFK päätyy. Joo, tää pitää vaan IFK pelata pois tää Kärppien paine, että kurkaa vaan kiekko, noin pitkäkään kiekot, ne ei välttämättä ihan huono, saada peliä vähän poikki ja saada katkoja aikaiseksi. Keskialueelle haastaa Jarkko Malinen, Mäkelä hoitaa. Ja näin kääntää Kärpät, nyt on Junttila menossa, mutta tällä kertaa tulee sitten Ryan O'Connorilta hyvä katko. Kiekkokontrolli on kuitenkin Kärpillä. Heiskanen. O'Connor. Nosto laidalta, se jää vajaaksi ja siitä kääntää jälleen Ruohomaa. Sen jälkeen IFK ja Erik Torell. Charles Beltran pelaa hyvin alakertaan, Kärppien toisen maalin tekijä. Sitten tulee Erik Torell maalin taustalta. Okei, syötön laitaan, Beltran jatkaa eteenpäin, Junttila.
Erinomaisesti jälleen pelaa Ryan O'Connor tilanteen. Joo, meidän saada Junttila siinä hyvin kiekon mukaan kiekalle. Ei ollut 2-1 siitä tilanteesta. Nyt näkee vähän kiekon radasta, että alkaa tuota lunta olla jonkun verran jäällä. Eli edelleenkin lapsuusvuosien ulko-olosuhteet alkaa tässä näytellä jonkinlaista roolia. Soponen, Carlson, laukaus! Veviläinen torjuu eteen, kiekko on vielä pelattavissa, rangaistus on tulossa. Se on tulossa Kärpille, joten nyt IFK:lle avautuu sitten saumaa päästä peliin mukaan. Varakas lähtee paineen alta pois, kiekko viivaan, Tyrväinen pelaa Salmelalle. Salmela laukoo ja läpi ei mene, Veini Veviläinen torjuu. Joo, hieno tuoda, ei ollut mitään mahtua, tuolla löytää reikää Salmelalle kyllä, mutta ampua kannattaa. Petteri Nokelainen, tämä ottelun toinen erä, se on ollut lähes yhtä päätyä. Vili Sopasella oli loistava paikka, mutta muutoin IFK on ollut isoissa ongelmissa. Nyt pientä reagointia äsken nähtiin, kun Kärpät lähti omalta alueelta IFK:n reagointia ja sitä kautta lopulta myöskin pääsevät pian ylivoimalle. Joo, Kärpät pääsi niin hyvin sisään tuolla ylivoimalla tuohon heti erän alkuun, että se oikeastaan jatkuu koko tuo eräajan tähän saakka. Mutta se ongelma, mikä IFK on selvästi, että ne kerrat, kun saadaan kiekko syvälle, Kärpät tulee pelin puolelta ulos koko aika ja pystyy kääntämään, oikeastaan ne minimoi sen ajan omissa koko aika. Ja se on toiminut tähän saakka, mutta tuossa viimeisessä tilanteessa nähtiin, että IFK otti sitä pelin puolta kiinni ja se niiden pitää tukkia ihan ehdottomasti, jos se meinaa saada. Myöskin Kärpät menettelee niitä kiekkoja. Ja nyt tietenkin 4,5 minuuttia erää jäljellä. Täällä yleisö hurmio, IFK ensimmäinen ylivoima. Nyt on heillä paikka tulla mukaan. On ja tärkeä maali seuraava. IFK tarvii ton seuraava maali, että saa tämä yleisö, saa itsensä tähän peliin tavallaan niin kuin taas sisään ja hurmoksen päälle. Tää on ollut Kärppien erä selvästi. 15:21 pelattu, kun Niklas Lasu istuu jäähypenkille. Yli 400 Ruotsin pääsarjaottelua Frölundan riveissä, mutta tässä on IFK:n ensimmäinen ylivoima. Ja maukas sauma pistää johtaa 2-0. Siitä kiekko Ryan O'Connorille. Puolustaja siirtää päätyyn. Malinen, Nykop. Kärpät iskee välittömästi kahden paineen kulmaan. IFK liikuttaa toiselle puolelle, hieman tulee eteen. Siinä on purkumahdollisuus, mutta O'Connor painaa kiekon. Ja se tulee aina Veini Vehviläiselle asti, mutta Vehviläinen on maalillaan hereillä. Ja sitten tulee alivoimalla Kärpät. Junttila pelaa loistavan paikan! Ja Mikael Ruoma painaa alivoimalla Kärpät 3-0 johtoon! Kyllä toi kaksikko, kun se alivoimaa pelaa, siinä pitää olla koko ajan hereillä. Junttila liikan nopeampia jätkiä sitä siihen Ruohomaan vielä mukaan, joka pystyy ampumaan erittäin hyvin, pystyy myös jakamaan kiekkoon, niin tosi vaarallinen kaksikko tossa. Kun saavat tosta poikki, vaikka siellä kaksi pakkia IFK:lla on, siellä Kaski ja O'Connor, niin silti jäävät jälkeen. Ja kyllähän toi passi on upea, mutta on kyllä toi laukaisu Ruohomalta, niin on kyllä tosi maaginen. Siihen katkeaa Pistepörssin ykkösen Julius Junttilan 4-ottelun pisteetön putki. Mikael Ruohomaa puolestaan painaa kauden 10. maalinsa, 25 tehopistettä kasassa ja Kärpät johtaa 3-0. Ja siinä tuli kyllä nyt sitten kylmää vettä, kylmää lunta ja kaikki muutkin töhnät IFK niskaan. Joo, tuo oli nyt pahin mahdollinen, mitä voi tapahtua. Tuossa ei sano oikein omaa ylivoimaa pyöriä ja vähän yli yritti pitää kiekkoa tuossa alueella ja ajavat ohitteen ja sitten lähti tämä 2-1 ja kaksi nopeita jätkää lähti 2-1, ei kerinyt mennä IFK-pelat mukaan siihen. Samalla tapahtuu sitten jo tässä katsoman osassa pientä harvennusta, kun siellä todetaan, että jaa, se on aika oiva saama lähteä tässä vaiheessa Klögille. IFK pyörittää ylivoimaa. Ja kiekko Erik Thorellin kautta viivaan, Heiskanen levittää. Sopasen laukaus, se ei lähde täydellä painolla ja putoaa sinne Vehviläisen hanskaan. Ja tästä pelikatko. Ja siellä Maskiakin on maalin edustalla, mutta Sopasen laukaus epäonnistuu totaalisesti. Joo, se pyörähtää sitten lapan päältä puoliksi ja lähtee siitä sitten. Sitten tuommoinen kaaripallo, mikä on Vehviläisen kohtalaisen helppo napata. Veini Vehviläiselle tuo viime kausi oli todella vaikea. Kypistä mies siirtyi kesken kauden Vaasan Sporttiin. Debytoi
Sportmaalilla sitten tammikuussa ja lopulta viime kaudella pelasi yhteensä liigassa 18 ottelua Jypissä ja Sportissa. Muistakaa myös toisella erätauolla maajoukkueen päävalmentaja Lauri Marjamäki mukana lähetyksessä. Vili Sopanen, IFK:lla 50 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Kulmapainin kautta mennään tilanteeseen. IFK saa kiekon, Juhani Tyrväinen. Sopanen, viivaan, Heiskanen, Turell. Turell kääntää maalin eteen ja sitten yrittää siitä tuttuun tyyliin. Patrick Karlsson kääntää selän takaa takatolpille, mutta Kärppien puolustus lukee tuon tilanteen. Joo, se oli varmasti katsottu nauhalta, että tota nyt IFK oli varmaan viime peleissä tehnyt ja onnistunutkin siinä, mutta nyt se pelattiin pois pakin toimesta. Vielä parikymmentä sekuntia ylivoimaa, kun Juhani Tyrväinen tuo kiekon ylös. Miro Heiskanen on viivalla, Heiskanen laukoo ranteella seinille. Siitä Kärpät kiekkoa laitaan. Heiskanen ei pysty pitämään alueella. Juhani Tyrväinen hakee vauhdit ja vajaa 10 sekuntia Niklas Lasun rangaistusta jäljellä. Kärpät on onnistunut alivoimalla maalin teossa. Sopanen ja Veeviläinen ottaa kiekon ja Lasu on saman tien jäällä, joten niin se vain meni. Tämä erikoistilanne, Kärpät hyödynsi alivoimalla ja Kärpät teki tämän kauden ensimmäisen alivoimamaalin. Kärppien alivoima on ollut äärettömän hyvää. Se on liigan paras alivoimajoukkue. Vain 9 kertaa antautunut alivoimalla, mutta tekee nyt sitten tässä kauden ensimmäisen alivoimamaalin. Aika yllätys mulle kumminkin tommosia alivoimapelaajia siellä. Voin Ari sanoa, että sinut on aika helppo yllättää. 2,5 minuuttia ottelun toista erää jäljellä. Kärpät on 3-0 johdossa. Se on lyönyt 3 kertaa toisen erän aikana kiekon IFK maaliin. Ville Leskinen, Charles Beltran ja Mikael Ruohomaa maalin tekijöinä. Nyt hakee Tomas Nyko paikkaa ja pääsee siihen keskustaan, mutta laukaus menee seinille. Kärpät kiekossa, Kivihalme. Yksi syöttöpiste Kivihalmeen tilillä tänään. 2 edellisottelua puolustaja on siis ollut sivussa, mutta tänään paluu on sujunut mukavissa merkeissä myöskin pisteiden valossa. Ryan O'Connor liikuttaa kiekon paineen alta pois. Salmela lyö päätyyn. Veini Vehviläinen pysäyttää. Avaus jää laitaan, haata ja yrittää vielä kääntöä. Ja se nousee lopulta yläilmoihin. 1.43. Toista erää jäljellä. Kärpät johtaa 3-0. Kärpät on napsinut pisteitä 11 viimeisestä ottelusta. Viime lauantaina katkesi huima 13 kotivoiton putki, kun Ässät nappasi Raksilasta lopulta voittomaalikilpailun jälkeen 2 pistettä. Aloitus Kärppien puolustusalueelta. Malinen. Malisen aloitusvoitto tulee taustalle. Siitä lähtee vauhtiin Ryan O'Connor. Puolustajan kääntö tulee läpi. Salmi, laukaus. Tämä blokkaa erinomaisesti Niklas Lasu, mutta IFK pitää kiekon. O'Connor lyö päätyyn. Miika Koivisto on siellä ilman mailaa. Koivisto lähtee siihen omaan puolustuksen keskustaan ja lähtee hakemaan sitä mailaa rohkeasti. Koivisto nyt mailassa kiinni ja Kärpät purkaa pitkänä päätyyn. Aloitus oululaisten puolustusalueelle. Siinä Miika Koivisto. Liigan pakkien pistepörssin kakkonen ennen tätä iltaa. KK on Jake Newton. Puolustajien piste ykkönen tällä hetkellä, mutta Koivisto on ollut todella kova myöskin. 27-vuotias Vaasan Sportin kasvatti. Säväytti viime kaudella läpimurtonsa Mikkelin Jukureissa. Ja palkittiin myöskin viime kauden päätteeksi tuolla Pekka Rautakallion palkinnolla, eli liigan parhaana puolustajana. Näin lähtee Kärpät. Aloitusvoiton jälkeen Saku Mäenalanen kelaa päätyyn. Varakas puolustaa. Mäenalanen kahden pelaajan mankelissa. Heiskanen, Karlsson. Yli pelaa Leskinen keskialueelle ja samalla pyörähtää erän viimeinen minuutti käyntiin. Kiekko IFK päädyssä. Näin paineen alta hieman horjuen Varakas jäänpintaan. Kiekon ottaa Ville Leskinen. Pelaa päätyyn. Kumaloja ottaa taklauksen vastaan.
Juhani Tyrväinen kamppailee kiekosta. Kova vääntö käydään. Sailio. Sailio kääntää siihen keskustaan. Heiskanen peittää. IFK pyrkii vielä pois omalta alueelta, mutta vaikeuksia on. Kivihalme. Kivihalme hakee vielä yhteen hyökkäykseen vauhdit. 15 sekuntia erää jäljellä. Kivihalme tulee. Sailio. Sailio kääntää maalin kolmalta sivurautoihin. Kärpät. Viimeistä paikka. Sailio. Erinomainen Bäckströmin torjunta. Vielä on Jari Sailio kiekossa. Kääntöä uudestaan. Se menee Seinille. Bäckström sinne viittoilee tuomariston suuntaan. Osuiko sitten tuo suupaisu sinne maskiin? Bäckström otti kuitenkin tiukan kontaktin sinne päätuomari Timo Favoriiniin. 40 minuuttia Helsingissä pelattu Kaisaniemen ulkoilmaottelu. Helsinki Ice Challenge. Ja siinä on sitten vielä pientä välien selvittelyä myöskin jäällä, kun Ville Varakas on siinä Otto Karvisen kanssa aika tiukkahenkisessä keskustelussa tovin. Mutta linjatuomarit sitten vievät pelaajat omille puolilleen, joten tilanne kilpistyy siihen. Vielä siinä Lennart Petrell huutelee sinne kärppien puolelle. Katsotaan nyt vielä, mistä se äskeinen tilanne lähtee liikkeelle. Siinä on kontakti keskustassa, kuten näette. Varakas pistää. Saman tien tulee sitten joku kostonenkeli tilanteeseen. Tuo Varakkaan taklaus pudottaa siihen kärppien pelaajat. Tuo oli se tilanne, mitä siitä lähdettiin hakemaan ja mihin tuo erä päättyi. Mutta selostamo heittää tästä puheen haastattelupisteen. Niin, Julius Junttila, aika kuuma peli tällä hetkellä. Tuossa on kaikennäköistä jälkipeliä nyt kahden erän jälkeen havaittavissa joukkueiden välillä. Ei, kaveri alkoi varmaan turhaa tuota. Hän veti tuossa tilanteen jälkeen pystyyn, mutta pidetämme pää kylmänä. 3-0 johto hyvin ollaan pelattu, niin ei meidän tarvitse alkaa hermosta. Niin, kerro vähän niitä syitä, että minkä takia Kärpät on nimenomaan kahden erän jälkeen 3-0 johdossa. Tuo oli kyllä tosi hyvä tuo tokaerän alku meiltä, että tultiin hirveällä paineella ja siellä joutui muun muassa niiden muutama pakki olla joku 3 minuuttia jälkeen jäällä. Me saatiin vähän väsytettyä niitä ja sitten saatiin hyvin pyörivää sitä peliä ja sitten tehtiin aika tehokkaasti maalit sitten. Niin, kerro vähän, kun tämmöinen tapahtuma on, niin minkälaista tänään on ollut tuolla pelata? Onhan tää huikeeta, että katsomot pullistelee ja pihalla päästään pelaamaan, eipä tässä ole valittamista. Tseppiä kolmanteen. Jes, kiitos. Niin ruutu-urheilun kuin nelosenkin katsojat suoraan lähetykseen Helsingin Kaisaniemeen. Helsinki Ice Challenge ottelusta OIFK ja Kärppien välillä. 2 erää on takana. Avauserän jälkeen olimme numeroissa 0-0, mutta toinen erä. Se oli sarjajohtaja Kärppien dominointia. Kärpät iski 3 kertaa kiekon IFK nuottaan ja johtaa näin ollen 3-0 vierasottelua. Helsingissä 2 erän jälkeen Ari Vallin, Petteri Nokelainen ovat tätä ottelua kanssanne katsonneet. Ja Petteri Nokelainen, kävikö tässä vähän nyt sitten niin, että toiseen erään, kun tämä lumisade alkoi yltyä, talviset olosuhteet, niin pohjoisen pojat näyttivät, miten homma kulkee. No joo, kyllä. Ja oli ihan Kärpiltä niin kuin loistava erä. Ja pääsi suoraan tuohon erään alkuun ylivoimalle ja oikeastaan jatko siitä koko erää ajaa. Että ei tuossa ollut IFK:lla Sopasen paikka, oli ainut. Se oli hyvä paikka, mutta niin muuten Kärppi erä. Arska. Joo, kyllä toi Kärppien karvaus rupesi vaan tuottaa niin kuin tulosta, että se siellä välillä just niin kuin oli puhetta ennen peliä, että siellä välillä pakki pistää päätyy, mutta hän on ensimmäinen mies menossa, niin hän menee ja siellä muut paikkailla ja se toisten lukeminen, se yhteispeli, miten niille lähekkään toisiaan karvaa koko viisikko oikeastaan ja ei anna periksi missään vaiheessa, että siinä muutaman kerran IFK pakki pyörähti alta pois ja luulee, että nyt mä pääsen avaan, mutta takaa tuli vaan joku puri nilkkaa ja hakkas selkää ja otti kiekon pois. Kova on tällä hetkellä IFK:lla tehtävä tässä tapahtumassa, jota se isännöi, kun 3 maalia takana on. Sillä oli paikka mennä toisessa erässä 1-0 johto. Ennen kaikkea Vili Sopasella oli paikka. Ja Sopanen on kyllä hieman tuhlaaja poikana tänään kunnostautunut. Erinomainen paikka Vehviläisen maalilla. Joo, Sopasellahan on siunautunut tänään nämä IFK-paikat ja ei ole vielä toista osunut. Tuossa oli ihan vapaa maali, tyhjä maali, että kyllähän noista pitää sisään laittaa. Mutta tietyllä tavalla kuitenkin Kärpät ansaitsi noin omat maalinsa siinä niin kaikkien paikkojen kanssa. Mutta niin kuin ja yleisö, jos katsotaan kenttätapahtumia yleensäkin, niin Kärpät ehkä ansaitsi enemmän, mutta IFK pitää päästä paremmin mukaan tuossa. Joo. Avauserässä nostimme esille tuota Niklas Lasun johtamaa kolmikkoa, Ville Leskinen, Saku Mäenalainen laidoilla. Heti näki, että he ovat tänään pelipäällä. Ja sitten toiseen erään Arska tuli tulosta. Joo, kyllä tuo ketju on kyllä kova painaa hommia.
että siinä ei sanotaan Lasu ei mikään semmoinen klassinen sentteri, joka heittelee lättyä. Tässä muuten nähdään Sean Heskan laukaus epäonnistui, hänen hieman kiekko karkasi, mutta sitten kuitenkin Osteenin kautta kimposi takaisin ja pääsi. Joo, mä tuossa selostamossa sanoin, että mikään koppio kuin tuossa kesken lumipyryä, mutta sanoin, että tuossa tahallaan Heska käytti vähän Osteen luistimessa, mutta tuskin näin, mutta oipunut se laukaus tosiaan ja hyvin peruttaa Leskinen tuonne pikkusen pieneen kulmaan, mutta sillä että se syöttölinja aukeaa ja hänellä on kyllä hyvä kuti, pystyy suoraan syötöstä ampuu tuon aika tarkan alanuoliaisen, mikä se nyt on sitten. Leskinen jatkaa erittäin tehokasta menoa, pistetahti on hurja ottelua kohden. Petteri Nokelainen sitten näytti ranskalainen liigamaalitilaston ykkönen Charles Bertrand, minkä takia nippumaaleja on upea taitava viimeistely. Oh, ei tulisi monen jätkän mieleen ampua rystyltä jalkojen välistä tuosta kulmalta. Tämä on ihan loistava suoritus, että sitten menee maaliin. Mutta Bertrand se on erilainen maalintekijä jotenkin, kun katsoo hänen pelaamistaan. Se on niinku kaivaa kiekkoja ja nimenomaan tuossa maalin lähettyvillä löytää noita kiekkoja ja saa niitä maalin perukoille. Joo, hieno tässä, suoritus. Hei, joo, tässä kun IFK oli vähän sillastossa jo, niin ehkä just se pitää puhuttua myös, että pelaa sen pois sen huonon hetken. Varmistaa, ettei tämmöisiä tuossa. Siellä kumminkin IFK näijä oli ihan tarpeeksi tuolla polussalla, mutta ottaa ne mailat pois, ottaa ne pelaajat pois. Että siinä vähän väsy rupesi tulee ja se hullunmylly, mikä siellä päädyssä oli, rupesi näkyä näin siitä, että miehet vähän unohtuu. IFK sai tuossa erän loppupuolella ehdottoman oman tällaisen etsikkoaikansa, pääsi ensi kertaa ylivoimalle, mutta Harska, mitä tapahtuu? Tuikaa sitten. Kärpät iski alivoimalla ja nyt on ero 3 maalia. Joo, siinä vähän ajettiin tässä niinku vastaan ja väärin äijiä vastaan ajettiin tuommoinen syössyöltä, että meinaa, tuossa kun Junttila saa kiekon, niin ei häntä kukaan enää niinku 3 metrin takaa kiinni ota ja sitten Ruohomaa hakee hyvin, ottaa pari nopeita potkua sinne, hakee tuon Vantaimerin asennon tuosta ja Junttila pistää lätyn suoraan siihen jalkojen väliin, mistä hyvä ampua. Kyllä, henkisesti tuo on vaikea tilanne, me lähdet ylivoimalle ja odotat, että tässä on nyt se chance ja se tuleekin omiin maali. Ja aika lisä pidetty. Nää kaikki siihen ja sitten vielä toi Junttilan lätty tipahti aika nätisti lapaa kyllä, että täytyy sanoa, että kannattaa seurata tota jätkää kanssa. Samoin kuin hänen rystypelaamista, ehkä kolmannessa erässä saadaan vielä siitä näytteitä, mutta mainittu Julius Junttila on yksi niistä SM-liigan pelaajista, joilla on täysin realistinen mahdollisuus. Katsotaan tämä varakkaan taklaus Kivihalmeeseen vielä erän lopulla, eli tästä varakkaalle 2 minuutin rangaistus estämisestä lopulta. Aika siinä ja siinä tilanne noksu. Kyllä. Ja tota varmaan kelaillaan useampaan otteeseen vielä kurinpidon toimesta, mutta niin vaikea sanoa tuosta noin, että onko se liian ylällä vai ei. Se on siinä ja siinä. Katsotaan uudelleen vielä samaan aikaan. Kyllä toi päätös sillä siihen malliin retkahtaa, että mutta meidän monitorit eivät täällä ihan parhaimpia, että pystytään katsoa sen niin tarkasti, mutta se, että tuossa niinku alhaalta ylöspäin tulee toi varakkaan taklaus, niin kyllä se on tosi rajamailla kuitenkin toi taklaus. Ja sitten se malisen vielä törmäys takapäin, niin se huonontaa tuota tilannetta. Kyllä toi vähän pahalta näyttää täältä näin. Mutta Julius Junttila on siis yksi niistä liigan pelaajista, joilla on erittäin realistinen mahdollisuus jopa olympiakoneeseen päästä, mitä tulee helmikuun olympialaisiin Etelä-Koreassa. Mennään hieman kuuntelemaan tässä välissä Minna Korkalaa jututettavana Leijonien päävalmentaja Lauri Marjamäki. Tätä ottelua seuraa mielenkiinnolla myös Kärppien kaksinkertainen mestarivalmentaja ja tietysti nykyinen maajoukkojen päävalmentaja Lauri Marjamäki. Lauri, sinä olet Suomen kiekkokehdosta Tampereelta, mutta eikö täällä Helsingissäkin osata hienosti järjestää näitä paluita tänne jääkiekon juurille, eli ulkoilmaotteluita? No upeita on tapahtuma, että oli jo lauantaina paikalla ja nyt ja tämmöinen väkimäärä ja pikkasen lunta sataa, niin mä uskon, että kaikki nauttii niin katsoja kuin pelaajakin. Miltäs peli on näyttänyt tänään? No sillä ajatella, että pelataan ulkona, niin mun silmääni erittäin laadukas ensimmäinen erä, että näkee, että molemmat on hyvässä iskussa ja pelasi tosi hyvää jääkiekkoa. Ja nyt tarvii kyllä sanoa, että Kärpät veti semmoisen kakkoserän, että en muista, onko nähnyt tuommoista erää, että noin laadukasta kiekkoa pystyi Kärpät pelaamaan. Siinä semmoinen viisikon pelinopeus molempiin suuntiin oli kyllä kovaa luokkaa. Nimesit juuri eilen 9 liigapelaajaa maajoukkueen toiselle olympialeirille, eli Moskovan EHT-turnaukseen, niin minkälaiset asiat selittävät sitä, että liigasta tulee niinkin valmiita pelaajia maajoukkojen käyttöön? No varmaan semmoinen isoin ajatus, että mitä kukin tuo aina maajoukkueeseen. Ollaan huomattu se, että jos on hyvässä itseluottamustilassa ja paljon onnistumisia alla, niin onnistuu kyllä tuo maajoukkuessakin. Hyvä esimerkki oli Eili Tolvanen ja Miro Heiskanen ja Julius Junttila esimerkiksi tuo Karjala-turnauksessa. Ja nyt taas uusia niin kuin vähän ensikertalaisia ja muuta, niin tuohon vahvan rungon ympärille, niin mä uskon, että siitä tulee hyvä joukkue silloin.
liigajoukkueiden päävalmentajat ovat ainakin kovasti antaneet ymmärtää, että kova halu on aktivoittaa ja nopeuttaa peliä, pelata enemmän eteenpäin. Oletko itse huomannut tämmöistä kehitystä ja miten se palvelee mahdollisesti sinua maajoukkueen päävalmentajana? No totta kai. Ja tietenkin se, että niin kuin sanoin tuossa esimerkiksi tämä kakkoserä Kärpiltä, kuinka he pelasivat, niin oli kyllä niin kuin huikeeta. Ja siellä on kyllä ammattilaiset Arska ja Noksu voi ottaa vähän studiosta kiinni klippien kerran, niin mitä se tarkoittaa käytännössä. Mutta olen kyllä nähnyt, että tosi hyvää suuntaa jääkiekko menossa, niin myös kansainvälinen jääkiekko. Loistava. Tämä on sinun toinen ja samalla viimeinen vuotesi maajoukkojen päävalmentajana ja käynnissä on, niin kuin tiedämme, niin olympiakausi. Minkälaiseksi käsityksesi suomalaisesta urheiluhullusta kansasta niin on muodostunut tämän pestin aikana? No on huomattu, että on kyllä niin kuin jääkiekko on ykköslaji Suomessa. Että jos yli 2 miljoonaa seuraa MM-kisoja ja muuta, niin totta kai niin silloin Suomi pysähtyy ja mitään muuta ei tapahdu. Ja se on hienoa, että ollaan ylpeitä siitä ja pidetään siitä huoli, että jääkiekko pysyy hyvänä ja palvellaan tätä lajia, että me ollaan tulevaisuudessakin myös ykköslaji. Ja kyllähän Suomi semmoinen kuitenkin menestyshullu kansa on, että on se laji kuin laji ja upea nähdä tämmöinenkin tapahtuma, niin 16 000 pamahtaa tänne paikalle, niin tämähän on parasta, mitä voi olla. Urheilu on positiivinen asia. Sanos muuta. Meillä tämän parhaillaan tosi mielenkiintoista aikaa. Meillä on lukuisia nuoria, lahjakkaita urheilijoita, jotka tekee ja ovat tehneet läpimurtonsa maailman huipulle. Koponen, Laine, mainitsit Tolvasen, Heiskasen. Onko heidän ominaisuuksistaan vedettävissä jotain laajempaa uutta suomalaista sisua, jotain piirteitä, joka koskee tätä heidän ikäluokan huippu-urheilijoita? No varmaan tämmöiset henkiset ominaisuudet, tämmöinen itseluottamus ja hyvä itsetunto ja semmoinen, että ja varmaan ehkä tommoinen niin kuin yksilön valmentaminen on niin kuin vielä enemmän ollut keskiössä näissä palloilulajeissa että joukkuelajeissa ja sitä kautta meillä tulee entistä parempia pelaajia, että katsotaan me meidän 20-vuotiaita maajoukkoita, katsotaan nyt näitä breikkaan, ketkä on mennyt Laineet ja Ahot ja nyt tulee Heiskasia, Tolvasia, tulee sitten muistakin lajeista, niin on upea nähdä, mutta varmaan ehkä tommoset niin kuin semmoinen hyvä itsetunto, itseluottamus, vastuullisuus, he ymmärtää, että tämä urheilijan ura on aika lyhyt, että sitä kannattaa ottaa kaikki irti ja jos on lahjakas urheilija, niin silloin kannattaa katsoa tosissaan tämä kortti ja sitten kun ikää tulee riittävästi lähemmäksi 40, niin sitten pitää tehdä oikeitakin töitä. Niin, yksi näistä nuorista on tänäänkin Kaukalossa nähtävä Miro Heiskanen, niin kertaa vielä loppuun, että minkälaisia ominaisuuksia hänessä pikkupoikien ja tyttöjen kannattaa katsella? No kyllä mun mielestä jääkiekkopeli tällä hetkellä tekee puolustajat ja Miro Heiskanen on hyvä esimerkki siitä, mitä tarkoittaa luistelutaito, hyvä pelikäsitys, aina tukemassa hyökkäyksiä, pystyy puolustamaan tiiviinä, koska pystyy luistelemaan hyvin ja siihen tämä peli on menossa ja Miro on loistava esimerkki ja paljon muitakin, mutta Miro on varmaan niin kuin kirkkaimpana tähtenä tällä hetkellä, että mihin tämä jääkiekko on menossa. Kiitos Lauri ja erittäin hyvää itsenäisyyspäivää sinulle ja seuraavaksi me pääsemme seuraamaan vielä Miro Heiskasen parhaimpia otteita ja juuri sitä, minkä takia häntä kannattaa tulla katsomaan illasta toiseen. Liikettä löytyy, Heiskanen hakee paikkaa itselleen, polku ei ole totta! Miro Heiskanen, voi herranen aika! Ja nyt pitää sanoa, tittapo ylähylly! Hyvin treenannut kesällä ja auttanut vähän, saanut voimaa vähän lisää, niin vetokin on kehittynyt ja tolleen, että kyllä se on auttanut. Kyllä sen kaikki näkee tuolla kentällä, kun mies viilettää menemään, että sieltä tulee kaiken näköisiä temppuja ja on se hieno että on tuollainen pelaaja joukkueessa ja toivottavasti Miro pysyy terveenä, saadaan nauttia koko kausi. Oma-aloitteinen ja todella lahjakas pelaaja. Pelaaminen näyttää helpolta ja varmasti oikea paikka tämä liiga tällä hetkellä, niin siinä kamppailupelaamissa ja samalla pystyy sitä fysiikkaa kehittämään niin isompia tai pienempiä kaukaloihin sitten mittakaavassa, niin kyllä se johtaa tuonne Pohjois-Amerikkaan. Tästä erää mennään, Niko Rask. Taustalta Miro Heiskanen tulee ja haastaa paikan ja laukoo 3-0! Onpa se helpon näköistä, kun se homma toimii!
Lähtökomennot kaikuvat jälleen Helsingissä. Lumipyry sen kuin sakenee, mutta sehän tietää vain talvista hienoa keliä. Kärpät johtaa, kun lähdetään kolmanteen erään. 3-0, toinen erä. Se oli kylmä tuuli pohjoisesta, mikä puhalsi. Ja kaiken lisäksi vielä Kärpät aloittaa tämän ottelun kolmannen erän ylivoimalla. Eli Ville Varakas sai aikaan 40 minuuttia tasan. 2 minuuttia estämisestä. Joten nyt Kärppien ilatoinen ylivoima. Se tähän kolmannen erän alkuun. Kärppien maalilla Veini Vehviläinen torjui toisessa erässä 5 kertaa. Samoin Niklas Bäckströmille kirjattiin toisessa erässä IFK maalilla 5 torjuntaa. Eli molemmilla maalivahdeilla tasamäärä. 13 torjuntaa. Tosi kivasti torjuntoja. 2 erään. Joo. Ville Varakas siis jäähypenkillä. Varakas, joka palasi reissultaan täksi kaudeksi liigaan ja IFK paitaan. Julius Junttila. 4 ottelun pisteetön putki katkesi. Junttila antoi syötön Kärppien kolmanteen maaliin, jonka iski Mikael Ruohomaa alivoimalla. Ja siinä tulee sitten erän ensimmäinen laukaus kohti Niklas Bäckströmiä, mutta tämän IFK-maalivahti koppaa pois. Nyt on kyllä olosuhde muuttunut aika paljon, eli lumisade on tässä illan mittaan koko ajan tiivistynyt. Joten pikkusen tulee lunta tuonne jäälle, mutta sehän tiedetään pikkupoikamaisesti vähän kolahommia sitten välillä. Kyllä, toki voi ymmärtää monella eri tapaa, mutta kyllä. Just ei, oma, ei mennä nyt siihen sepille. Mutta just näin, että tämä tekee oma elementtinsä tähän näin, mutta mitä mun silmään tuo ehkä tekee pikkusen maalintekoa vaikeammaksi, mutta katsotaan. No, sinulla oli uudellasi muutenkin se maalinteko vähän vaikeampaa, mutta... No, oikeassa paikassa ties laittaa, ymmärtää. Julius Junttila. Junttila rauhoittaa, tiivistää, katse sinne maalille, siitä lähtee laukaus! Irtokiekko putoaa Bäckströmiltä, ja siinä on sitten vielä saman tien luukulta Charles Beltran naputtamassa, mutta ei onnistu. Beltran. 6 ottelua ilman maaleja. Onnistui myöskin maalinteossa toisessa erässä ja on nyt tehnyt 17 osumaa tälle kaudelle. Veini Vehviläinen jättää kiekon puolustukseen. Ja vielä on 45 sekuntia rangaistusta jäljellä. Ville Leskinen. Leskinen siis toisessa erässä tämän ottelun avausmaalin tekijä. Pelaa laidan kautta sisään Kivihalme. Kivihalme on myöskin pelikunnossa. Hän otti tuohon ottelun toisen erän loppuun sen tärskyn vastaan, minkä Varakas lähetti. Tämän laukauksen blokkaa erinomaisesti Lennart Petrell. Vielä 15 sekuntia rangaistusta jäljellä. Ville Leskinen tulee hyökkäysalueelle. Pelaa paikan. Mäenalainen laukoo. Bäckström torjuu. Osteen. Kova taklaus, erinomaisesti tilanteeseen tulee Niklas Lasu ja siitä jälleen Mäenalainen siirtää kiekon Leskiselle. Varakas hyppää laatikkoon, IFK kestää tämän alivoiman. Sean Heska, 2 syöttöpistettä kanadalaispuolustajalla tänään tilastoissa. Ja Kärpät ottaa kiekkokontrollin. Se lähtee viipeellä omista, Kivihalme. Laukaus vain kohti Bäckströmiä. Kivihalme poistuu vaihtoon. Jasse Ikonen kamppailee kiekosta. Näin sitten kääntää IFK. Jarkko Malinen. Kiekko lipuu Vehviläisen nenän edestä. Näin tulee O'Connorin laukaus. Ja se helähtää suoraan Vehviläisen hanskaan. Nyt punnitaan sitten IFK. Tiukka on paikka, kun tiedetään Kärppien nykykunto ja se, minkälaisia otteluita Kärpät on viime aikoina pelannut. Mutta no, mitä valmentaja voi sanoa? Maali kerrallaan. Niin, ampukaa matalia, niin kiekko hukkuu tuonne lumeen. Siinä on varmaan yksi neuvo voisi olla, mutta muistan tällä kaudella kumminkin Jukurita vastaan jo Kärpät oliko 5-1 johdon, niin hävitti siinä, että kaikkihan on mahdollista Kärppiäkin vastaan, mutta kyllä he varmasti siitä on oppinut ja tietää, minkälaista peliä pitää pelata. Tämä voitto tulee kotiin tässä. 3 minuutti käynnissä. Otteluiden 3. erää mennään. Tästä aloitusvoitto Kärpille. Jani Hakanpää. Laitaan tulee Juha-Pekka Haataja. Haataja, joka on urallaan yli 300 ottelua pelannut myöskin Oulun Kärpissä kasvattaja seurassaan. Sitten Ryan O'Connor. Kääntö. Malisen kääntö maalin edustalta. Sieltä ei omia löydy, mutta nyt IFK saa painetta hyökkäys päähän. Jyri Junnila. Hyvän karvaustyön tekee Miro Heiskanen. Pienestä kulmasta lähtee Haataja yrittämään. Vehviläinen kestää tämän. Haataja edelleen. Pelaa taseen väliin. Malinen tulee 2 pelaajan välistä. Edelleen Jarkko Malinen. Malinen kamppailee kulmassa. Sitten Kärpät onnistuu puolustuksessaan, mutta vielä tulee kertaalleen. Siinä vähän Jääskä paukuttaa semmoista Timo Susimaista kääntölaukausta. Suomi 100 hengessä.
legendaa kunnioittain. Ei nyt aivan samalla teholla, mitä sitten Tapparan legenda painoi, mutta hyvä yritys. Kyllä, mutta nyt se lunta alkaa tosissaan olla aika paljon. Että alkaa kiekko hidastuu aika rutkaasti, että se voi jossain vaiheessa tarrautua tuohon ja jäädä vähän matkasta, mutta katsotaan, miten jätkät se selvittää. Patrick Carlson pelaa kiekon päätyyn. Sopanen tulee sinne Tyrväisen kanssa. Lahtelaistandemi hääräilee kulmassa. Carlson antaa taustalta tukea. Sitten Sopanen. Kova prässinalta vielä kiekko pelataan Juhani Tyrväiselle. Tyrväinen, Carlson ja laukaus! Oliko? Aivan yläpeltiin! Onko maalissa? Kyllä on maalissa! Patrick Carlson kaventaa 3-1. Oli komea kiskaisu ruotsalaiselta, joka ei maaleilla tässä tällä kaudella ole mässäillyt. Joo, tänä vuonna yksi maali vaan, sekin tyhjään Tepsiä vastaan. Ja nyt hänellä on paikkoja ollut niin mielettömästi tällä kaudella, josko tämä auttaa vähän häntä tuossa maaliteossa, mutta tämä tulee hidastettuna. Favorin näytti, että mennään kameralle, mennään puhelimeen. En minä näe mitään, ymmärrät varmaan. Tässä on vielä paremmasta kulmasta ja kyllä se takaraudasta pelättää niin, että helinä kuuluu. IFK kaventaa tämän ottelun 1-3. Mutta teki hyvää tälle pelille. Nyt tässä on kumminkin vielä 16 minsaa peliä jäljellä. IFK saa tästä varmasti uskoa, pääsee tästä mukaan peliin. Ja tuleeko nyt tulee kolapo, että sitten ottaa välipaussit tähän. Kutsataan vähän jäätä. Täälläkin on näyttävästi nuoriso kolaamassa jäätä. Se kolahenkilöt. Kolahenkilöt. Niitä nähdään muuten sitten lauantaina Niiralan Montossa, kun Kime for Kids pelaa Pietarikadun Oilersia vastaan pukkiklassikko-ottelu, niin siellä on myöskin kolahenkilö. Ruotsista. Eikös mekin olla siellä? Kyllä. Timo Favoriin tämän ottelun toinen päätuomareista kuuntelee nyt sitten vielä videotarkistuksen, mutta kyllä tuo meidän takakulmamme näytti sen, että kyllä se takaraudasta pölisi pois. Näin olisin valmis lyömään päätäni tuosta pantiksi. Ja Favori näyttää kiekkoa keskelle. Joten tämä maali kelpaa. IFK kaventaa. Lukemat taululla nyt 1-3. Se oli siis Patrick Carlsonin tämän kauden toinen maali. Ja ensimmäinen, joka syntyi niin, että siellä oli maalivahti luukulla. Ja hyvä maalivahti oli vielä. Et ollut sinä. No, anteeksi. Ahan, sen tarkoittaa. Hyvä veskari sääkin on. Ikävä ihminen. Ei voi muuta sanoa. Mutta eiköhän tässä nyt kestetty tämä kamppailu yhdessä loppuun asti. 3.58 pelattu ottelun. Kolmatta erää ja IFK on kaventanut. Se oli erinomainen peli. Myöskin Vili Sopaselta ja Juhani Tyrväiseltä. Oli hyvä hyökkäys päin kaikkiaan. Piti pitkään kiekkoa tuo, saa karvattua välillä itselleen sitä. Ja sillä taas vähän vaihtoakin olla vähän tuoreita miehiä tulla kentälle. Ja siitä saatiin rakennettua tuolta kautta tämä paikka. Tällä kertaa hän sai sen tuonne punaisten putkien väliin. Juhani Tyrväinen ja Vili Sopanen saavat osumaan syöttöpisteet. Ja Patrick Carlson jatkaa tämän jälkeen nyt sitten 4 ottelun pisteputkessa. Eli 3 edellisessä ottelussa Carlson on naputellut syöttöpisteitä tilille, mutta nyt sitten ruotsalaishyökkääjä iskee kavennusmaaliin. Ja se vielä, kun tänään on puhuttu kumminkin, niin kovat on kovia. Puhuttiin Tyrväisen kentästä, Sopanen, Carlson, niin pelannut erittäin hyvin yhteen nämä pelit, kun on ollut. Puhuttiin tuosta Lasun kentästä, he on tehnyt pari maalia siihen. Ja Junttila ja Ruohomaa ja Petrandi, että nämä kovat on kovia, tulee lunta tai rättiä tai mitä vaan tuolta taivaalta, Liito-Oravia, niin sittenhän peli pitäisi siirtää muualle, mutta ei mennä siihen nyt sitten. Suojellaksemme niitä, mutta siis just tää homma, että kyllä on se keli mikä tahansa, niin kovat on kovia. 1-3. Kärpät 2 maalin johdossa, mutta viimeisimmän maalin Helsingin lumisateessa on viimeistellyt IFK. Ja edelleen nyt sitten vielä hoidellaan näitä ylimääräisiä lumia kentältä pois. Eli se nyt on tässä kelissä jo ihan selvä asia, että tässä 3. erä tulee venymään entisestään, se on ihan selvä asia. No mutta mä ainakin vihdyn sun seurassa, vaikka sä nyt vähän suutahdekin tosta maalivahti kommentista. Kyllä mä tykkään täällä sun kaulla. Ollaan vaikka huomiseen, ei se. Niin, kunhan ehditään huomenna sitten juhlistamaan itsenäistä Suomea, 100-vuotisjuhlia ja presidentin linnan kutsuja, niin siihen asti voidaan olla. Meitä ei varmaan ole kutsuttu. No ei ole kutsuttu, ei. Mutta kenties ensi vuonna, kun 101 mittarissa. Tästä jatketaan. IFK on kaventanut, mutta Kärpät johtaa tätä kamppailua edelleen 3-1. Ruohomaan kautta kiekko päätyy. Oliver Kaski on paikalla ensimmäisenä.
Tärvät saa hyökkäysalueella kiekkoa uudestaan, mutta Ruohomaan syöttö. Se jää kulmaan. Kaski. Omaa tarjotaan laitaan. IFK tulee jälleen hyökkäyssuuntaan. Ja siitä kiekko Veini Vehviläisen hanskaan ja IFK pääsee hyökkäyspään aloitukseen. Veini Vehviläinen. Ei tule nollapeliä tänään. Silti Vehviläinen on myöskin tuossa nollapelitilastossa. Liigan ykkönen 4-0 peliä tällä kaudella. Vehviläinen on tilastoihin kiskonut ja kaikissa tilastoissa, maalivahtitilastoissa, mitkä ovat tärkeimpiä. Veini Vehviläinen on siellä ykkösenä. On pelannut todella, todella upean kauden. Ja vaikka Jussi Rynnäs tuosta jälleen terveydenkirjoihin tulee, niin maalivahtihierarkia on jo ennen tuota loukkaantumista ollut Kärpissä selkeä. Vehviläinen on tällä hetkellä ykkönen, Rynnäs kakkonen. Joo, kyllä Vehviläisen alukausi on ollut todella vahva, mutta kyllä tuo joukkokin pelaa, on siellä Jussi Maalissa Rynnäs tai Vehviläinen, kyllä tuo joukko vaan pelaa sen edessä tosi hyvin ja uhrautuvasti, että ei pidä unohtua, että nollapelit ja noi tilastot kaikki, niin ne on myös koko viisikon onnistumista. Se on kyllä juuri näin. Lennart Petrell, sitten Thomas Nyko, nyt Erik Torell hyökkää Petrellin ja Nykopin kanssa, Varakas tulee keskustaan ja siitä on Kärpille tulossa rangaistus. Junttila ottaa kiekon. Ja täällä on sellainen meteli, että pelaajat eivät välttämättä näitä vihelyksiä heti kuule, mutta kampituksesta 2 minuutin rangaistus. Lasse Kukkonen, kärppäkapteeni. Ja voidaan myöskin puhua oululaisen kiekon legendasta 2 minuuttia. Siinä Varakas lähtee vielä fiilistelemään tuohon keskustaan, mutta kylkimyyryä tulee Kukko Lasse eteen. Joo, oli Varakkaalta hyvä harhautus. Näki tuon, että Lasse heittää luita eteen siihen, siirtää sivulle ja Lasse liukkuu siitä jalatalta sitten ja 2 minuuttia. Nyt kannattaa ampua sitten, että lumi kumminkin tulee niin nopeasti tuohon jään päälle, että siellä varmaan niin kuin syöttämällä ei hirveästi kannata, vaan nyt kannattaa pistää tulta. 10 MM-kisat, 3 olympialaiset toistaiseksi. Lasse Kukkonen nyt jäähypenkille, 36-vuotias puolustaja. IFK pääsee ylivoimalle. Edellinen IFK:n ensimmäinen ylivoima. Siitä kolisi vain omaan leukaan. Mikael Ruohoma alivoima maali. Nyt Carlson pelaa takatolpille, hakee Tyrväistä. Kärpät puolustaa tiiviisti, mutta kiekko jää alueelle. Siitä nopeasti keskustaan. Ja näin hakee Tyrväinen. Syöttö toiselle puolelle. Sopanen. Sopanen tarjoaa viivaan. Heiskanen uudestaan Sopaselle. Sopanen pistää kiekon Carlsonille. Erik Torell. Torell hakee itselleen paikkaa laukoon ja laukoo terävästi, mutta kyllä on hienosti Veini Vehviläinen maalillaan hereillä. Ja se hanska käy ja sinne kiekko jää. Tosi usein tuo homma päättyy tuohon Torellin putiin tuossa, mutta siinä kun jos ne hakee tuommoista, niin kyllä tuossa pitäisi Carlsoni tai jonkun olla selkeästi edessä. Nyt Vehviläinen näkee koko kuudin, ketään ei ole siinä niin tekemässä minkäännäköistä maskia, niin tuosta se vaan ei meitä ole, se menee, niin se on vähän maalivahdin maali. Ei, ja vaikka näette, että se laukaus on suhteellisen laadukas sinne etuyläseen hanskan puolelle, niin kun siinä ei maskia ole, niin kyllä Vehviläisen refleksi on kohdillaan. Joo, ja jos tuosta järjestää vetelee maaleja ilman maskia, niin kyllä silloin melkein on väärillä kentillä pelaamassa, melkein pitää ison veden taakse lähteä sitten. IFK on hyvä aloitusvoitto, toinen ylivoimakoostumus on jäällä. Jarkko Malinen pyörittää viivan kautta. O'Connor, Malinen. O'Connor laukoo, jää matkalle ja paikalla on Oliver Kaski! Ja IFK on maalin päässä! No niin, mitä tapahtuu tiistai-illassa? Lumisade tiivistyy ja tunnelma tiivistyy! Mutta tätä kannattaa ampua näissä kakkoskiekoista. Se pelaaminen, siirteleminen sivuun niin paljon helpompaa sitten kuin aukasta syöttelemällä tuota nelikkoa. Et kyllä toi vaan tuo laukaisun kautta pelaaminen on ja varsinkin tässä kelissä, niin tuosta sitten voi pomppia just näin. Et jos et sä ammu, yrität väkisin vaan hakea neljön läpitse syöttöä, lättyä ja kaikkea, niin yleensä ne nykypäivän alivoiman pelaajat on niin hyviä, ne katkaisee ne pois välistä, mutta tulee tämä odottamaton tilanne, niin silloin se sattuu tuommoinen pomppiin tuonne noin. Joko karoista siirtämällä tai suoraan tämmöinen pomppikiekko tuonne takatolpalle. 22-vuotias S-kasvatti on juuri siinä paikassa, mihin kiekko tulee. Se on Kasken 4. maali tälle kaudelle. Edellisessä ottelussa Raksilassa Kärppiä vastaan Kaski teki 2 maalia. Teki maalin viime lauantaina Jukureiden verkkoon, joten viime aikoina Kaski on ollut varsin tehokkaana myöskin liikkeellä. Ja nyt saadaan sitten melkoinen jännitysnäytelmä Helsingin Kaisaniemeen. IFK on lyönyt 3. erän alkuun ensimmäiseen 6 minuuttiin 2 maalia ja Kärpät johtaa 3-2.
Ja jääkiekko, tää on jännä peli. Hei. Täältä voi maalinkin takaa tulla peliin mukaan. Ari Wallin voi tunnustaa sinulle tässä näin meidän kesken, että rakastan lajia nimeltä jääkiekko. Älä kerro kellekään. No ei kerrota kenellekään, mutta onhan tää hienoa. Oh. Okei, siis tää tunnelma kaikkineen ja mikä tää nyt taas yleisökin hyppäs tähän mukaan. Ja toi lumi tosi jään päällä, tuo oma elementtinsä tähän mukaan. Tää on niinku puitteita, kaikki on kohdillaan. Nyt sitten punnitaan Kärpät. Ville Leskinen. Toki johtoasemassa edelleen oululaisryhmä. Leskinen lähtee tekemään peliä Mäenalaisen kanssa päätyyn. Mäenalainen, hänelläkin vartta riittää, kamppailee Elias Ulanderin kanssa, eli Ulander saa nyt myöskin vastuuta IFK-puolustajista. Lähti kamppailuun 7 puolustajan tontilta, mutta Nuorakainen on nyt myöskin tosi toimissa. Ja IFK kääntää. Lennart Petrell taklasi avauserässä kovaa. Nykop. Vehviläinen käy korkkaamassa maalin taustalta. Siitä Petrell, Erik Torell on siis nyt tullut tähän IFK-kentälliseen. Ja hieman on siis Ari-Pekka Selin muutoksia tehnyt keskialueella, kuten näette. Siinä alkaa olla jo hieman vaikea, kun tuolta lumisohjoa tulee ja Otto Karvinenkin siinä on vaikeuksissa. Mutta Karvinen tekee sitten hyvän työn päätyyn. Karvinen hakee rystyltä viivalle. Edelleen Karvinen, hyvä taistelu. Junnila, Jyri Junnila tulee. Kulma on pieni. Bäckström peittää tämän. Siinä oli sitten erinomainen hyökkäys puolestaan Jyri Junnila johtamalla kentälliseltä. Joo, hyvin kävi Junnila jalat koko ajan, vaikka siinä Malinen kun roi kumminkin siinä mukana. Ja tässä Jakke hyvin pistää pitkän mailla eteen. Tuohon ei pääse Junnila enää hyppää tuonne keskelle, vaan kulma menee aika pieneksi ja Bäckström on helppo työ sitten sulkea taas noi kulmat tuosta. Jyri Junnilakin oli 2007 Kärppien mestarijoukkueessa pohjoisen poikia lähtöisin Raahen Teräskiekosta maailmalle. Ja tänään siis uran 603. liigaottelu. Kahdeksan minuuttia kohta kolmatta erää pelattu. No, pitää katsoa nyt, onko se IFK muuttanut kokoonpanoa, vai oliko tuo vaan tuo ylivoiman takia, että siinä vähän oli vielä sekavaa kokoonpanoa eli sen ylivoiman takia, vai onko siellä Atu muokannut vähän ketjuta? Oliver Kasken maalissa, IFK on toisessa maalissa, syöttäjiksi Ryan O'Connor sekä Jarkko Malinen. Ja jos tuo ei tuosta muutu, niin se on Jarkko Malisen liigauran 100. syöttöpiste, joten huomenna Suomi 100, tänään Jarkko Malinen syöttöjä liigauralla 100. Hyvin sä yhdistelet noita, hienosti, löytyy sieltä. IFK tulee, Juhani Tyrväinen. Tyrväinen yrittää pienestä kulmasta, Vehviläinen selvittää tämän varmasti. Ja siis 8 minuuttia on kohta ottelun kolmatta erää pelattu. Tää IFK ykkösnyrkki ainakin on ihan normaalista kokoonpanosta, Kaasa Tyrväinen Topari. Ja Kärpillä nyt ei ainakaan tässä vaiheessa vielä muutoksia ole tullut, eli siellä kyllä ketjukoostumukset ovat hyvin kasassa. Nyt tulee juuri Mikael Ruohomaan johtama ykkösnyrkki jäälle, joka on tänään siis myöskin maalinteossa onnistunut. Sieltä maaleille Ruohomaa sekä Beltrande ja myöskin pistepörssin kärki. Julius Junttila on tänään yhden syöttöpisteen saalistanut. Joo, ja kun sanoin Leskinen tehnyt 2 maalia, mutta toinen hylättiin, mutta tehnyt kummin 2 maalia. Sopanen ajaa, Mäkelän kiinni päätyyn. Näin kääntää Kärpät ja nyt aukeaa keskustaan. Näin tulee Miika Koivisto. Koivisto lataa kiekon ristikulmaan, Miro Heiskanen. Kiekko pyörähtää Kärppien puolustusalueelle. Aleksi Mäkelä. Kova syöttö tavoittelee Junttilaa, tulee pitkänä päätyyn. Ja aloitus tuodaan tuonne Kärppien puolustusalueelle. Tämä on näiden joukkueiden historian 136. kohtaaminen. IFK on historialehdillä voittanut 67-40. Tasan on pelattu 28 kertaa. Siinä hyvä aloitusvoitto. Ja Ulanderin laukaus jää matkalle. Kärppäpuolustus blokkaa tämän edestä pois. Miika Koivisto. Koiviston lätty hyökkäys suuntaan Mäenalainen. Leskinen tulee taustalta. Mäenalainen ei pääse laukaisun paikkaan. Kovaa tulee vielä tilanteeseen Niklas Lasu. Ja siitä Kärpät ottaa kiekon. Pienestä kolmasta Leskisen laukaus Bäckströmin patjaan. Siinä oli jälleen sitten erinomainen peli täältä Niklas Lasun kentältä. Kukkonen. Lasse Kukkonen, joka ei vielä maalia tällä kaudella ole tehnyt. Ei ole muuten liigaurallaan kertaakaan runkosarjassa vielä ilman maalia jäänyt. Toki tässä on vielä puolet runkosarjaa jäljellä, joten Kukkosella aikaa on. Ja nyt siellä kato Varakaskin karvaamassa hyökkäyksen kärkenä tuo IFK:lle. Siellä on tosissaan höyki päälle ja haetaan
Karvaus kiekkovoittaja tuolla. Kyllä edelleen Nykop, Torell ja Petrell on nyt IFK on ykköskenttä tällä hetkellä. Eli Mikke Max Åsten ei tässä koostumuksessa nyt pelaa. Torell. Levitys laitaan. Kolmas erä on kohta puolivälissä. Petrell kiskoo kiekon päätyyn. Kiekko pyörähtää siihen maalin eteen ja hyvin painaa siihen tiikeriloikkaa Veini Vehviläinen kiekon päälle. Ja kohta muuten sitten tulee yksi summerisoitto tähän ottelun kolmanteen erään, nimittäin kun 10 minuuttia on pelattu, niin ulkoilmaotteluissa silloin vielä kolmannessa erässä puolet vaihtuu. Tasaiset olosuhteet kaikille. Täällä kumminkin pikku puhuri käy, niin ei ole ylämäkeä kummallakaan. Kolmas erä on siis kohta puolivälissä. Kärpät johtaa 3-2. Toisessa erässä Kärppien maalintekijöinä Ville Leskinen, Charles Beltran, Mikael Ruohomaa. Kolmannessa erässä Patrick Karlsson ja Oliver Kaski IFK:lle. Ja siinä on Jääskä nyt tullut sitten Malisen ja Haatajan kanssa. Sillä vähän muokkaillaan. Juuso Salme ei hetken aikaa näkynyt IFK-puolustusta. Ulanderi tullut hänen tilalle ja sitten vähän hyökkäysvoimaa siihen. Niemelä kamppailussa laidassa. Nuori Jääskä iskee siihen kiinni. Jääskä, joka on siis tuossa meidän alle 20 MM-ryhmittymässä. Ja tästä soittaa summeri, eli puolet kolmannesta erästä on pelattu. Tässä mainoskatko. IFK-ikoni Kimmo Kuhta. Miltä tuntuu katsella ottelua tältä puolelta? Olet ollut kahdessa aikaisemmassa talviklassikossa. Täällä pitäisi olla luistimet jalassa täälläkin, mutta mä huomaan, että sun jalat ja kädet käy täällä. Miltä tuntuu katsella tältä puolelta? No en mä tiedä, on se omalla tavallaan aika makeeta, mutta kyllä niin kun tässä kun on näin lähellä baanaa, niin kyllä sitä haluaisi olla kehissä tämmöisissä tapahtumissa ja tämmöisissä peleissä. Ja tuo, tää hienoa ja tää keli ja nämä fanit, niin ihan mieletöntä. Sanos muuta. Sä oot ollut merkittävässä roolissa rakentamassa IFK viimeistä mestaruustarinaa silloin 2011 keväällä. Kapteeni Ville Peltonen antoi sinulle erityisen kunnian silloin sinun hienosta pitkästä urasta. Kerro hieman siitä. No joo, siinä oikeastaan kun Ville teki vikan tyhjiin ja tuli vaihtoaitioon, niin siinä oli varmaan joku minuutin verran peliaikaa jäljessä. Tuli vaihtoaitioon ja tuli sanoa mulle tälle näin, että mä menen tonne noin, mutta mä pyydän sit saman tien kaveriksi, että kimpas me nostetaan toi, että sen sä oot ansainnut ja niin se teki ja sitä mä en tule ikinä unohtaa. Hieno tarina, tosi tarina. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää sinulle, Kimmo. Kiitos samoin ja oikein hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Erittäin hienoa tarinaa Kimmo Kuhdalta, mutta Petteri Nokelainen, ottelun kolmas erä, IFK on tullut kutittelemaan maalin päähän. Nyt on taas ollut ihan IFK:ta sitten. Ja hyvä tälle pelille. Tärkeet että saatiin noin maalit tohon noin. Ja nyt tää voi päättyä taas ihan mitä vaan. Mikä sun mielestä on aiheuttanut, että IFK on kaksi maalia tähän pystynyt tekemään ja paremmin peliin tullut mukaan? No täytyy sanoa, että se eka maalin merkitys oli tosi iso. Siitä IFK sai virtaa ja on mukana pelissä ihan eri tavalla. Otteluaikaa on siis 10 jäljellä. Mitä nyt odotat myöskin Kärpiltä? No, Kärpät ei voi pelkästään puolustaa. Heidän täytyy hyökätä myöskin. Mut se, mitä IFK varmasti tekee, niin kuin Arska sanoi, niin laukausten kautta. Tuolla on vaikea kulettaa kiekkoa. Siellä on paljon lunta jäällä. Jantta ja Arska, veljespari, jatkaa sieltä. Täältä ollaan valmiit jatkamaan. Mikko Manner jakaa ohjeita Kärppien penkin takana. Ja tervetuloa mukaan myöskin nelosen katsojat. Mikko Manner tosiaan ensimmäistä kautta Kärppien päävalmentajana. Hän tuntee kuitenkin tuon organisaation. Hän oli Lauri Marjamäen apuvalmentajana 3 kautta. Ja sen jälkeen vielä Kai Suikkasen tiimissä viime kauden mukana. Ja sieltä on niin sanotusti, voisiko sanoa, että Kärppien näköinen mies kasvanut. Ja yhä pohjalainen. Kyllä, ja aikanaan Oulussa asui ja valmisi kiekkolaaseri ja tuntee oululaista kiekkoilua sen verran kumminkin, että ei ihan ruukina tullut kumminkaan Ouluun Marjamäen Aisa pariksi. Mutta se pitää nyt muistaa, hei, vaadittiin taas päätöjä ja Kärpillä oli taas erittäin vahva kakkoserä. Nyt pelataan vähän kakkoserän säännöillä, niin kiva nähdä, että muuttuuko tämä kolmerän kulku tässä nyt yhtään. 10 minuuttia on siis jäljellä varsinaista peliaikaa.
Kärpät johtaa 3-2. Se vei toisen erän 3-0. Tätä kolmatta erää puolestaan IFK johtaa 2-0. Maalin ero, maalin peli. Mikä voisi olla mielenkiintoisempaa tässä hienossa, pimeässä, talvisessa tiistai-illassa Helsingin Kaisaniemessä? Niklas Bäckström. Bäckström on siis nyt liigahistorian neljänneksi vanhin nollapelin pelannut maalivahti. Pelasi tuon nollapelin, viimeisimmän nollapelin siis viime lauantaina, 39 vuoden 9 kuukauden ja 19 päivän iässä. Ja ohitti historian tilastoissa Jarmo Myllyksen. Mutta vielä siihen mahtuu Jussi Markkanen, Fredrik Norrena sekä Jorma Valtonen tilastoissa edelleen. IFK hakee painetta, hyökkäys päätyy. 11 minuuttia kohta erää pelattu. Tyrväinen, Sopanen. Tämä ketju teki sen IFK-kavennusmaalin. Sopanen kiekossa. Nyt lähtee vahva IFK-fanihuoto kiertämään puolelta toiselle. Ja tunnelmaa täällä on. Tämä on ollut aivan mielettömän hieno tiistai-ilta tunnelmallisesti. Tämä paikka näyttää hienolta. Tässä on jotain romanttista. Älä silti rupee kähmiin mua täällä. On tässä, sanotaan, kiekkoromantiikka on erittäin paljon. Merkis kyllä. Huomasin ja tunsin. Aloitus Kärppien puolustusalueelta. Thomas Nykop, aloitusvoitto tulee keskialueelle. Satu Salmela. Oliver Kaski ei saa vaikeaa syöttöä haltuunsa. Kiekko on Charles Beltrán. Sitten kääntää Erik Torell. Kiekko Kärppien päätyyn. Kova tulee Lennart Petrelle rymistellen paikalle. Petrelle, joka on liigauransa kaikki yli 400 ottelua pelannut IFK:ssa, vetää kiekon maalille. Kärppien puolustus selvittää. Ja siitä lähtee jo keskialueen haku ja siihen yrittää Beltrán reagoida. IFK kääntää jälleen. Vehviläinen. Kukkonen. Kiekko rännistä kohti keskialuetta. IFK on vaihtoon kesken. Leskinen on menossa hyökkäyssuuntaan. Sitten tulee Mäenalainen. Jättää Leskiselle. Leskisen matala laukaus menee Bäckströmin patjaan. Ollen ohi uudestaan Leskinen pienestä kulmasta. Haataja. Nopeasti pelataan pystyyn. Sieltä tulee Jääskä. Jääskä keskustaan. Siinä on paikkaa. Ei tule kiekko aivan kunnolla. Ja laukaus ei lähde. Uusi yritys pyörii. Veiviläinen torjuu. Ville Varakas on viivassa, sitten Ulander, Haataja, kääntölaukaus, tämän blokkaa Hakanpää. Kyllähän on jälleen tapahtumia laatikossa. Ja tosi uhkarohkeasti Kärpät tuossa ajaa vielä vastaan. Siinä oli jo 3-2 ja silti pakki vielä vastaan, pelaa sitä Kärppäpeliä, ei muuta mihinkään. Sitä on se johdossa tai tappiolla. Niin. Olipa komeasti pelattu puolustussuuntaan, kyllä. Taisi olla syöksy. Mut sitten tää, ne luottaa toisiinsa. Kun mä ajan tuossa vastaan, niin joku mut sieltä paikkaa. Sieltä tuli Mäenalainen hirveellä höökillä ja syöksy syötön poikki. Keskialueelta jatketaan. Yli 7 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Kärpät lyö kiekon, hyökkäys päätyy. Miro Heiskanen paikallaan. Dallasin miehen kääntö. Tulee ränniin ja sieltä vastaan kahden syöttöpisteen Sean Heska. O'Connor. Carlson. Keskialueelle katkaisemaan Heska. Pelaa pystyy. O'Connor edustanut liigaurallaan Espoon Bluesia ja Kouvolan KK:ta. Tätä oli siis KK:sta kesken viime kauden. Kolmen pelaajan nipussa Jarkko Malinen, Kai Kantola ja Ryan O'Connor sitten kesken sesongin IFK:hon. Heiskanen kääntö maalille. Vehviläisen torjunnasta eteen. IFK riistää vielä kiekon hyökkäysalueella. Jerry Vahtola ei pysty kääntämään kunnolla syvään. Heiskanen humaloja tulee päälle. Nosto keskialueelle. Mika Partanen. Partanen tulee laidasta sisään, kääntää. Vehviläinen torjuu päätyyn. Partanen rynnistää ensimmäisenä kiekkoon, pelaa viivaan. Kaski lähtee haastamaan. Lasse Kukkonen tulee rinnalle. Menettää tasapainon. Osteen pelaa päätyyn. IFK hakee painetta. Ahtola. Kiekko liikkuu. Sitten pyörittää syvän kautta IFK ja Saku Salmela. Osteen. Ulander lähettää maalille jälleen. Nyt on Kärppien mahdollisuus kääntää nopeasti. Ja siitä lähtee Sailio. Jari Sailio pelaa maalille. Loistava paikka. Anttila ei onnistu. Bäckström kestää. Hieno peli Jari Sailiolta. Ja sitten
No siellä on tietenkin Sailio, kun pitää hämmentäjistä puhua, niin totta kai. Ja Oste. Ja Mikki Mats Oste, totta kai. No, sen olisi voinut sanoa silmät kiinnikin. Joo, mutta hyvin se loppui siihen, että joo. Ihan oikein mulla Sauli Pras loppuun asti ja muut tulee, HIFK-pelaat tulee suojelemaan omaa maalivahtia. Niin. Hieno läty Sailio siihen Anttilalle tarjoilla, siinä on Bäckströmillä 3 torjuntaa. Ja sitten mennään. Marssilaulut soivat. Mutta on musta myös tommoista romanttista veljeä, mitä täällä no, romantiikka-ilmassa on. Se kuuluu tähän hommaan, ei siinä mitään sen kummempaa. Tässä vielä Anttilan ensimmäinen, Anttilan toinen. Ja sitten huutokauppakeisari huutaa ja kolmas kerta myyty Bäckströmille. 6.14 varsinaista peliaikaa jäljellä. Mikael Ruohomaa, kovan luokan aloittajana. Tämän kuitenkin Thomas Nykop vie. Erik Torell, levitys toiselle puolelle. Ryan O'Connor laukoo. Siinä on vielä Kärppien puolustus ja Kivihalmen välissä. Oli komea levitys. Oli. Junttila. Junttilalta voidaan nähdä myöskin taidon näytteitä. Ei nähdä tässä. O'Connor. Torell. Laidasta jälleen hyökkäystä sisään. Sitä tuo Lennart Petrell. Hakanpää puolustaa. Torell. Heiskanen. Heiskanen laukoo ranteella, läpi, Nykop, irtokiekko, tämä Vehviläinen selvittää, mutta rangaistus on tulossa, ja se on tulossa Kärpille, joten tämä homma menee mielenkiintoiseksi. Kampituksesta 2 minuuttia. Siinä oli jälleen se Miro Heiskasen toimitus maalille, mutta ennen kuin tästä mennään eteenpäin, niin käydään liigan mainoskatkolla ja tullaan sitten takaisin. Täältä Kärppien vaihtoehtiosta Miika Koivisto, väistetään tästä yhtä pelaajaa ensin, tulee pukukopin suojasta. Miika Koivisto, kolmannessa erässä ote päässyt vähän Kärpillä lipuamaan, mistä kyse? No, täällä pitää puhuta simppeliä, että turha näprääminen pois, että lunta aika paljon jäällä, niin yksinkertaisesti vaan zippejä omista pois. Ja nyt me ollaan jäänyt vähän omiin pyörimään, niin sen takia varmaan jos on otte. Sullakin vähän nenä punottaa, myös vähän verta siinä, niin vaikka ollaan ulkoilmassa, niin ilmeisesti aika kuuma peli kuitenkin ollut. On joo. Ja täällä penkillä on varmaan kuin lämmittimet, niin ihan hyvin tarkenee täälläkin. Mutta hei, minkälaista on ollut pelata tänä iltana? Ihan mahtavaa. Ihan huikea fiilis. Kiitos. Ja tervetuloa mukaan myös nelosen katsojat. IFK on aloittamassa ylivoimaa, kun jäähypenkillä istuu Teemu Kivihalme, 22-vuotias kärppäpuolustaja, joka on Nashville Predatorsin 5. kerroksen varaus kesältä 2013 tehnyt uransa siis tuolla Pohjois-Amerikassa. Ja myöskin maajoukkuetasolla junnu maajoukkueessa. Viimeisin edustus on Jenkkien maajoukkueessa, eli se ykköskansalaisuus on Jenkkien kansalaisuus ja kakkospassi on sitten Suomen passi Teemu Kivihalmeella. Eikä muuten puhu suomea. Joo, siihen ei. Miinaan nimittäin menin ensimmäistä kertaa, kun olin haastattelemassa ottelun jälkeen miestä ja vasta siinä seinällä selvisi, että jaa, englanniksi mennään. No mutta sä oot semmonen kabeliontti, pystyt vaihtamaan kielen kuin kielen. I'll rally English, it's my language. IFK ylivoimalla. 14.22 pelattu ottelun 3. erää. Ja jää on puhdistettu. Nyt taas kiekko liikkuu vähän paremmin hetken aikaa. Mut hei, tämmösiä pelejä, kyllä näissä on kiva vaan olla. Tää on siis niin makea fiilis olla täällä. Et kyllä tää enemmänkin toivoisi, että lähtisikö se huippuus siitä pois, jos se liian usein olisi. Mut kyllä tää ainakin on ollut makea tapahtuma. No ei ainakaan joka viikko lähtenä. Mutta näin IFK on ylivoima käyntiin. Miro Heiskanen laukoo seinille. Sopanen pelaa maalin eteen. Erik Torell kiskaisee. Kiekko ei vaan lähde mukaan. Heiskanen. Sopanen. Nopeasti kiekko liikkeelle. Siitä maalin taustalle. Juhani Tyrväinen on tuossa neljän keskellä. Sopasen kautta pelataan. Sitten maalin taakse. Karlsson. Torell. Heiskanen. Löysät pois. Heiskanen laukoo. Jälleen menee laukaus ohi maalista ja Vehviläinen vetelee siellä ja venyttelee sitten patjat tolpasta tolpaan. Kun ei tiedä kummalta puolelta tulee, mutta ei tule kummaltakaan puolelta. Nyt siinä on sitten Heiskasellekin tarjottu siihen muutama potku.
paraati paikkaista vetoa, mutta tällä kertaa Heiskasen laukaukset ohi maali. Joo, ja hyvin tulee Jyri Junnila vastaan. Siinä tekee tuo Heiskasenkin kulma aika pieneksi. En tiedä, olisi siellä ollut niin kuin välikköä. Heiskanen kumminkin virittää sen aikaa, että siinä pääsi Junnila tuohon aika lähelle. Tuossa vielä reikää ollut, mistä pistää sitten maalia kohti. Mutta molemmat laukaukset tällä kertaa ohitettu tuolta kilven puolelta. Rangaistusta on vielä 1.27 jäljellä, 5 minuuttia varsinaista peliaikaa kellossa. Aloitusvoitto IFK:lle. Heiskanen, Sopanen, Heiskanen, Turell. Ruotsalainen hakee siihen, maalin eteen kovaa syöttöä. Nyt tulee sitten IFK:lle kiire ja hyvin Kärpät käyttää heti tuon tilaisuuden. Ruohomaa painaa kiekon päätyyn. Kärpät pääsee vaihtamaan alivoimamiehitystään. Heiskanen. Niklas Lasun ohi keskialueella ja Heiskanen tulee coast to coast. Siitä lähtee rystyyritys. Turell vaihtaa puolen. Tyrväinen. Nyt on samat ylivoimamiehet pelanneet pitkän pätkän. Sopanen tulee vielä Tyrväisen kanssa laitaan. Tyrväinen vääntää. Kärpät purkaa. Ja kiekko tulee keskialueelle. Se oli jälleen arvokas työ sitten Kärppien alivoimalta. Joo, eikä viekään IFK hyökkäys vaihtoon tuossa. Kyllä nälkäisesti yrittää tai haluaa ratkaista tämä ykkös ylivoima. Tyrväinen hyökkäysalueelle sisään. Lasu antaa paineet. Turell hakee tonttia. Pelaa Tyrväiselle. Tyrväinen maalin taustalla. Hieman kiekko karkaa. Levitys kohti viivaa. Heiskanen painaa sinne viivan tontilleen. 25 sekuntia rangaistusta jäljellä. Sopanen hetken aikaa maalin edustalla. Sitten lähtee laukaus. Kaski tykittää. Se menee matalana ohi maalista. Nyt Kärppien paikka purkaa. Pystyyn on menossa myöskin Lasu. Poistuu vaihtoon. Viimeiset 10 sekuntia rangaistuksesta. Nyt vaihtaa IFK sitten lähestulkoon koko ylivoima, kun Sopanenkin sieltä pois lähtee. O'Connor. Nykop. 3,5 minuuttia varsinaista peliaikaa. Kivihalme tulee laatikkoon. Kärpät kestää alivoiman tiukassa paikassa. Ja tasa viisikoin. Junttila kääntää. Julius Junttila pelaa pikkuhienon maalin eteen. Siihen tarjoaa mailaa Ruohomaa. Heska. Junttila. Välittömästi päätypeli käyntiin. Ruohomaa. Syöttölinjalla on Jarkko Malinen. Malinen tulee hyökkäysalueelle sisään. Jättö taustalle. Haataja. Haataja rystysyöttö keskustaan. Junttila oikeassa paikassa. Salmela pelaa päätyyn. Ja IFK ottaa kiekon. Haataja. Malinen. 17 minuuttia täynnä. Kolmatta erää mennään. Heska puolustaa laitaan. Kiekko nousee IFK-puolustukseen. Ja sieltä sitä lähtee hakemaan Miro Heiskanen. Ja pelaa Heiskanen, joka toista nyt koko ajan jäällä. Osteen. Mäenalainen tulee keskialueella vastaan, menettää mailansa. IFK kääntää hyökkäyksen. Jerry Ahtola. Lennart Petrell. Hakanpää puolustaa. Kiekko pyörii Kärppien puolustusalueella. Hakanpää pitää Lennart Petrellin kurissa. Nyt on vaikeaa rännikiekkoja lukea, jos ei niin paljon luunta, että kiekko hidastuu yhtäkkiä tuolla rännissä. Tässä nähdään juuri, ei lähde kiekko liikkeelle, vaikka sitä kuinka yrittää. Heiskanen, Salmela. Kohta 2 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Leskiselle tulee rangaistus. Hän lähtee karvaamaan. Myöhästyy Miro Heiskaselta jalat alta. Bäckström pois maalilta. Ja voi herranen aika, mikä loppu tähän otteluun saadaan. Nyt kannattaa saada kiekkoa pois. 2 minuuttia pystyt pelaamaan kuule 4 vastaan. Nyt on kuule 5 vastaan, mitä pitempään. Salmela tulee siitä keskeltä ja näin sitten Kärpät kiekon saa. Timo Favori näyttää kampitusta. Ja nyt saa sitten Kärppäfanitkin jälleen puhaltaa katsomossa. Nimittäin 1.54 varsinaista peliaikaa jäljelle. IFK:lle tarjolla ylivoima. Kärpät johtaa 3-2. Oli vähän hassu jäähy toi tohon. Tuommoisen pitäisi kyllä välttää tämmöisessä tilanteessa. Mutta into on paljon vesellä ja jäähy tuli tällä kertaa siis. Ville Leskinen, tänään siis yksi maali ja edelleen piste per ottelun tahdissa. 23-vuotias Kiimingin kiekkopoikien kasvatti sieltä Kärppien junnuihin. Ja vähän on loukkaantumisia ollut, mutta on osoittanut, että on taidokas. Ja tämän illan yleisömäärä Ari Valliin 16 000, eli se on se kapasiteetti, mikä tähän otteluun annettiin. Tämä on loppuun myyty. Ja kyllä tämmöisen tapahtuman pitää ollakin loppuun myyty, että onko se meidän lisäksi 16 002 vai 16 400. Otetaan tässä vaiheessa myöskin studio mukaan, ettei siellä Vaheen aivan kohmeessa puhaltele peukkuihin.
Kyllä meilläkin täällä Jantanen lämmittimet löytyy ja lämmintä kaikenlaista, mutta Noksu, erittäin mielenkiintoinen on tilanne, kun 1.54 on jäljellä IFK ylivoimalle. Miten arvioit maalivahdin poisoton kanssa ja mitkä riskit, mitkä mahdollisuudet ovat? Tulee huikea loppu. Jännä nähdä, että missä vaiheessa veskari otetaan, koska pelkonahan on se, että Kärpät pystyy nyt yrittämään sitä tyhjää maalia ihan huoletta, kun ollaan ylivoimalla. Alivoimalla, anteeksi. Koska ei tule pitkää kiekkoa. Niin, just näin. Nyt todennäköisesti vähän aikaa odotellaan ennen kuin se veskari tulee siellä. Tässä on se mielenkiinto. Nyt lähdetään huippuillan loistavaa kruunua katsomaan, miten käy. Upeat ovat myös nuo CCM:n juhlamailat, mitä molemmille joukkueille CCM on toimittanut. Ja kyllä se veto on se, että Niklas Bäckström maalilta pois. Se oli hyvä. Nikkäsen tiesi varmaan koko ajan, että hänet otetaan pois. Mutta pysyi tuolla maalle niin kauan, kunnes jätkät tuli jäälle, että Kärpät ei tiennyt pelata, pelaako he kuulee 4-6 vastaan vai 4-5 vastaan. Ja heti kun tuomarit vienisi pillin, niin Bäckströmin suuntaisi aitioon kohti. Siinä näkyy se 413 pelatun NHL-ottelun kokemus. Näissä 196 voittoa ja 28-0 peliä. Lähes koko NHL-ura komeasti Minnesota Wildissa. Pois lukien sitten se viimeinen NHL-kausi, jolloin viimeiset ottelut Bäckström pelasi Calgary Flamesissa. Joo, ihan huikea ura. Yhtä aikaa lähdettiin Kärpistä sinne NHL ja toinen tuli aikaisemmin pois ja toinen jäi vähän pitemmäksi aikaa. Mutta toinen on voittanut enemmän Suomen mestaruuksia. No niin, se on kyllä totta. 1.54 varsinaista peliä, joka on jäljellä. IFK ylivoimalla ilman maalivahtia. Sapponen pelaa loista paikkaa ja siinä on tontti lyönyt tasoihin. Ei onnistu. Heiskanen pitää. Torell. Heiskanen. Levitys ja Sopasen laukaus. Nyt pistää Kärpät kroppaa likoon ja purkaa. Kelle se toinen paikka tuli siihen? Kaskelle seka pelattiin se aloituskuvio. Kyllä. Ja oliko kuvio. Patrick Carlson sitten mies maalin edessä vai kuka siinä oli, mutta aivan loistava paikka. Tota samaa kuvio IFK käytti 90-luvulla Jan Chalounin ja Mari Chilliskin kanssa. Ihan samaa kuvio. Erik Torell pelaa päätyyn. Tyrväinen. Torell. Kiekko keskustaan. Heiskanen on viivalla vielä valmiina. 40 sekuntia rangaistusta on kulunut. Tyrväinen. Heiskanen. Levitys. Sopanen. Heiskanen. Tyrväinen. Tyrväinen antaa siihen ja sitten kanssa! Ja numerot 3-3! Herranen aika, mikä ottelu! IFK tasoittaa ylivoimalla, kun minuutti on kellossa aikaa! Taitaa mennä ylitöiksi meillä. Morjesta, mikä peli! Kärpät johti ottelua 3-0, kun lähdettiin kolmanteen erään. IFK maali maalilta hilautuu siihen, ottaa maalivahdin pois ja tässä nähdään tasoitus. Ja se on Erik Torell, joka maalin kulmalta sivaltaa kiekon verkkoon. No, mutta pelasi IFK erittäin fiksusti tänne, että pisti ne kolme äijää tuonne ihan maalin lähelle. Siinä Tyrväinen ampuu siinä Carlsonin mailan kautta. Carlsonin ohjaa sen tuonne vaan tuommoisen kovan ohjuri. Ja se tippuu tällä kertaa ihan suoraan tuon Torellin lapaan. Ja siitä on aika easy peasy pistää tuo kiekko tyhjiin. Ja Erik Torell jatkaa nyt 9 ottelun piste putkessa. 9 viimeiseen otteluun tehot 3+8 eli 11 paunaa. Kovassa liekissä on myöskin Erik Torell. Se, ettei lähdetä ylivoimalla hakemaan niitä läpisyöttöjä turhia tuosta, mikä saadaan katki, vaan haetaan se paikka, saadaan kiekko toimitettua maalille ja sieltä ruvetaan tekemään sitä maalia sitten. Muistetaan myös nyt tässä vaiheessa sitten se fakta, että IFK yrittää venyttää voittoputkensa kotiottelussa 12 ottelun mittaiseksi. Toki tätä ottelua nyt ei sitten aivan sillä virallisella kotiareenalla pelata, mutta kotiottelu tämä on tilastoissa. Joten joko se putki katkeaa, tai se jatkuu. Viimeinen minuutti on käynnissä. Numero tasan 3-3. Ja aivan fantastisen hieno, romanttinen, semi-eroottinen kiekkoilta. Se tulee Kaisaniemessä tiivistymään. Varakas pelaa Petrellille. Tämä eteenpäin. Haataja. Kääntö, jonka Vehviläinen torjuu kulmaa. 10 sekuntia. Vieläkö Kärpät iskee? Charles Beltrán hakee päätyy. Miro Heiskanen kiekossa. Ja se on sellainen homma, että tässä mennään jatkoajalle. Tuleeko rangaistusta? Ei tule tästä rangaistusta. Se olisi ollut jo kova viheltää. Homma. Sitten olisi voinut kyllä viheltää. Että siinä tuommoista tölkin avaaja yritti Bertrandi. Onneksi päästi mailasta irti, mutta Heiskanen kyllä kerkesi kaatuu siinä. Että
ihan vihellettävissä. Mutta muistako ihan väärin, mutta viimeksi nämä joukkueet meni jatkoajalle. Aika seksikäs jatkoaika nähtiin silloin Oulussa. Kyllä, pitää paikkansa kauden hienoin jatkoaika. Tässä vielä tuo viimeinen tilanne, missä Petran pistää. On se jäähypaikka. Toi on vaan jäähypaikka. Tässä vaiheessa selostamo ottaa pienen hengähdystauon. Se tietää sitä, että studion miehet hommiin. Max 16 000 katsojaa Helsinki Kaisaniemessä itsenäisyyspäivän aattoa viettämässä. Ja tällainen loppu Petteri Nokelainen vielä saadaan tässä samalla IFK:n kolmannen erän juhlaa. Jos oli Kärpät dominoi toista erää, teki kolme maalia, niin täysin vaihtuivat osat tähän kolmanteen erään. Aivan huikea ilta ja jääkiekkopelin kaikki parhaat elementit. Toinen joukkue hallitsee kakkoserää, toinen joukkue täysin kolmas erää. Tullaan kolmen maalin takaa tasoihin ja ollaan jatkoajalla. Ei voisi parempaa olla. Patrik Karlsson 1-3, Oliver Kaski 2-3 ja vielä ilman maalivahtia Erik Turell 3-3. Ja puhuimme Noksu ennen ottelua siitä, että tämä on kuitenkin sellainen ilta, jota IFK, kun se on järjestänyt tämän, se haluaa tämän illan ja koko tapahtuman päättää voittajana. Nyt kolmannessa erässä ehkä se sillä tavalla näkyi, että ei missään kohtaa luovutettu, vaan he eivät halua tätä hävitä. On näin, just näin. Ja sitten se eka maali, se antoi virtaa ihan älyttömästi vielä tohon noin. Ja IFK on tällä hetkellä kyllä hanakasti kiinni tuossa voitossa ja tulee kovaa päälle. Tässä on erittäin mielenkiintoinen 3-3 vastaan pelattava jatkoaika. Ja niin kuin Janta ja Arska selostamossa jo totesivat, niin ihan tovi sitten nähtiin Oulussa sellainen 5 minuutin jatkoaika, että mentiin aivan coast to coast ja molemmilla 10 maalipaikkaa. Se oli huikea jatkoaika. En ole sellaista nähnyt kyllä SM-liigassa. Mutta veikkaan, että se on vaikeampi nyt tehdä, koska tuolla on lunta tuolla jäällä. Sitä kolataan, mutta sinne tulee koko aika lunta lisää. Mennään kuuntelemaan tässä kohtaa pelaajatunnelmia ennen jatkoaikaa. Niin, HIFK:ltä Oliver Kaski. Aikamoinen kolmas erä. Tuntuu melkein, että tämä ottelu on vähän niin kuin käsikirjoitettu. No joo, lähdettiin kolmanteen sillä, että yksi maali pitää tehdä kerrallaan. Ja Lennu piti hyvän pallopuheen ja siitä haettiin fiilistä. Minkälaista energiaa ja virtaa siitä saa tuohon kohta alkavaan jatkoaikaan? Saa totta kai hyvää virtaa. Nyt 3-3 oikein kunnon ulko ja meininki. Mennään nauttimaan ja voittaa peli. Niin, ja täällä varmaan vaihtoehtoissakin on kuulunut läpi pelin tuo toinen puoli. Huutakaa meille. Aika mahtava meininki tänään täällä on. On. IFK on aivan loistavat fanit, tohataan upeat. Yes, kiitoksia tsemppiä. Kiitos. Jatkoaikaa odotellaan. Viime vuonna Sorsapuistossa, kun pelattiin pari ulkoilmaottelua, ne molemmat itse asiassa ratkesivat jatkoajalla. Tappara voitti ensin Ilveksen jatkoajalla ja Ilves puolestaan voitti sitten seuraavan päivänä IFK jatkoajalla. Liigassa on tänään myöskin rähinä ollut päällä muillakin paikkakunnilla ja tässä on sitten jo loppukattausta myöskin muista otteluista. Ruutu Plussan tilaajat. Niitä tallenteita löytyy myöskin sitten tämän illan jälkeen tuolta ruudun puolelta. Tällä kaudella Kärpät on toistaiseksi pelannut 6 kertaa jatkoaika otteluita. 4 voittoa, 2 tappiota. IFK:lla 2 voittoa, 6 tappiota. Alkukaudestahan IFK hävisi 6 kertaa. Kun lähdettiin jatkoajalle tai voittomaalikilpailuihin, nyt tuo suunta on hieman kääntynyt myöskin parempien viimeaikaisten otteiden myötä. Ja täällä jäätään jatkoaika käyntiin. Julius Junttila. Syöttö jää alueelle. Siitä lähtee IFK:n haasto. Heiskanen laukoo etukulmasta ohi maalin. Juhani Tyrväinen laidassa kiekkoon. Ja kyllä tahmeasti kiekko liikkuu tällä hetkellä jäällä. Se on ihan selvä asia ja se on yksi asia, mikä tässä saattaa muuttaa tilanteiden kulkua. Joo, kyllä just katselen tuossa vaan, jääkö Heiskanen. Oli vähän Heiskaselle ehkä pikkusen halua vielä jäädä tuohon kentälle, mutta menee hakee hetkeksi tuolla taas voimaa jalkoihin ja O'Connori tuli pakkina jäällä. Reilu 20 sekuntia pelattu. Jatkoaikaa Helsingissä. Niklas Lasu aloitukseen. Lasu aloitus voiton ottaa. Miika Koivisto. Koivisto. Patrik Karlsson nappaa kiekon, ajaa maalin eteen, yrittää uittaa ja maali pois paikoiltaan ja siitä peli katko. Patrik Karlsson sai myöskin syöttöpisteen tuon IFK:n 3-3 tasoitusmaaliin, eli Karlssonilla tänään 1+1 ja kun tuossa tuli maalattua sitä Jarkko Malisen uran 100 syöttöpistettä, niin kyllä se korjattiin tilastoihin tuo maali, eli Juha-Pekka Haatajalle tuohon IFK:n toiseen maaliin syöttöpiste ja
Malinen ei vielä saa sitä satasta rikki. No mutta vielä on peliä edellä. Vielä on mahdollisuus. Mutta tosiaan kun puhuttiin tuosta Carlsonista ja Lasusta puhuttu kamppailupelaamista, tässä taas voitti kaksin kamppailun siinä Koivistoa vastaan. Määrätetyn ajo maalle, pikkusen meni takatolmalta, osuiko pikkusen patiaan tuo Vehviläisen patiaan, mutta röyhki ajo maalille. Kyllä Vehviläinen hyvin sen jäät siinä pelaa, kun Patrick Carlson ajaa maalille. Ja nyt sitten saadaan maali takaisin paikoilleen ja päästään jatkoaikaa jatkamaan. 17. päivä marraskuuta Oulun Raksilassa, siis edellisen kerran nämä joukkueet vastakkain. Ja silloin mentiin myöskin se huima jatkoaika, mitä tässä fiilisteltiin. Ja lopulta sitten voittomaalikilpailussa Ville Leskinen ratkaisi 2 pistettä Kärpille voittomaalikilpailun 5. kierroksella. Näin jatketaan. IFK:n aloitusvoitto. Sen ottaa Carlson. Yrittää itse laukausta. Hyvin on Vehviläinen hereillä ja hanska käy etukulmasta. Yllättävää ratkaisua hakee Carlson. Tänään siis 1+1. IFK-pelaajista Juhani Tyrväisellä tänään 2 syöttöpistettä ja Kärppien tehomiehenä 60 minuuttia puolustaja Sean Heska, jolle 2 syöttöpisteen iltapuhde toistaiseksi. 40 sekuntia jatkoaikaa on pelattu. Aloitus pysyy edelleen Kärppien puolustusalueella. Niiko. Heiskanen, nyt haparoi Heiskanen. Siihen iskee Kärpät, mutta Leskinen ei pääse iskemään hyökkäystä käyntiin. Lennart Petrelä lähtee haastamaan. Heiskanen ja Koivista koko ajan jäällä. Maajoukkopaket on koko ajan nyt kuormitetaan. Leskisen levitys. Tulee Miika Koivistolle. Koivisto on tää lätyn. Se ei putoa Mäenalaisen lapaan. Nykop. Kiekko ottaa kiekkokontrolli. Lähtee alakerran kautta rakentamaan. 2 minuutti. Ja jatkoajasta käynnissä. Näin tuo kiekkoa Miro Heiskanen. Jättää Vili Sopaselle. Sopanen punnertaa hyökkäys suuntaan. Kivihalme pääsee vähän mailalla väliin. Nyt olisi menossa Junttila. Tulee aivan syöttö kohdilleen, nimittäin siinä haiskahti on vähän puolittaista läpi ja tynkää. Näin tulee Ruohomaa. 1 maali tänään Ruohomaa vetää. Vetää jalkakikan ja hakee paikan ja painaa kiekon maaleen! Mika Ruohomaa! Jalkakynää ulkojäällä ja tämä homma pakettiin! Komea maali, komea ratkaisu. Ruohomaan illan toinen. Kärpät voittaa. 4-3. Piti sanoa tuossa, kun Ruohomaa pääsee siniselle, että nyt tulee muuten jalkakynää. Näytti vähän siltä ja olisi pitänyt, että tällä jalkiviisana. Aivan mieletön tuossa rysty jalkakynä. Siitä erinomainen haasto kyllä. Länkistä sisään sitten. Siinä ei Koski pääse haastamaan ja kyllä. Pääsi jalkojen välit mennä sitten, mutta aivan mieletön haastaminen. Ruohomalta. Näin se pitää tehdä, kun pelataan 3-3 vastaan. Ennakkoluuloton haasto. Kaski ostaa tämän ja siitä kiekko maaliin ja tämä ottelu pakettiin. Täällä pyörii selostamon takana, jos siteerataan sitten klamydiaa, niin känniääliöitä. Mutta Kärpät ottaa tämän kauden 3. voiton IFK:sta. Ja tällä kertaa se tulee jatkoajalla, joten IFK:lle tästä ottelusta 1 piste. IFK on nyt ottanut pisteitä 11 viimeisestä ottelusta. Kärpät puolestaan 12 viimeisestä ottelusta pisteitä. Ja se palaa voittojen tielle. Sitten tuo lauantaisen kotitappion jälkeen. Oli melkoinen spektaakkeli ja tapahtuma Kaisaniemessä. Kärpät otti toisessa erässä kuskin paikan. Meni 3-0 johtoon. IFK tuli 3. erässä. Maali maalilta rinnalle. Tasoitti ottelun 59 minuutin kohdalla ylivoimalla ilman maalivahtia. Mutta 61-35 Mikael Ruohomaa ratkaisee illan toisella osumalla tämän kamppailun. Ja se oli kyllä tapahtuman arvoinen suoritus. Ruohomaan kauden 11 osuma. Ja ehdottomasti tänään 1 Kärppien hahmoja. Nyt on aika toivottaa sitten 4. katsojille oikein hyvää illan jatkoa. Muu ohjelma puskee päälle, joten erinomaisen hyvää illan jatkoa ja erittäin hyvää itsenäisyyspäivää ja näin ennakkoon. Huomenna sitten hienot juhlat 4:lle. Kiitoksia seurasta. Ruutu Plussan puolella tämä lähetys jatkuu.
Näin on upea tiistai-ilta Helsingin Kaisaniemessä saatu päätökseen, ja Petteri Nokelainen tuossa voi sanoa, että nähtiin sitten lopuksi oikein viimeisen päälle niin sanotusti ulkojää lätkää lumisateessa 3-3 vastaan, sellaista vähän pipomeininkiä. Ja mikä ratkaisu? Ja Mika Ruohomaa ulkoilma jalkakynät vielä siihen, niin ihan loistava jääkiekkoilta. Koko tapahtuma, tämä peli, koko tarina siinä, niin tämä oli kyllä hieno ilta. Kärppien kannattajat, joita todella runsain määrin täällä oli paikalla tai on paikalla edelleen, niin etäkärppiä kuin pitkämatkalaisia pohjoisesta, kiittävät omia pelaajiaan hetken kuluttua, ja pääsemme totta kai nauttimaan ja nautitaan näistä kuvista ja tunnelmista vielä. Ja toivotamme oikein hyvää itsenäisyyspäivää. Ja näin sitten kiittää Kärpät omia kannattajia. Kerta kaikki sen mainiosti onnistunut tapahtuma on täällä nähty, mutta jatkoaika. Sitä ehdittiin pelata se pari minuuttia, ja sitten monesti 3-3 vastaan. Olivat olosuhteet ihan mitkä tahansa, niin tuolla tavallaan se ratkaisu tulee, kun tilaa on kentällä niin paljon. Joo, itse asiassa yllättävän hieno ratkaisu, mitä nämä olosuhteet, koska meillä oli lunta paljon jäällä, niin vaikea tehdä noita. Entistä hienompi Mika Ruohomaan, niin loppuratkaisu. Tälle pelille. Pysykää mukana, sillä tässä lähetyksessä vielä kuulemme totta kai pelaajatunnelmia molempien joukkueiden puolelta. Ja myöskin kuulemme järjestäjäpuolelta, Helsingin IFK-puolelta, että mitä kaiken kaikkiaan tästä tapahtumasta käteen jäi. Yleisö on viihtynyt aivan varmasti, 16 000 katsojaa tänään paikalla. Ja ottelu oli myöskin... Miten Petteri Nokelainen näet, ennen peliä puhuttiin, että ulkoilmaottelu niissä aina on, ne ovat erilaisia olosuhteiden takia. Kuinka hyvin mielestäsi molemmat joukkueet saivat niitä omia vahvuuksia tämän illan aikana esiin? No kyllähän se aina muuttaa sitä peliä, toi ulkoilmamatsi. Mailat on erilaisia, kiekko on kovempi, olosuhteet on erilaiset, niin se tekee tietystä asiasta vaikeampia. Mutta kyllähän niin kuin nämä molemmat kaksi huippujoukkuetta, Ne tavallaan löysi ne keinot siihen. Peli oli nopeeta. Eka erä fantastista kiekkoa. Mentiin päästä päähän. Toisessa Kärpät vei. Ja sitten loput oli IFK:n. Et kyllähän se oli niinku... Nähtiin loistava lätkäilta, kun puhutaan vielä, että ollaan ulkona. Ja niin siinä kävi, että kolmannen kerran pystyi Kärpät voittamaan IFK:n. Tällä kaudella yhtä monta kohtaamista, 3 ottelua, 3 voittoa. Ja IFK kärsi ensimmäistä kertaa ulkoilmaottelussa tappion täällä Helsingissä. Hävisi Tampereella, mutta aiemmat Helsingin pelit IFK oli voittanut. Nyt tuli lopulta tappio, vaikka hienosti saappaat jalassa kaatuivat, näin voi sanoa. Mennään kuuntelemaan, mitä IFK-kapteeni Lennart Petrell, miten hän summaa tämän illan. Lennart Petrell, Helsingin Ice Challenge-ottelu on nyt takana. Tietysti varmasti pettymys aika iso tällaisen ottelun jälkeen. On toki, hei. Et, Kärpät tuli kyllä hyvin tänne näin. En mä tiedä, mitä me ei oltu ihan niinku sillä tasolla. Vähän odoteltiin, että jotain hienoa tai hienoa iltaa, jotain hienoa tulee tapahtua. Ei oltu hirveän kärsivällisiä kaksi ekaa erää. Ja Kärpät sarjan johtajana niin tietää kyllä, miten näitä pelataan. Oli parempi ja kärsivällisempi ja toteutti omaa suunnitelmaansa niin paremmin siihen alkuun. Ja näytti jo vähän aikaa, että voitto karkaa se sileän tie, mutta päästiin mukaan vielä peleille. 3-3 lopussa ja sitten aika hienolla yksilösuorituksella niin lähti tänään niin voitto Ouluun. En mä tiedä, mun mielestä hieno tapahtuma. Vähän jäi harmittaa ne meidän pari ekaa erää. Ei ehkä se fokus sit kuitenkaan ollut ihan täysin siinä, missä pitää. Niin kuin mä sanoin, näytti vähän ainakin, tuntui semmoiset malttamattomalta. Ei jaksettu pitää kolmatta jää tarpeeksi ylhäällä. Kärpä pääsi paljon hyökkää vastaan, sai ylivoimahyökkäyksiä. Ja ikävä kyllä maksoi meille ne kaksi ekaa erää tänään, niin voito. Mutta jos mietit pettymyksen keskeltä tätä koko tapahtumaa, tätä koko spektaakkelia, tätä todella hienoa yleisöä, niin se varmaan kuitenkin jättää tästä illasta aika paljon tuonne muistipankkiin. No ehdottomasti joo. Kyllä tämä varmaan semmoinen otto, mikä aina muistaa. Saatiin vähän tikkari tuossa suuhun. Jotenkin varmaan ihan niin kuin
tämä tapahtuma ansaitseekin, että me tultiin tuosta 3-3 vaan hävitäksemme sitten jatkoajalla. Että hieno tapahtuma ja aikamoista draamaa ja varmaan kaikkea, mitä tänne yleensä tuli hakemaan. Ja pelaajalle varmasti niin unohtumaton kokemus. Kiitos Lennu ja tsemppiä. Yes, kiitti. Näin siis Lennart Petrell ja niin kuin puhuttiin, kyllä tämän ottelun nimenomaan IFK halusi voittaa. Tämä oli paljon enemmän kuin pelkkä yksi runkosarjaottelu, mutta se paistoi myös Petrellin kommenteista, että pettymys oli kova paikka, tuollainen nousu tulikin. No totta kai, kun tulee noin lähelle ja niin kuin Lennu sanoi, pääsee maistamaan vähän tikkaria. Sitten kumminkin se viedään pois siltä, niiltä, että sillä kumminkin IFK:llakin oli jatkoajalla paikat tehdä maali, mutta ei saanut. Ja nyt sitten Kärpät tuli ja jalka hyväkkäällä sieltä niin ja längistä sisään ja voitto Oulu. Joo, tuolla on muuten aika kovia osa noista kärppäkannattajista, kun tuohon viereen katsotaan, niin vaikka melkoinen talviolosuhde on, niin tuolla mahatifot ovat kuitenkin esillä, eli siellä ilman paitaa osa vetää, mutta voitto lämmittää. Pohjoisen miehet pystyy tuohon. Mennään katsomaan ottelumaalit tässä kohtaa. Tässä on tosiaan näitä kovia urhoja sieltä katsomosta ja Pipokin on jostain 80-luvulta yhdellä sankarilla, mutta komeaa tunnelmaa on pitkämatkalaisia tai sitten lähempää tulleita etäkärppiä, niin varmasti hieno tapahtuma myös vieras kannattajille ja vieläpä voittopäälle kruununa. 6 maalia nähtiin siis varsinaisen peliajan aikana avauserän maalittoman sellaisen jälkeen toisessa erässä. Sean Heska. Vähän epäonnistunut laukaus, siitä kuitenkin kiekko hänelle takaisin ja Ville Leskinen yksi ehdottomia illan päähahmoja vei Kärpät johtoon ja avasi maalihanat. Joo, pelasi loistavan matsin varsinkin eka puolikkaan ja oli ihan loistavia suorituksia. Mutta sitten ehkä pienenä antisankarina kuitenkin siinä IFK:n tasoitusmaalissa niin otti vähän typerä hyökkäyspää jäähy ja IFK tuli sillä tasoihin sitten. Mutta Ville Leskinen pelaa edelleenkin loistavaa kautta. Kuten tekee myös Charles Bertrand, upea viimeistely sieltä haarojen välistä. Vei Kärpät 2-0 johtoon ja osoitti, miksi on maalitilaston numero uno. No joo, tommosia minäkin enää yrittelin, mutta en onnistunut. Et aika nopea leikkuri on niinku aivoissa, että yritänpä tuossa tuommoista, kun tulee päätykiekkoja. Se tulee selkäytimestä, ei sitä mietitä tollasia liikkeitä kyllä. Pistepörssi ykkönen Julius Junttila tarjoili Mikael Ruohomaalle Kärpät alivoimalla 3-0 edelle. Ja tämä oli tilanne kahden erän jälkeen ja vahvasti näytti siltä, että pohjoiseen päin pistepotti matkaa. Mutta IFK kaivoi Lennart Petrellin palopuheen myötä kolmanteen erään sen taisteluilmeensä ja Noksu teki tästä illasta vielä melkoisen jännittävän. Ja pisteet siitä, se osoittaa myöskin jotain tuosta IFK-joukkueesta, että siellä on kuitenkin sitä kapasiteettia, että lähdetään tuollaan 3 maalin takaa tasoihinkin, niin se on hieno osoitus siitä, että ei luovuteta. On, niin kuin, on selkärankaa tulla tavallaan noihin peleihin takaisin ja se oli hieno se nousu, mikä IFK ei missään nimessä mennyt hukkaan toi IFK-nousu, vaikka tappio tulikin. Hyvä pointti, Arska. IFK:lta on nähty tällä kaudella muun muassa. Tovi sitten Ilvestä vastaan tulivat loppuhetkillä tasoihin ja ohi. Nämä ovat kuitenkin niitä elementtejä, mitä voittavasta joukkueesta yleensä löytyy. Että joo, tuo loppuun asti uskominen ja kyllähän tuo IFK-ryhmä on semmoinen, että ne on saanut itseluottamuksen onnistumisen kautta voittanut sen, oliko se 13 vai 12 peliä putkeen, kun kotona voittanut ja vieraassakin nyt kulkenut, niin kyllähän se 6 voittoa putkeen tullut ennen tätä, niin kyllähän se kantaa semmoista itseluottamusta tuolle joukkueelle ja sitten se, että pystytään tulemaan niin kuin takaa ja uskoon loppuun asti siihen, että voidaan oikeasti nousta vaan kuinka monen maali takaa rinnalle, mutta se, että ei tietenkään kannata alussa antaa, varsinkaan sarjanjohtajalle, kannattaa antaa sitä 3 maalia sen eteen, että pitäisi alusta lähteä rummuttaa. Hienoa tuomarikuvaa, 2-3 maalista ja sitten Erik Turell 3-3 ylivoimalla ja ilman maalivahtia. IFK otti siinä jo minuutti 50 ennen loppua, kun Leskinen tuo mainittu rangaistus hänelle tuomittiin, niin IFK otti heti maalivahdin pois ja 6-4 vastaan sieltä Erik Turell, joka on todella nousujohteisen kauden pelannut, niin tasoitti pelin 3-3, mentiin jatkoille, mutta Oulun Kärpät sarjajohtaja näytti jatkoajalla sitten, että ei sekään hätkähdä pienestä. 3-0 johdon menetys jatkoajalle ja sieltä voittomaali. Ja illan ykköstähti, se on myös valittu. Niin Noksu, ennen ottelua nostimme tämän Junttila-Ruohomaa-Bertrand-kolmikon.
esille. Ja tänään tuo Lasu Mäenalainen Leskinen trio pitkään, voi sanoa, että heilutti sitä tahtipuikkoa, vaikka Ruohomaa yhden alivoimamaalikin teki siinä ja Bertrand onnistui. Mutta pelillisesti ensimmäiset kaksi erää, ehkä Lasun kenttä oli Kärpiltä se ykkönen, mutta niin vain sitten ratkaisu tuli näiltä miehiltä. Oli ja Ruohomaa yksilön suoritus etenkin, ihan huikea päätös tuolle matsille. Ja jos mietitään Ruohomaata yleensäkin, siellä on hienompi tarina takana kuitenkin, pitkää alasarjoja. Ei ole enää nuori kaveri kyseessä kuitenkaan, ja nyt on noussut niin kuin SM-liigan huipulle. Niin tollaselle jätkälle suo kyllä sen, että on niin kuin tehty työtä ja pääsee nousemaan sinne ja saa sen palkinnon jossain vaiheessa. Niin, välillä ollut Raksallakin ja armeijan varastolla töissä ja sieltä kautta nyt ammattilaispelaajaksi taistellut ja voi kuvitella, kuinka paljon nauttii pelaamisesta. Joo, nykypäivän Jukka Hentusia ja Simo Pärsisiä, mikä tulee myös sieltä alasarjojen kautta. Tuli pitkä yli 20-vuotiaana tuli sarjaa ja Mikael Surat sitten loi kumminkin, että vähän takaportin kautta, mutta jakso uskoa ja kumminkin se pelipää ja pelitaito sitä löytyy, niin jaksaa uskoa, että joku päivä se löytyy se paikka, missä pääsee seuraavalle tasolle ja sitten se löytyy sieltä Kalpan kautta ja Kärppiä nyt on sitten toinen jalka olympiakoneessa, voisi sanoa. Viime kausi meni loukkaantumisen takia piloille, nyt hän johtaa tuota liigan tämän kauden ehdottomasti parasta kolmikkoa. Mennään kuuntelemaan illan ratkaisija, illan ykköstähden Mikael Ruohomaan haastattelu. Häntä jututti Olli Eronen pelin päätyttyä. Niin, illan ykköstähti haastattelussa Mikael Ruohomaa. Jos miettii tuota peliä, kerro vähän tuosta ratkaisumaalista. Se oli aika komea yksilösuoritus. No joo, siinä tuli pieni käppi tuohon vastustajan pakkiin nähden. Mä ajattelin, että mä huijaan sitä pikkusen. Ja onnistuin semmoisessa legendaarisessa jalkakynässä ja sitten yritin eka uittaa puikoista, mutta sitten tuli ripari vielä, niin saatiin lyöty sisään. Niin ja ihan kohtalaisella areenalla sitten pistit tuollaisen ratkaisumaali. Miltä se tuntui? No jää kyllä mieleen, että yksi maila saadaan näistä himaan, niin tää menee ehdottomasti kunnia korjuun ja aivan mahtava tapahtuma. Tosi hieno oli pelata. Mutta jos miettii pelillisesti, niin teiltä erityisesti toinen erä oli todella vahva näyte, mutta mitä tapahtui kolmannessa erässä? Ote lipesi. Joo, voisiko siinä olla vähän semmoinen perinteinen, että kun johdetaan 3-0, niin sitten mennään vähän puolustuskannalle ja vähän rupeaa jänskättää ja halutaan voittaa, mutta sitten ruvetaan liikaa peruuttelemaan, niin ehkä semmoinen rohkeus loppu siinä. Mutta tosiaan tämä tapahtuma, jos mietit tuolta pelin ulkopuolelta, niin varmaan huomasi pelinkin aikana, että valtava yleisömäärä, aivan mieletön tunnelma, niin tämä jää varmaan ikiajoksi muistoihin. Jää todellakin ikiajoksi muistoihin. Me tultiin eilen tänne 6 aikaa vetämään reenit ja oli aika kolkon olosta, mutta sitten tänään kun tuli paikalle bussilla ja asteli tosta, niin tuntui, että ei oikein tajunnut, että mihin on tullut. Ihan aivan älytön tapahtuma. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Syystäkin onnellinen Mikael Ruohomaa ja onhan tuo niin koko tämä pitkään odotettu. Se on jossain kohtaa joulukuun alussa varmaan tullut sellaiseksi realistiseksi asiaksi, että kohta tämä tapahtuma on tulossa, niin iso lataus siihen on ja odotus. On ja jos puhutaan näistä ulkoilmapeleistäkin yleensäkin, niin näähän on kehittynyt hirveästi. Tämä tuo yleisö lähemmäksi, niin se antaa noille pelaajillekin ihan mielettömästi tuossa. Hieno tapahtuma, hieno tuulahdus pitkän kauden keskellä. Tekin kun näitä ulkoilmaotteluita olette pelanneet, niin tietenkin katsoja joitain voi mietityttää, kun osalla pelaajista, no suurimmalla osalla on noi maalaukset tuossa silmien alla, niin mitä sillä haetaan, onko? Niin, tarinahan kertoo, että onko se jenkkifutiksesta, että kun on kirkkaat valot, niin se jotain häikäisyjä ottaa pois, mutta eiköhän siinä ole muut jutut mielessä. Että. Mä vetäisin olympiasta ainakin noilla aurinkolasilla. Mennään tästä kuuntelemaan Lasse Kukkosta, jolle tämä ulkoilmaottelu oli ensimmäinen liigassa hänen pelaamansa ulkoilmamatsi. Täältä Kärpiltä kapteeni Lasse Kukkonen, vähän edes hymyilevä sellainen voittoottelun jälkeen. Varmaan aikamoinen spektaakkeli oli ja 3-0 kääntyy vielä tasatilanteeksi ja jatkoaikojen kautta sitten voitto tuli kotiin, mutta kertaa vähän illan tapahtumia. No niin kuin sanoit, oli aika huikea ilta, että kaikkea mahtuu tapahtumia. Että meiltä tosi hyvä toinen erä ja sitten taas vastaavasti isänniltä tosi hyvä kolmas erä ja ihan ansaitusti tulivat tasoihin siinä, että ei siinä sen kummempaa. Tämmöistä tämä lätkä kuitenkin parhaimmillaan on, että paljon tilanteita, paljon tapahtumia ja oli kyllä huikea ilta. Ihan täytyy kyllä sanoa iso kiitos järjestäjille IFK:lle Jokereille, että tämmöinen mahdollisuus oli ja me saatiin olla osallisena. Mahtava ilta, mä uskon, että kaikki, ketkä oli paikalla, niin nautti tosi paljon tästä ja hienoa saatiin vähän lumisade, että päästiin ihan niin kuin
lätkän juurille sinne aitoon, vähän luntakentällä ja vähän erilaisia olosuhteita. Että oli kyllä huikea tapahtuma. Niin, ei puhuta tästä pelistä sen enempää, mutta kertoo tosiaan, minkälaisia ajatuksia päässä kävi läpi tuossa ennen ottelua soi Finlandia ja tasavallan presidentti tiputtaa avauskiekkoa. Aikamoista varmaan myös tunteiden aaltoa siinä ennen peliä jo. No joo, onhan se, että aika etuoikeutettuja oltiin, että saatiin olla osallisena, niin kuin sanoin, että hienosti järjestetty tapahtuma, mahtava yleisö, tosi hyvin oli heti äänessä peli alusta asti ja huusi pelin läpi ja saatiin ihan hyvää peliäkin siihen vielä kaiken päälle. Niin kyllä sinä tuossa peliäkin, kun mietiskelin, niin aika herkistynyt olo tuli, että on hienoa, että saa olla tämmöisellä mukana ja päästä kokemaan tämmöisiä tunteita. Niin, sä oot paitsi kärppäkapteeni, niin myös leijonakapteenina ollut, niin kerro vähän, että mitä se sulle henkilökohtaisesti merkitsee. Suomi täyttää huomenna 100 vuotta ja tällainen juhlahumu saadaan vielä sen kaiken keskelle. No kyllähän se nostaa, niin kuin tässä saatiin hieno haastattelu sotaveteraanilta tuossa ja kyllähän se muistuttaa meitä, että kuinka onnellisia me ollaan, että me saadaan olla itsenäisessä Suomessa ja saadaan aika vapaasti toteuttaa omia haaveita, niin kuin esimerkiksi tämmöinen, että kyllähän tämä yhden pikkupojan haave on päästä tämmöisen yleisön eteen pelaamaan Helsingissä. Että kyllähän me ollaan etuoikeutettu, että meidän pitää olla kiitollisia siitä ja pitää sitä myös huolta ja arvostaa itsenäistä Suomea ja niitä ihmisiä, ketkä on sen mahdollistanut meille. Tuossa kun lumihiutaleita tippui tosiaan pimenevässä illassa taivaalta, niin tuntuuko siltä, että on se pikkupoika siellä koulun kentällä? No kyllähän se fiilis tulee, että takaisin sinne Oulujen kentälle ja täällä on vaan vähän kirkkaammat valot. Kiitos. Kiitti. Oulujoen kentältä ponnistanut Lasse Kukkonen. Tietenkin yksi kysymys Lasse Kukkoseen liittyen. Hän on maailmanmestari, olympiamitalisti. Arska, mitä sanot? Onko olympiakoneessa jälleen mukana? No, mä katson muistiinpanoista tuonne lumet tuosta. Siis kyllähän Lasse on niinku synnynnäjohtaja, että häneltä on oppinut paljon kopissa, vaikka mä oon nuorempi kaveri on, mutta sitä johtajuudesta, että pelaa parhaimmillaan aina, kun on kovassa paikassa, että vaikea häntä on sysätä poiskaan sitä olympiakoneesta kyllä. Joo, kyllä varmaan, jos otetaan perusillan SM-liigan Lasse Kukkonen, niin ei varmaan olisi pelkillä peliesityksillä. Jos mietitään sitä jalkavuutta ja mikä nykypäivänä on, niin ei varmaan olisi, mutta kun tiedetään hänen johtajaominaisuudet, tiedetään miten Lasse venyy, mitä Lasse tuo ja mitä se tuo myöskin pukukoppiin, niin on iso mahdollisuus, että Lasse on joukkueessa. Jäädään odottamaan parin kuukauden päästä, tämäkin asia tiedetään, mutta upea tapahtuma. Nyt mennään kuuntelemaan, minkälainen tapahtuma on ollut järjestäjän, eli Helsingin IFK:n osalta, ja heidän näkökulmasta Minna Korkka jututti Jukka Valtasta, toimitusjohtajaa. On aika vetää tätä hienoa iltaa yhteen yhdessä IFK-toimitusjohtajan Jukka Valtasen kanssa. Kiitos ja ensinnäkin onnittelut hienona 120-vuotisjuhlapäivänä. Joo, kiitoksia. Minkälainen tapahtuma tämä oli kokonaisuudessaan? Voisi ainakin kuvitella, että kaikki odotukset täyttyivät. No, kaikki odotukset täyttyivät, että ehkä toi kauneusvirhe tuohon lopputuloksen osalta, mutta mun organisaatio on tehnyt aivan valtavaa työtä ja tässä oli kyllä hieno kiitos siitä puristuksesta, että saatiin tämmöinen aika. Minkälainen muistijälki tästä jää omalle IFK-urallesi? No, mulle jää tästä ikuinen. On saanut olla mukana seuraamassa vähän osallistumistakin tämän rakentamiseen. Ja tämmöinen yhteisöllisyys etelä ja pohjoinen yhdessä, niin tämä on ihan mahtavaa. Et kyllä mä tuun muistaa tämän aina. Lisäksi mulle sattuu olemaan aivan huimaa matsiseuraa, että mulla oli kunnia olla herra tasavallan presidentin ja pääministerin ja erityisesti Jaakko Estolan veteraanin kanssa seuraamassa otteluun. Erittäin arvovaltaista seuraa ja uskon, että joka ikinen, joka on tänään ollut paikan päällä, niin on viihtynyt tai seurannut tapahtumaan Nelosen välityksellä, Ruutu-urheilun välityksellä. Sanoit, että valtava työmäärä ihan varmasti. Entä taloudellisesti, minkälaista panostuksesta puhutaan? Totta kai panostukset oli suuret sekä niin kuin työmäärältään ja taloudellisesti, mutta sitten, että miten tämä päättyisi. Me ollaan nyt päätetty, että tänään me juhlitaan IFK 120 ja Suomen 100-vuotisjuhlien etkoja ja lasketaan rahat sitten myöhemmin. Jos ei puhuta rahallisesta arvosta, vaan lähinnä semmoisesta imagollisesta arvosta, jota ei voi mitata rahalla, niin mitä sellainen voi olla tämmöisen tapahtuman yhteydessä? Siitä ei voi mitata rahalla. Se on juuri näin. Nautitaan tästä illasta ja Suomen itsenäisyydestä ja IFK on tietysti 120-vuotisjuhlista. Kiitos Jukka. Kiitos. Hienoa itsenäisyyspäivää kaikille. Ja onko vielä niin, että seuraava isompi tapahtuma, jos ei se ole mestaruus, niin se on sitten Helsinki Garden-projektin
eteneminen tai jopa valmistuminen? No, Helsingin Garden kyllä etenee, mutta kyllä mä odotan, että mestaruus tulee ennen kuin Garden on pystyssä. Kiitos. Hei hei. Siinä on muuten ihan mainio seurattava juttu, jopa vetokohdeveikkaukselle vink vink, että kumpi toteutuu, se Garden vai mestaruus. Mutta niin kuin Jukka Valtanen sanoi, niin tämä tapahtuma taloudellisesti jääkö sitten piivan päälle enemmän plussaa vai miinusta, niin iso juttu oli tämä elämys varmasti pelaajille, kannattajille, seuroille, kaikille. Oli kyllä, ennen kaikkea toi, mitä jokainen pelaaja tuossa on jäällä käynyt, niin kehunut sitä, niin Sarkkisen Ville terveisiä, niin pumpataan hänenkin renkaataan. Että hän ja kumppanit on tuo aivan valtavan työn tehnyt tuon jään suhteen, että se on tuossa kunnossa, missä on ollut tämän koko jokeritapahtuman, IFK-tapahtuman, että pelkkää kehua on sieltä tullut. Ja olosuhteet on ollut välillä haas, välillä on tullut rättejä taivaalta ja välillä on tullut tämmöistä pakkaslunta ja välillä on ollut kuivaa ja toisenaan märkää. Ja he on kumminkin saanut aina semmoiseen kuntoon, että homma on rokannut. Ja Helsingin kaupungille myös erittäin iso kiitos varmasti kaikkien osalta. He olivat isolla myös mukana. Tässä kohtaa käydään tuolla jään pinnalla. Siellä nimittäin Minna Korkka, Olli Eronen. Ja sitten vähän pelottaa, miten erottisissa tunnelmissa Jantta Alkio on jo tässä vaiheessa selostuksen aikana. Meinasin vähän arskan vierelle jo lapasesta karata. Vielä pieni svengi tänne jään tasolle ja en mä tiedä, pojat ja tyttöt, mitä tähän voi sanoa? Tämähän oli ihan täydellinen ilta ja mä luulen, Jantta, että sinä ja Ari Wallin ette olleet ainoat, jotka rakasti tänään jääkiekkoa. Ei, kyllähän tämä niin kun, on tämä vaan niin erikoislaatuista ja hienoa pelata tämmöisissä olosuhteissa. Täys 16 000 yleisö täällä pitää hyvää tunnelmaa, meteliä. Lumisane, vaikka se tietenkin tekee pelistä vähän erilaisen, niin se näyttää todella hienolta. Ei tässä niin kuin... Sitten vielä tuommoinen draamankaariottelu, mitä urheilu parhaimmillaan on, että näyttää, että homma on puhallettu poikki toiseen erään Kärppien kolmeen maaliin. IFK tulee, se ei halua myydä täällä Helsingissä nahkaansa helpoa, tulee tasoihin, nähdään jatkoaika. Ja sitten nähdään vielä sellainen ratkaisu, mikä kuuluu jotenkin ulkojälle, että Ruohomaa vetää jalkakynää, niin onhan tämä ihan käsittämättömän hienoa ja fiiliksistä. Olli, minkälaisia fiiliksiä yleisesti välittyi sun mielestä pelaajien suusta, kun olit seuraamassa tuossa kaukalon laidalla? No itse asiassa yllättävän kuuma peli. Tuossa puhuttiin ennen peliä, että nämä ulkoilmaottelut on ehkä yleensä ollut semmoisia ehkä vähän herrasmiesmäisiä kamppailuita, mutta ihan verissä päinhän tuolla niin kuin tapeltiin näiden joukkueiden välillä. Ja Miika Koivistolla oli nenä punaisena, siellä vähän verta tuli ja koko ajan aika ronskeja huuteluita siellä niin kuin tuli. Ja tuomaritkin joutui menemään tuossa, kun pelaajat poistui koppiin, niin sinne väliin, että yllättävänkin kuuma kamppailu nähtiin. Siis, kyllähän se homma, eihän nämä mitään, tässä on edelleen, tässä on se kolme sarjapistettä tänään, Kärpille 2, IFK:lle 1 jaossa, pelataan putkista pisteistä, molemmilla hyvä fiilis, niin ihan tavallinen liigakamppailu tämä on vähän erilaisissa puitteissa, joka varmaan tuo vielä sen, että tunteet on vielä enemmän pinnassa ja vedetään sitä fiilislatinkia niin kuin pikkusen vielä enemmän lisää. Mä luulen, että me voitaisiin fiilistellä täällä vielä huomisenkin puolelle, mutta tässä vaiheessa ei mitään muuta kuin täältä meidän puolestamme kiitos katsojille ja äärettömän hyvää, arvokasta, juhlallista itsenäisyyspäivää teille kaikille. Moi moi. Kiitoksia Minna, Jantta ja Olli. Ja veikkaan, että ehkä ainoat, jotka pikkuhiljaa halusivat teidät siitä jäältä pois, olivat nuo Jamboni-kuljettajat, nimittäin sen verran näytti jo tulee takaa, että joko päälle mennään, mutta väistelivät kuitenkin meidän kolmikkoa. Tällainen tiistai-ilta muillakin paikkakunnilla totta kai pelattiin. Tänään oli nimittäin täysi kierros ja Ruutu-urheilusta löytyvät Ruutu-palvelusta kaikkien otteluiden maalikoosteet ja parhaat palat ja totta kai ottelutallenteet myöskin, joten jos on siellä muut pelit, esimerkiksi Pelikans Tappara näyttää todella jännältä ja Porissa myöskin todella tasaista, joten ei muuta kuin sieltä vielä tallenteita ja koosteita katsomaan. Ilves on voittanut Lukon, Jukurit yllättänyt TPS:n, Kalpa jatkaa mielettömässä liekissä, voisi sanoa liigan kuumimpana joukkueena. Saipa hakenut voiton Kaakon derbystä, Tapparalle liukka voitto Lahdesta ja Porissa tasaista. Täällä siis IFK 3, Kärpät 4 jatkoajan jälkeen. Ja sarjataulukkoa, Kärpät 60 pinnaan. Tappara TPS kannoilla ja IFK 4. sijalla. Ja Arska ja Noksu pakko tuosta Kalpasta vielä. He olivat
toiseksi viimeisenä vielä reilu kuukausi sitten nyt viidentenä Sami Kapanen saanut viime kauden hopeajoukkue, joka heikentyi, muuttui tosi paljon täksi kaudeksi, niin Noksu nyt on mielettömässä iskussa. Joo, vai alkukausi tosi vaikea. Tosi vaikeaa, itsekin katsoin heidän pelejä alkukaudesta, niin siellä oli kyllä, se oli aikamoista sillisalaattia siinä vaiheessa, mutta niin nyt on kyllä saatu juonesta kiinni ja vähän rauhoituttu. Ja tässä kohtaa on aika hiljalleen lyödä täältä pillit pussiin. Kiitoksia Noksu ja Arska, hienosta illasta. Kiitos, oli mukava. Paljon. Ja ennen kaikkea valtaisat kiitokset teille, hyvät katsojat, ja mainiota itsenäisyyspäivää. Itsenäinen Suomi juhlii 100-vuotissyntymäpäiväänsä, joten oikein mainiot juhlapyhät jokaiselle, ja kiitos seurasta tämän illan osalta. Nyt hölkyn kölkyn, moi moi. Kiitos, moi.